Luku 4. Aloite siirtyy valkoisille. Hyökkäys punaisten pohjoisarmeijaa vastaan ja Tampereen valtaus. Ylipäällikön suunnitelma. Samoihin aikoihin, jolloin punaiset ryhtyivät valmistelemaan toista yleishyökkäystään, alettiin valkoisten puolella jouduttaa hyökkäysvalmisteluja. Ylipäällikkö hän oli tehnyt jo helmikuun 27. päivänä päätöksen ryhtyä niin pian kuin mahdollista hyökkäykseen Pohjoishämeissä, koska hän arveli, että Vilppula ja samalla Haapamäki voitaisiin siten parhaiten turvata. Punaisten uuden yleishyökkäyksen odotettiin alkavan lähiaikoina, se tulisi epäilemättä paljon vaarallisemmaksi kuin helmikuun hyökkäys. Oli ehätettävä punaisten edelle temmattava aloite omiin käsiin. Oma hyökkäys on parasta puolustusta, ylipäällikkö oli arvellut tehdessään hyökkäyspäätöksensä. Tärkeimpänä hyökkäyskohteena olivat ne suuret punaiset voimat, jotka työntyivät kiilana vilppulaa ja ruovetta vastaan. Ylipäällikkö laski voivansa keskittää viholliselta salassa vahvan voimaryhmän jämsään, mistä käsin tarjoutui mahdollisuus iskeä yllättäen oriveden suuntaan, punaisten päävoimien yhteyksille Tähän iskuun oli vihollisen sitomiseksi yhdistettävä rintamahyökkäys ruoveden vilppulan mäntän linjalta Vihollisen päävoimien tuhoaminen näytti näin toimien käyvän mahdolliseksi Maaliskuun kolmantena päivänä sattui tapaus, joka pakotti ylipäällikön jouduttamaan hyökkäysvalmisteluja Saksan hallituksen asiamies ilmoitti näet tällöin senaatille että Saksan hallitus oli myöntynyt Suomen hallituksen pyyntöön saada saksalaisia joukkoja valkoisen armeijan avuksi. Ylipäällikkö oli alusta alkaen vastustanut saksalaisten joukkojen lähettämistä Suomeen. Olisi aivan väärin luulla kenraali Mannerheimin kannan johtuneen siitä, että hän aikaisemmin Venäjän armeijassa palvelleena olisi tuntenut vastenmielisyyttä Saksaa ja saksalaisia kohtaan. Hänen kannanottonsa ei johtunut ennakkoluuloista eikä tunnesyistä, vaan sen määräsi huolenpito isänmaan tulevaisuudesta. Saksalaisten joukkojen lähettäminen Suomeen oli ylipäällikön käsityksen mukaan ensiksikin sotilaallisesti tarpeitonta. Hän oli vakuuttunut siitä, että Suomen valkoinen armeija omin voimin suoriutuisi vihollisestaan. Moraaliselta ja kansanpsykologiselta kannalta taas saksalaisilla apujoukoilla olisi epäedullinen vaikutus. Jos Suomi saisi vapautensa ensisijassa saksalaisten antamana lahjana, kansa menettäisi itseluottamuksensa, jota se kuitenkin tulisi ehdottomasti tarvitsemaan voidakseen säilyttää tulevaisuudessa asemansa. Suomalaisten oli omalla verellään ostettava vapautensa. Mutta poliittiselta kannalta saksalaisen avun pyytäminen näytti suorastaan vaaralliselta. Suomi saattoi joutua mukaan maailmansotaan Saksan aseenkantajana. Amerikkalaiset voimat lisääntyivät länsirintamalla päivä päivältä, ympärysvaltojen lopullinen voitto alkoi näyttää yhä ilmeisemmältä. Ylipäällikköä huolestutti suuresti Saksaan liittyvän Suomen asema ympärysvaltojen voittoon päättyneen sodan jälkeen. Sodan päättyessä keskusvaltojen voittoon Suomi taas jäisi todennäköisesti täydellisesti Saksasta riippuvaiseksi. Suomen olisi pysyttävä suursodasta erossa. Ylipäällikkö oli alusta alkaen korostanut kaikin mahdollisin keinoin Suomen puolueettomuutta. Niinpä hän hankki hallitukselta luvan ostaa aseita myöskin ympärysvalloilta, ja oli tätä varten asettunut yhteyteen Pietarissa toimivan ranskalaisen sotilaslähetystön päällikön, kenraali Niesselin kanssa. Mutta hallitus, pyytäessään Saksaa lähettämään joukkojaan Suomeen, oli pitänyt silmällä sodan mahdollisimman pikaista loppuun saattamista taloudellisten ja inhimillisten arvojen pelastamiseksi. Saadessaan siis maaliskuun kolmantena päivänä tiedon kysymyksen lopullisesta ratkaisusta ylipäällikkö päätti entisestään jouduttaa hyökkäysvalmisteluja. Monen oli silloin vaikea käsittää ylipäällikön tarkoitusta, miksi uhrata omia voimia, kun kerran saksalaiset olivat tulossa. Mutta ylipäällikkö tahtoi, että vapaussodan ratkaiseva käänne saataisiin aikaan ennen saksalaisten maahantuloa, Suomalaisten oli saavutettava omin voimin jokin suuri voitto. Koska muuten oli täysisyy syy pelätä, että yhteistoiminta valkoisen armeijan ja saksalaisten apujoukkojen välillä ei perustuisi molemminpuoliseen arvonantoon, ja tämä taas vaikuttaisi suomalaiselta näkökannalta katsoen epäedullisesti sodankäyntiin samoin kuin maamme asemaan sodan jälkeen. Hyökkäyksen pikaisen aloittamisen puolesta puhuivat kuitenkin muutkin kuin sotilaspoliittiset ja psykologiset näkökohdat sekä Vilppulan rintaman puolustukseen liittyvät taktilliset vaikeudet. Strategiselta kannalta oli rintama työnnettävä nopeasti etelään päin, jotta yhteistoiminta Etelä-Suomessa maihin nousevien saksalaisten joukkojen kanssa kävisi mahdolliseksi, ja tämä työntyminen Keski-Suomen järvimaaston läpi oli suoritettava ennen kelirikkoa ja avovettä. Nämä näkökohdat saivat ylipäällikön ryhtymään välittömiin hyökkäysvalmisteluihin. Jämsään ryhdyttiin keskittämään voimia, Hämeen ja Satakunnan ryhmiä vahvistettiin, ja virroille muodostettiin erillisosasto Hämeen ryhmän oikean siiven tukemiseksi. Ylipäällikön suunnitelma oli lopullisessa muodossaan seuraava. Eversti M. vetserin johtaman Hämeen ryhmän, 2870 miestä, 33 konekivääriä, 4 granaatinheittäjää ja 7 tykkiä, tuli sitoa vihollisen päävoimat rintamahyökkäyksellä Ruoveden Vilppulan, Mäntän linjalta etelään päin. Eversti K. Vilkmanin komennossa olevan Jämsän ryhmän, 3750 miestä, 22 konekivääriä ja yhdeksän tykkiä, tuli edetä Längelmäen yli Orivedelle ja katkaista punaisten tärkeimmät, etelään päin johtavat yhteydet. Virtain osaston 2300 miestä, 12 konekivääriä ja kahdeksan tykkiä, piti Eversti H. Jalmarsonin johtamana vallata ensisijassa kuru ja tukea siten Hämeen ryhmän oikeata siipeä. Kurun valtauksen jälkeen Jalmarsonin piti Vetserin alaiseksi alistettuna, jatkaa päävoimineen etenemistä Muroleen kautta Oriveden korkeakosken suuntaan. Vihollisen päävoimien sitomiseksi tehokkaasti rintamassa oli tärkeää saada Hämeen ryhmän päävoimien hyökkäyskäyntiin hyvissä ajoin, ja tässä suhteessa Jalmarsonin nopea tunkeutuminen Muroleiseenkin saakka saattoi vaikuttaa tehokkaasti. Hyökkäysliikkeen kehittyessä erityisen edullisesti saattoi tulla kysymykseen kaksipuolinen saarrostus, siis Jalmarsonin hyökkäys muroleista oriveden korkeakosken suuntaan Vilkmanin hyökätessä idästä päin orivedelle. Vihollisen päävoimat voitaisiin saada siten satimeen. Näiden hyökkäysliikkeiden aikana oli välttämätöntä estää vihollisen apuvoimien lähettäminen pohjoishämeiseen. Tätä varten oli Savossa ja Satakunnassa toimeenpantava hyökkäyksiä vihollisen sitomiseksi. Mutta Eversti ei Linderin johtaman Satakunnan ryhmän pääosalle, noin 2700 miestä, 19 konekivääriä ja viisi tykkiä annettiin myöskin tehtävä, joka liittyi välittömästi päähyökkäykseen ja tähtäsi sotatoimien myöhemmässä vaiheessa suoritettavaan yhteyksien katkaisemiseen Tampereelta Etelä-Suomeen. Satakunnan ryhmän oli näet päävoimineen edettävä lavian ikaalisten linjalta Tampereen, Porin radalle ja katkaistava se karkun ja kuloveden väliltä sekä tämän jälkeen jatkettava lempäälään Tampereelta etelään johtavien yhteyksien katkaisemiseksi. Suunnitelma oli selväpiirteinen ja rohkea. Ylipäällikkö osoitti suurta luottamusta vasta maasta poljettuun valkoiseen armeijaansa jonka järjestely oli vielä keskeneräinen tai oikeammin vasta alkuasteellaan. Silloin puuttuivat oikeastaan kaikki ne edellytykset, joita tavallisesti pidetään välttämättöminä strategisen hyökkäyksen aloittamiselle ja suorittamiselle. Monesta ylipäällikön suunnitelma näyttikin liian uskalletulta. Kuvaavaa on tässä suhteessa satakunnan ryhmän komentajan, Eversti Linderin ylipäällikölle maaliskuun seitsemäntenä päivänä lähettämä kirjelmä, jossa mitä synkimmin värein kuvataan joukkojen kuntoa. Joukot eivät Linderin käsityksen mukaan olleet lainkaan toimintakelpoisia. Vaadittaisiin vielä huomattavaa harjoitusta ja järjestelytyötä sekä lisävarusteita, muussa tapauksessa katastrofin vaara olisi heti uhkaamassa. Ylipäällikkö tunsi kuitenkin paremmin joukkonsa, samoin kuin vastustajankin. Tilanne ja olosuhteet ylipäänsä olivat sellaiset, että oli ummistettava silmät moneltakin puutteelta, toimintakelpoisuuden edellytyksiä taas ei saanut arvioida kaavamaisesti, normaalisten mittapuiden mukaan. Henkilöstä, jolla ei ollut kenraali Mannerheimin terävää arvostelukykyä, Saattoikin suunniteltu offensiivi tuntua kerrassaan mahdottomalta yritykseltä. Tapahtumat tulivat kuitenkin osoittamaan, että ylipäällikön rohkeus oli taas suurempaa viisautta kuin eräiden neuvojien varovaisuus. Ennen kuin ylipäällikkö ehti panna hyökkäyksensä käyntiin, alkoi maaliskuun kymmenentenä päivänä punaisten toinen suurhyökkäys, jota jo on aikaisemmin kuvattu se tietenkin vaikeutti valkoisten hyökkäysvalmisteluja. Pääasia oli kuitenkin, ettei ylipäällikön tarvinnut käyttää sanottavasti hyökkäykseen varattuja voimia puolustuksen tukemiseen. Suuri merkitys oli myöskin kuhmoisissa maaliskuun 10. päivänä ja Eväjärvellä 12. päivänä saavutetuilla voitoilla, jotka varmistivat Jämsään tapahtuvan keskityksen ja samalla säilyttivät Jämsän ryhmän yllätysmahdollisuuden. Jalmarsonin hyökkäysvalmistelut olivat jonkin verran häiriintyneet Stolbovin osaston vaskivedelle suorittaman hyökkäyksen johdosta, mutta pahimmin olivat kuitenkin Vetserin voimat kärsineet. Niiden hyökkäyskelpoisuus alkoi olla varsin vähäinen. Lopullinen hyökkäyskäsky annettiin maaliskuun 12. päivänä. Hyökkäykseen tuli sen ensimmäisessä vaiheessa ottamaan osaa noin 13 000 miestä joista tuhat miestä, kaksi krenatööripataljoonaa, muodostivat ylipäällikön Haapamäellä olevan reservin. Hyökkäysliikkeen ensimmäinen vaihe 15-23. Valkoisen armeijan ensimmäinen suurrynnistys alkoi. 15. päivän aamuna lähti Jalmarsonin osasto kahtena rivistönä liikkeelle virroilta ja vaskivedeltä kahakoituaan etenemisen aikana punaisten varmistusosastojen kanssa, Jalmarsonin voimat pääsivät kurun pohjoispuolella taistelukosketukseen vihollisen päävoimien kanssa. Jalmarsonin tehtävänä oli vallata 15. päivänä kuru, mutta, kun yö oli jo tulossa, joukot väsyneet eikä tykistökään, kaksi neljä, tykkistä patteria, ollut vielä paikalla, katsoi osaston komentaja viisaimmaksi lykätä hyökkäyksen seuraavaan aamuun päävoimat vedettiin yksi jonkin verran taaksepäin. Satakunnan ryhmän voimista saattoi ainoastaan ikaalisiin keskittynyt Eversti-luutnantti kaksoisvee, Appelgrenin osasto aloittaa etenemisensä 15 päivän kuluessa. Eteneminen pysähtyi kuitenkin verraten pian, sillä Kyrösjärven kummallakin puolen syntyi niin ikään etenemässä olevia punaisia voimia vastaan kohtaamistaisteluja, joita käytiin yöhön asti ratkaisulta. Laviaan keskittyneen majuri E Schönbergin osaston piti aloittaa etenemisensä suodennientä kohti vasta 16. päivänä. 14. päivänä oli osasto torjunut ankarasti taistellen punaisten hyökkäyksen, joka tuli pääasiassa juuri suodenniemeltä päin. Satakunnan ryhmän rannikkokaistalla, Ahlaisten, Pomarkun, Lassilan linjalla Majuri 2 V, Berghin johdolla toimivilla 975 miehen vahvuisilla voimilla oli puolustustehtävä. Rannikolla, Ahlaisten lohkolla, olivat jääkäriluutnantti P. Talvelan johtamat joukot saaneet kestää 14. päivänä erittäin vaikean kokeen. Ylivoimaisen vihollisen painostus oli jo murtamaisillaan valkoisten puolustuksen, kun Talvela, mukanaan vain muutamia miehiä, suoritti rohkean vastaiskun pelastaen siten tilanteen. Punaisten hyökkäys oli saatu siten lopulta torjutuksi. Hämeen ryhmän rintamalla olivat punaisten hyökkäykset jatkuneet, niin ettei hyökkäyksen aloittaminen voinut tulla toistaiseksi kysymykseenkään. Suoritettuaan aamusta alkaen tulivalmistelua, pääasiassa tykistöllään, Punaiset ryhtyivät 14 päivänä hämärän tultua hyökkäämään valkoisten asemia vastaan samanaikaisesti ruovedeltä lähtien vilppulaan asti. Huolimatta siitä, että punaisten hyökkäys suoritettiin tällä kertaa suunnitelmallisesti ja tarmokkaasti, valkoiset saivat sen torjutuksi kärsimättä itse mainittavia tappioita. Saattaa tuntua omituiselta, etteivät punaiset suuresta ylivoimastaan huolimatta pystyneet kehittämään todella tehokkaita hyökkäyksiä Ruoveden ja Vilppulan puolustusasemia vastaan. Tällöin on kuitenkin otettava huomioon, ettei esimerkiksi karjalaisen viidestä tuhannesta miehestä voitu käyttää samanaikaisesti taistelutoimintaan muuta kuin osa. Jo 2-3 tuhannen miehen vahvuisen joukon hyökkäyksen johtaminen – ja sen jatkuva huoltaminen ampumatarvikkeilla ylitti punaisen johdon mahdollisuudet. Niin suuria, alkeellisesti koulutettuja ja järjestettyjä joukkoja punainen päällystä yksinkertaisesti ei kyennyt hallitsemaan taistelussa. Varsinaiset hyökkäykset suoritettiin tavallisesti 500 000 miehen suuruisin osastoin, jotka aika ajoittain vaihdettiin vereksiin. 15. päivänä punaiset jatkoivat hyökkäyksiään ruoveden puoleisella lohkolla ja olivat vähällä saada aikaan läpimurron väärinmajan seuduilla. Äärimmäisin ponnistuksin hyökkäys saatiin torjutuksi. Hämeen ryhmän joukot olivat nyt monen vuorokauden rasitusten ja taistelujen jälkeen niin uuvuksissa, että oman hyökkäyksen aloittaminen seuraavana päivänä, maaliskuun 16 näytti Eversti Vetseristä kerrassaan mahdottomalta. Hän pyysi lisäksi vahvistuksia ja ylipäällikkö asettikin 15. päivän iltana Hämeen ryhmän käytettäväksi Haapamäellä olevasta reservistään yhden pataljoonan 500 miestä. Ylipäällikön suunnitelman kannalta oli punaisten hyökkäyksien jatkuminen Ruovedellä ja Vilppulassa sikäli edullista, että vihollinen pysyi siten edelleen siinä pussissa – joka oli suljettava hyökkäämällä orivedelle. Punaiset eivät näyttäneet toistaiseksi oivaltavan jämsän suunnasta uhkaavaa vaaraa. Mutta toiselta puolen oli pelättävissä, että vaikea puolustustaistelu kuluttaisi siinä määrin vetserin joukot, etteivät ne enää ylipäänsä kykenisi ottamaan osaa yleishyökkäykseen. Kuva 72 Vilkman. Näin ollen oli tärkeää saada Jämsän ryhmän hyökkäys mahdollisimman nopeasti käyntiin. Salamista ja siis mahdollisimman suurta yllätysvaikutusta silmällä pitäen oli päävoimien eteneminen Jämsästä länkipohjan suuntaan aloitettu vasta 15. päivän aamuna. Ryhmän ensimmäisenä tehtävänä oli länkipohjaan keskittyneiden punaisten voimien tuhoaminen. Ja tätä silmällä pitäen Eversti Vilkman järjesti 15. päivän illaksi päävoimiensa ryhmityksen länkipohjan pohjois- ja itäpuolelle. Saarrostava hyökkäys oli suoritettava 16. päivän aamuna. Kuhmoisten osaston pääosa suunnattiin Everstiluutn. L. Bergströmin johdossa Längelmäelle päätehtävänään toistaiseksi varmistaa pohjan ja eräjärven suuntiin. Kapteeni H. Kalmin johdossa jäi kuhmoisiin kolme komppaniaa, yhteensä noin 300 miestä, varmistamaan Pohjan ja Padasjoen suuntiin. Yhden eskadroonan piti kuoreveden kautta pyrkiä yhteyteen Hämeen ryhmän vasemman siiven kanssa. Punaisten rautatieliikenteen häiritsemiseksi pyrittiin ja onnistuttiinkin 15. päivänä räjähdyttämään rataoriveden seuduilla. Kuva 73 karttatilanne Satakunnassa ja Hämeessä. Kuva 74 punaisten lentokoneita, kuva 75 kuoleva jääkäri, kuva 76 kenttäsairaalla. kuva 77 laurilat. Saadessaan 15. päivän iltana ylipäällikön lopullisen hyökkäyskäskyn Eversti Wilkman oli siis jo ryhtynyt kaikkiin mahdollisiin toimenpiteisiin heittäytyäkseen 16. päivän aamuna punaisten länkipohjan osaston kimppuun. Jämsän ryhmä, joka nyt kävi suorittamaan ylipäällikön suunnitelman kannalta erittäin tärkeää tehtäväänsä, oli muodostettu suhteellisen hyvin koulutetuista ja järjestellyistä joukoista. Siihen kuului jalkaväen lisäksi 625 miehen vahvuinen Uudenmaan rakunarykmentti ja kolme tykistöpatteria, yhteensä yhdeksän tykkiä. Joukkojen keskuudessa vallitsi erityisen reipas mieliala. Valkoisen armeijan iskuryhmään kuulumista pidettiin kunniakkaana. 16. päivän aamuna Vilkmanin päävoimat lähestyivät kolmeen osastoon ryhmitettyinä Länkipohjan kylää, jonne punaiset olivat ryhmittyneet vahvoihin puolustusasemiin. Idästä päin eteni Majuri T. Aminoffin johtama osasto, Seinäjoen krenatööripataljoona, Uudenmaan rykmentin pääosa ja yksi patteri. Ratsumestari O. Vilkmanin johdossa lähestyi Pohjoishämeen toinen pataljoona eli Lapuan pataljoona ja yksi patteri länkipohjaa koillissuunnasta, kun taas hiihtojoukoksi järjestetty Peräpohjolan eli Tornion pataljoona, komentajanaan jääkärikapteeni A. S. Heikin heimo oli saanut tehtäväkseen lännestä päin saarostain hyökätä kylään. Ryhmän komentajan reservinä oli Vaasan kranatööripataljoona, komentaja majuri S. Öberg, joka oli vaikean yöllisen marssin jälkeen saapunut aamulla Eväjärvelle. Sen täytyi heti jatkaa marssiaan länkipohjaan ratsumestari Vilkmanin osaston jäljessä. Kuva 78 kartta länkipohja. Aminoffin ja Vilkmanin osastot joutuivat noin puolentoista kilometrin päässä länkipohjan kylästä itään ja koilliseen taistelukosketukseen vahvoissa asemissa puolustautuvien punaisten kanssa. Tuntia myöhemmin iski Heikinheimon pataljoona yhteen vihollisen kanssa Vilkkilässä, länkipohjasta noin kaksi kilometriä luoteiseen. Punaisten puolustusasemat olivat erityisen edulliset kylän länsipuolella, missä Aminoffin osasto joutui hyökkäämään avoimen maaston yli. Jalkautuneiden rakuunoiden hyökkäyksen viivästyessä joutui Seinäjoen pataljoona alussa puskemaan yksinään eteenpäin tappiot kasvoivat suuriksi. Jääkäri Peltola kaatui ensimmäinen komppanian päällikkö jääkäri yliluutnantti H. Sundral haavoittui vaikeasti komppaniansa edessä. Eräs mukana ollut kertoo, kun kanuunapatteri taas oli ampunut muutamia miehistöä suuresti rohkaisevia laukauksia vihollisen konekivääriasemiin, eikä sen jälkeen kuulunut mitään vihollisen konekivääritulta luultiin vihollisen konekiväärit tuhotuiksi ja ensimmäinen komppania teki hyökkäyksen. Hanki oli täällä metsän reunassa verraten syvää eikä kannattanut miehen painoa, ja ensimmäiseksi piti kavuta edessä olevan aidan yli. Ensimmäisten miesten kavutessa aidan yli ratkesi vihollisen konekivääri tuli mitä ärtyisimpänä, ja miehet kaatuivat, eteneminen oli kiellettävä. Vihollisluodit paukkuivat kovasti sattuessaan oksiin, jopa lumeenkin ja komppaniassa levisi huhu, että vihollinen ampui räjähtävillä luodeilla, luotien lumeenlyönti kuuluikin erehdyttävästi sellaiselta. Hyökkäys tyrehtyi ja jäätiin odottamaan kauempana oikealla tapahtuvaa lapualaisten hyökkäystä, jonka piti helpottaa meidänkin eteenpäin pääsyämme ja jonka tulitaistelu kuului jo lähempää. Myöskin Lapuan pataljoona oli joutunut vaikeaan taisteluun iskettyään odottamatta punaisten taitavasti naamioimaan asemaan ja jouduttuaan tuliyllätyksen alaiseksi. Syvä lumi vaikeutti suuresti komppanioiden levittäytymistä taisteluun. Pataljoona kärsi suuria tappioita murhaavasta tulesta, eteenpäin pääsy näytti kerta kaikkiaan mahdottomalta. Lopen väsyneet talonpoikaissotilaat pitivät tilannetta toivottomana – ja pyysivät jo saada siksi päiväksi lopettaa taistelun jatkaakseen sitä huomenissa. Kompanian päällikkö Matti Laurila välitti pyynnön ryhmän komentajalle Eversti Vilkmanille. Taistelun keskeyttäminen ei voinut luonnollisesti tulla kysymykseenkään, ja Vilkman ryhtyi nyt selittämään Laurilalle asiaa, komenteleminen ei olisi rahtuakaan tehonnut särmikkäiseen talon poikaispäällikköön. Eversti huomautti, että koko hyökkäysliikkeen onnistuminen riippuu olennaisesti siitä, miten nopeasti jamsan ryhmän onnistuu suorittaa tehtävänsä. Taistelun keskeyttäminen tulisi merkitsemään pitkää viivytystä, ehkäpä täydellistä epäonnistumistakin, sillä huomiseen mennessä vihollinen ehtisi saada huomattavia apuvoimia Tampereelta. Vihollisen vastarinta täytyi saada nyt yhteen menoon murretuksi. Omia voimia oli vielä yksi pataljoona reservissä, sen Eversti lupasi heittää taisteluun Lapuan pataljoonan avuksi. Laurila käsitti tilanteen, kenraali Vilkama kertoo, ja hänen kasvojensa päättäväisestä ilmeistä voitiin nähdä, että miehet, nuo väsyneet, veriin lyödyt soturit kestäisivät ja jatkaisivat taistelua. Eteenpäin eteenpäin, pojat, kaikuu jälleen taistelulinjoilta, Joukko ponnistelee taas tulta syöksevää vihollisasemaa kohti. Mutta samassa kohtaa hyökkääjä raskas isku, lähellä toisiaan miestensä edessä kaatuvat molemmat lapualaiskomppanioiden päälliköt Matti ja Ilmari Laurila, isä ja poika. Masennus valtaa urhean lapualaisjoukon. Mutta silloin kello kymmenet tienoissa heittää Eversti Vilkman reservinsä taisteluun. Vaasan krenatööripataljoona lähtee liikkeelle, uljas Vaasan marssi kajahtaa monisataisen miesjoukon laulamana. Sävel paisuu voittaa taistelun melskeen, tempaa kaikki mukanaan, ennustaa tuhoa viholliselle. Vaasalaiset ja lapualaiset rynnistävät rinnan päin vihollista. Olen ollut mukana yli sadassa taistelussa, mutta en koskaan ole kokenut sellaista kuin nyt. Tuon sotamarssia laulavan joukon lähtö oli unohtumaton ja se suorastaan pelasti vaikean tilanteen. Väsyneet soturit virkistyivät ja huumaantuivat kuultuaan lauluvyöryn lähenevän. Väsymyksen kangistama jalka jaksoi jälleen ottaa askeleen ja pian oltiin jo uudessa ryntäyksessä. Usko voittoon kasvoi jokaisessa sotilaassa ratkaisevaksi tunteiksi ja me voitimmekin näin kertoo Länkipohjan taistelun jämerä johtaja. Punaiset puolustautuivat vimmatusti loppuun asti, lähitaistelu vasta mursi heidän urhoollisen vastarintansa. Kun Länkipohjan koilispuolella oleva punaisten puolustusasema oli joutunut siten valkoisten haltuun, oli ratkaisu samalla tapahtunut. Saarrostusta peläten kylän itäpuolella Aminoffin osastoa vastaan taistelevat punaiset jättivät asemansa. Yleinen perääntyminen alkoi lounaissuuntaan, joka oli vielä avoinna. Vähän jälkeen kello kahden iltapäivällä Vaasan ja Lapuan pataljoonat tunkeutuivat taistellen länkipohjan kylään, joka oli osittain palanut raunioiksi. Heikin heimon pataljoona valtasi sitkeän taistelun jälkeen Vilkkilän. Punaisia oli kaatunut runsaasti toista sataa, valkoisten puolella kaatui 37, ja haavoittui 88. Lapuan Lumiauran, Matti Laurilan ja hänen poikansa kuolema oli erityisen raskas menetys. He olivat talonpoikaissotilaiden uljaimpia edustajia, omaperäisiä, synnynnäisiä johtajaluonteita, kaikessa miestensä esikuvia. Länkipohjan voitto oli kunniakas sekä johtajalle, Eversti Vilkmanille, että joukoille. Taistelua johdettiin tarmokkaasti ja määrätietoisesti, joukkojen suoritukset olivat olosuhteisiin katsoen erittäin hyvät. Tie oli avattu Orivelle. Sillä välin oli Eversti-luutnantti L. Bergströmin johdossa kuhmoisista edennyt osasto saapunut Längelmäelle, varmistanut etelään päin ja ottanut yhteyden länkipohjassa oleviin päävoimiin. Jämsän ryhmän oikealta siiveltä hallinpenkistä lähetetty eskadroona oli saapunut kuoreveden kaakkoispuolelle ja päässyt yhteyteen vetserin voimien kanssa. Eversti Vilkman valmistautui jatkamaan etenemistä orivedelle vihollisen päävoimien selkään. Valkoiset saavuttivat 16. päivän vastaisena yönä ja aamulla menestystä myöskin Kyrösjärven kummallakin puolen, mutta ennen kaikkea joukkojen väsymys esti voiton hyväksikäytön. Majuri E. Schönbergin johtama osasto oli hyökännyt 16. päivänä Suodenniemelle. Osasto tunkeutui jo sitkeän taistelun jälkeen kylään, mutta johtajan kaaduttua pääosa vetäytyi takaisin Ikaalisiin. Jalmarson oli uudistanut 16. päivänä hyökkäyksensä kuruun. Punaisten vastarinta murtui illalla ja he aloittivat perääntymisen, mutta Jalmarson joka ei saanut tietoa tästä tilanteen kehityksestä, keskeytti suunnilleen samaan aikaan taistelun ja peräytti joukkonsa jälleen Saarijärvelle, kurusta noin 10 kilometriä pohjoiseen. Yleistilanne oli, näin jälkeenpäin arvostellen, 16. päivän iltana valkoisille edullinen. Punaiset olivat kärsineet tappion uinkipohjassa ja kurussa. Karjalaisen johtamien punaisten päävoimien hyökkäykset hämeen ryhmän rintamaa vastaan kävivät yhä voimattomammiksi. Mutta valkoisen armeijan ylipäällikön kannalta yleistilanne näytti 16. päivän iltana suorastaan huolestuttavalta. Vetser ja Jalmarson eivät päässeet eteenpäin, ja kun taas Vilkman eteni jatkuvasti, syntyi Vetserin ja Vilkmanin voimien väliin vaarallinen aukko. Vilkmanin ryhmä oli vaarassa joutua eristettynä taisteluun vahvoja vihollisvoimia vastaan. Saadakseen oikean siiven toiminnan parempaan vauhtiin ylipäällikkö alisti 16. ja 17. päivän välisenä yönä Jalmarsonin osaston vetserin komentoon. Kuru oli vallattava ja sen jälkeen vetserin oli ryhdyttävä kaikin voimin hyökkäykseen. Ylipäällikkö piti vetserin hyökkäykseen siirtymistä täysin mahdollisena, koska vihollisesta saadut tiedot viittasivat siihen, että Vilppulan eteläpuolella olevat punaiset voimat valmistautuivat perääntymään, Päämajassa odotettiin jännittyneinä, mitä 17 päivä toisi mukanaan. Aamulla Päämajaan saapuneet ilmoitukset olivat omiaan herättämään hyviä toiveita. Linderin vasen siipi jatkoi etenemistä, Suodenniemen suunnalla oli jälleen saavutettu tasapaino. Vetserin vasen siipi oli siirtynyt hyökkäykseen, Jalmarson oli miehittänyt vihollisen jo edellisenä iltana jättämän kurun ja Vilkmanin voitokas ryhmä eteni orivetta kohti. Ylipäällikkö arveli, että myöskin vetserin oikea siipi ja keskusta voivat yhtyä hyökkäykseen niin pian kuin Jalmarsonin eteneminen alkaisi vaikuttaa. Näytti siltä kuin vihollisen päävoimat todellakin joutuisivat sarroksiin. KUVA 79 kartta hyökkäysliike. Aamuinen tilanteen arvostelu tuli kuitenkin osoittautumaan liian valoisaksi. Jalmarson piti joukkonsa kuntoa niin huonona, että eteneminen oli toistaiseksi pysähdytettävä. Hänen voimansa jäivät kuruun. Vetser taas ei saanut käyntiin yleistä hyökkäystä huolimatta siitä, että ylipäällikkö antoi reservistään toisenkin pataljoonan hänen käytettäväkseen. Vihollisen tehokas sitominen ei näyttänyt onnistuvan, tulisivatko punaisten päävoimat pääsemään ulos apajasta. Onnistuisiko Vilkmanin vallata 18. päivänä orivesi, jota hän nyt lähestyi? Suuren kamppailun jännitys kohosi korkeimmilleen. 18. päivänä tilanne näytti kehittyvän varsin epäedulliseen suuntaan. Vilkmanin ryhmä oli saapunut 17. päivän iltana kolmena rivistönä Oriveden itäpuolelle. Ryhmän komentaja oli määrännyt seuraavan päivän päämaaliksi Oriveden valtauksen, jolloin punaisten päävoimien perääntymistie olisi katkaistu, pussin suu suljettu ja ylipäällikön antama ensimmäinen tehtävä suoritettu. Mutta Vilkmanin ryhmän siihen saakka erittäin menestyksellistä toimintaa kohtasikin 18. päivänä vakava vastoinkäyminen. Joukkojen aloitettua aamuyöllä etenemisensä ryhmän komentaja sai tiedon siitä, ettei hämeen ryhmä ollut vielä vallannut lylyä peläten joutuvansa erilliseen taisteluun orivetta puolustavaa vahvaa vihollista vastaan Vilkman antoi käskyn etenemisen pysähdyttämisestä, mutta hänen voimiensa pääosa oli jo ehtinyt niin pitkälle, ettei käsky enää saavuttanut niitä. Johto luisui ryhmän komentajan käsistä, ja hyökkäyksestä tuli hajanainen. Asema-alue tosin saatiin vallatuksi, mutta punaiset saivat heti sen jälkeen rautateitse apuvoimia sekä pohjoisesta että etelästä päin, muun muassa panssarijunan, ja valkoisten oli pakko urhoollisesta taistelusta huolimatta lopulta perääntyä. Kuva 80 Jalmarson Vilkman valmistautui nyt puolustautumaan oriveden itäpuolella, sillä oli odotettavissa, että vihollinen käyttäisi hyväkseen hänen eristettyä asemaansa ja pyrkisi tuottamaan hänelle tappion, ennen kuin vetserin voimat ehtisivät apuun. Etelään päin oli jatkuvasti varmistettava, sillä Kuhmalahden ja Pohjan suunnasta uhkasivat melkoiset punaiset voimat ryhmän vasenta sivustaa. Punaisten päävoimien aloitettua 18. päivän vastaisena yönä perääntymisensä oli Vetser vihdoin saanut hyökkäyksensä käyntiin. Vilppulan ja Mäntän joukot tunkeutuivat eteenpäin kohdaten punaisten jälkijoukkoja, jotka pystyivät tekemään vain heikkoa vastarintaa. Lylyn asema vallattiin illalla suuritta vaikeuksitta. Ruoveden puolella toimivat valkoiset joukot eivät sen sijaan saaneet hyökkäystään käyntiin, odotettiin Hjalmarssonin hyökkäystä muroleiseen. Mutta Jalmarson vain lepuutti edelleen joukkojaan kurussa huolimatta Vetserin ja ylipäällikön lähettämistä tiukoista käskyistä jatkaa etenemistä muroleen yli. Jalmarson on jälkeenpäin maininnut, ettei hänen juolahtanut mieleensäkään lähteä liikkeelle niin huonossa kunnossa olevien joukkojen kanssa. Ilmeistä on kuitenkin, että Jalmarson liioitteli vaikeuksiaan ja arvosteli väärin tilannetta. Ei ollut mitään syytä jäädä kahdeksi päiväksi kuruun, vihollisen vastarinta oli jo täydellisesti murtunut. Linderin voimien eteneminen pysähtyi kokonaan 18. päivän iltana venäläisen osaston tehtyä vastahyökkäyksen. Hänen voimansa olivatkin marssineet ja taistelleet lepäämättä viisi päivää. Pääasia oli kuitenkin, että Linder oli sitonut huomattavia punaisia ja venäläisiä voimia estäen niiden siirtämisen pohjoishämeiseen. Ylipäällikön kannalta ei tilanne 18. päivän iltana ollut suinkaan sellainen kuin hänen suunnitelmansa toteuttaminen olisi edellyttänyt. Siivet eivät olleet saavuttaneet tavoitteitaan, saalis oli solumassa pois apajasta. Joskin osa Vetserin voimia oli saanut hyökkäyksensä käyntiin, ei yhteistoiminta Vilkmanin ryhmän kanssa näyttänyt käyvän mahdolliseksi vielä seuraavan akaan päivänä. Täytyi ottaa huomioon, että vihollinen keskittäisi vahvoja voimia Vilkmanin ryhmää vastaan ylipäällikköä. Huolestutti suuresti tilanne oriveden itäpuolella. Vilkman sai käskyn pitää joka tapauksessa hallussaan tien korkeakoski längelmäki kuhmoinen sekä koettaa katkaista liikenteen korkeakosken oriveden rataosalla. Päivän kuluessa oli Vilkmanin käytettäväksi asetettu ylipäällikön reservistä Keskipohjanmaan reservipataljoona, joka saapui Länkipohjaan. Samalla ylipäällikkö kokosi Haapamäelle uutta reserviä. Vetser sai käskyn jatkaa voimineen etenemistä Korkeakosken suuntaan ja pyrkiä yhteistoimintaan Vilkmanin kanssa. Jalmarsonin suhteen ylipäällikkö oli jo menettänyt kaiken toivon, mutta lähetti kuitenkin hänellekin vetserin esikunnan kautta käskyn kiiruhtaa voimineen Korkeakosken, Oriveden aluetta kohti varmistaen Tampereen suuntaan. Ylipäällikkö huomautti Jalmarsonille purevasti, että ratkaisu tulisi tapahtumaan Korkeakoskella ja Orivedellä eikä Kurussa. 19. päivänä suurin jännitys oli lauennut. Jalmarson saattoi taistelutta miehittää vihollisen jättämän Muroleen, Vetserin päävoimat ottivat sitkeän taistelun jälkeen haltuunsa Korkeakosken ja siitä viisi kilometriä kaakkoon olevan Juupajoen. Viholliselta oli Korkeakosken asema-alueelle jäänyt 79 kaatunutta. Vilkmanin ryhmä pysytteli entisissä asemissaan. Oriveden itäpuolella odottaen vihollisen hyökkäystä. Tätä ei kuitenkaan kuulunut. Ryhmän oikealla siivellä oleva pataljoona joutui taisteluun Juupajoelta etelään päin perääntyvän 700–800 miehen vahvuisen punaisen osaston kanssa. Punaiset kärsivät tappion. Pohjoisesta päin kuuluva taistelun jyry alkoi tulla yhä lähemmäksi, hyvä merkki, vetserin voimat olivat tulossa. Vilkman ilmoitti ylipäällikölle aikovansa vallata oriveden seuraavana päivänä, maaliskuun 20. 19. päivä merkitsi siis suurta menestystä, punaisten rintama oli ilmeisesti murtunut kaikkialla Pohjois-Hämeessä. Toistaiseksi oli tosin vankeja otettu vain 700 ja saaliiksi saatu 10 tykkiä, mutta ylipäällikkö arveli voivansa 20. päivänä laajentaa vielä huomattavasti menestystä Oriveden seuduilla, hän otaksui näet punaisten ryhtyvän puolustautumaan Oriveden seudun suhteellisen edullisessa maastossa. Tämä arvostelu oli oikeutettu, sillä todellisuudessa punaisten puolella yritettiinkin päivää aikaisemmin muodostaa uutta puolustusrintamaa muun muassa Oriveden seuduille. Mutta 19. päivän iltana punaisten päävoimat olivat jo Tampereella, valkoisten puolella ei ollut voitu seurata tilanteen nopeaa kehitystä. Kuva 81 hiihtoosasto, kuva 82 kohti orivettä. Ylipäällikkö antoi 20. päivää varten käskynsä orivedellä suoritettavaa ratkaisutaistelua silmällä pitäen. Vetserin ja Vilkmanin voimien piti hyökätä yhteistoiminnassa. Jalmarson sai käskyn jatkaa päävoimineen Näsijärven itärantaa Teiskon kautta, koska näytti ilmeiseltä, etteivät ne enää ehtisi ajoissa ratkaisutaisteluun orivedelle. Kaksi päivä tuotti sitten, kuten sanottu, ylipäällikölle pettymyksen. Hänen odottamastaan ratkaisutaistelusta oriveden seuduilla ei tullut mitään. Vilkman valtasi aamulla taistelutta oriveden ja pian sen jälkeen saatiin yhteys Vetserin joukkojen kanssa. Jalmarsonin osasto saapui iltapäivällä teiskoon. Satakunnassa tilanne oli muuttumatta, Linderin voimien hyökkäyksen jatkamista ei voinut toistaiseksi ajatellakaan, vihollinen oli saanut vahvistuksia ja torjui kaikki valkoisten yritykset. Valkoisen armeijan ylipäällikön kannalta oli siis tilanne 20. päivän iltana sellainen, että punaiset olivat tosin kärsineet ratkaisevan tappion, mutta päävoimat olivat välttäneet saarrostuksen, saalis oli päässyt apajasta. Punaiset näyttivät vetäytyvän Tampereen seuduille, ne oli koetettava saada sinne saarroksiin. Valkoisten yleishyökkäyksen toinen vaihe oli alkamassa. Siirtykäämme nyt tarkastelemaan tapahtumia punaisten puolella. Edellä jo on kerrottu, kuinka Suomen kaikkien sotajoukkojen ylipäällikkö Haapalainen oli väkipakolla lähetetty 14. päivänä Helsinkiin riehuttuaan Tampereella muutaman päivän ajan ja häirittyään kaikin tavoin Tampereen esikunnan toimintaa. Haapalainen ei siitä lähtien päässyt lainkaan ottamaan osaa sotatoimien johtoon. Myöskin hänen apulaisensa Svetsnikov, joka oli kehunut valloittavansa Suomen takaisin Venäjälle, katosi samoihin aikoihin toistaiseksi tapahtumien näyttämöltä punaiset voimat joutuivat nyt olemaan ilman varsinaista ylijohtoa viikon ajan. Punaisten läntisen rintamalohkon tarmokas ja pystyvä päällikkö Hugo Salmella päätti jatkaa hyökkäyksiä huolimatta siitä, että joukot jo olivat arveluttavassa määrin järkyttyneitä ja kurittomia. Painopiste oli edelleenkin ruoveden vilppulan suunnassa. Vänrikki Stolbov ilmoitti kurusta 15. päivänä joukkonsa vahvuuden nousseen jälleen kolmeen tuhanteen mieheen. Hänen oli jatkettava vaskivedellä 11. päivänä keskeytynyttä hyökkäystään. Myöskin satakuntaan oli viime päivinä lähetetty vahvistuksia, hyökkäykset laviaan ja ikaalisiin oli saatava jälleen käyntiin. Rautatien ja päijänteen välisellä alueella missä jo yksistään huoltovaikeudet olivat osoittautuneet voittamattomiksi, oli sen sijaan jäätävä puolustuskannalle. Näin jälkeenpäin asioita arvostellen saattaa tuntua omituiselta, etteivät punaiset olleet lainkaan varuillaan valkoisten vastahyökkäyksen suhteen, ja nimenomaan, että he jatkuvasti puskivat radan vartta pohjoiseen päin varmistamatta samalla riittävästi itä- ja koillissuuntiin. Mutta punaisilla oli aivan väärä käsitys valkoisten mahdollisuuksista. Yleensähän punaisilla oli koko vapaussodan ajan mitä puutteellisimmat tiedot vastustajastaan. Kuvaavana esimerkkinä mainittakoon, että punaisten puolella maaliskuun puolivälissä oltiin aivan yleisesti sitä mieltä, että jääkärit olivat vielä Saksassa. Maaliskuun alussa punaisen yleisesikunnan tiedonantoosaston päällikkö O. Kallio esitti käsityksenään, että valkoisilla oli jo kaikki ylipäänsä käytettävissä olevat miehensä tulessa. Reservejä valkoisilla ei uskottu olevan mainittavassa määrin, eikä tästä syystä odotettu myöskään valkoisten yleishyökkäystä. Ensimmäinen varoitus oli ilmeisesti saatu 15 päivän vastaisena yönä, sillä työmiehessä oli 15 päivänä seuraava uutinen, lahtarit keskittävät voimiaan länkipohjaan. Meille on kerrottu, että länkipohjaan ovat lahtarit sijoittaneet suuria voimia, joita tuodaan jämsästä. Punaiset näyttävät saaneen joitakin viitteitä valkoisten hyökkäyssuunnitelmasta, sillä todellisuudessahan Vilkmanin päävoimat lähtivät vasta 15. päivän aamuna jämsästä länkipohjan suuntaan mutta punaiset eivät näytä tehneen oikeita johtopäätöksiä saamansa tiedon perusteella, koska eivät ryhtyneet 15 päivän kuluessa millään tavalla tehostamaan varmistusta jämsän suuntaan. He eivät vielä aavistaneet, että turmiota tuottava isku tulisi kohdistumaan heihin juuri sieltä päin. 15 päivän kuluessa saapui sitten Tampereelle eri tahoilta huolestuttavia tietoja. Ikaalista kohti etenevät joukot olivat joutuneet taisteluun Kyrösjärven kumpaakin puolta hyökkäävien valkoisten kanssa, ja taistelu kääntyi vähitellen punaisille tappioksi. Stolbo pyysi apua, ilmoittain vähintään kolmentuhannen vahvuisen vihollisen lähestyvän kurua. Karjalainen pyysi niin ikään apua. Hänen hyökkäyksensä ei ollut päivän kuluessa johtanut minkäänlaiseen tulokseen. 500 miestä oli kirjoitettu sairaiksi. Länkipohjan suunnasta ilmoitettiin vahvoja valkoisia voimia ja oriveden eteläpuolella valkoiset räjähdyttivät rautatiesillan. Hermostusta ja levottomuutta. 16. päivän aamuna tuli ilmoitus valkoisten hyökkäyksestä länkipohjaan. Kiireellistä apua pyydettiin. Mutta Salmelalla ei ollut enää mitään reservejä käytettävänään. Sillä kaikki liikenevät voimat oli käytetty vilpulaa ja ruovetta kohti hyökkäävän karjalaisen osaston tukemiseen. Iltapäivällä tuli ilmoitus länkipohjan taistelun ratkaisusta. Punaiset pakenevat kärsittyään musertavan tappion. Mutta punaisten onnettomuuksien mitta ei ollut vielä täysi 16. päivän osalta. Stolbovin vahva osasto, johon oli kiinnitetty suuria toiveita, pakeni kurusta osaston päällikön yritykset pysähdyttää joukkonsa ja järjestää ne uusiin puolustusasemiin epäonnistuivat. Kun asian johdosta sittemmin toimeenpantiin Tampereella tutkimus, esitettiin tutkijoille muun muassa seuraava kuvaava asiakirja. Tampereen kuularuiskukomppanian toisen ruiskun miehistöltä. Olimme 15 ja 16 päivien välisen yön vasemman siiven selkäpuolella varustuksis 16 päivä tuli määräys mennä oikealle siivelle apuun meitä johti sinne Turun joukkojen lähettiä. Kun me lähestyimme ketjua niin oli siellä jo annettu miehistölle perääntymiskäsky vaan emme tiedä kuka sen oli antanut, mutta kuini ruiskut saapu niin joukot palas asemillensa takaisin. Kun joukot pääsi asemille niin aloimme toimintaa niin emme huomanneet, että olisi ollut pakko peräytyä vaan, kun Turun ja Hyvinkään lähetit toivat määräyksen perääntyä kiireesti ja ilmoittivat, että joudumme saarrokseen ja huusivat tuoda ruiskut pois kiireesti, meille ei ilmoitettu minnekä peräytyä vaan lähdimme tuleen toisten peräs Näsijärvelle, kun... Päästiin toikolle käytiin kysymäs venäläiseltä esikunnalta jäädäänkö toikolle vai mennäänkö Tampereelle kuin toisia meni Tampereelle. Esikunta esti menoa Tampereelle ja sanoi joka menee sinne niin ammutaan jäällä. Kello 12 yöllä tuli esikunnalta määräys lähteä Tampereelle. Mitä me tunnemme asiaa niin ei miehistön ollut syytä perääntymiseen. Gunnar Paasinen. Lauri Mäkelä. Arvo Salonen. Samasta tapahtumasta kertoo eräs punakaartilainen muun muassa. Lähetimme tiedustelijoita hakemaan päälliköitä ja ottamaan selvää asemasta, vaan nämä palasivat erään lähetin mukana, joka käski meitä perääntyä aina toikon taloon saakka. Yritin saada tietoa, missä olisi ollut jotain taistelua johtaneita päälliköitä, vaan en saanut ketään sellaista käsiini, vaikka tunnin ajan sitä yritin. Tuli lähettiä toista toisen perään mutta kaikki sanoivat, että ei jälkeen kello viisi illalla ole näkynyt yhtään päällikköä. Siis niin muodoin en voinut ketjua harventaa enkä lähettää, sillä en tiennyt missä oli meidän joukkoja ja missä lahtareita. Kun niin kuin mainitsin kaikki lähetit käskivät vaan peräytyä niin lähdimme toisten perässä perääntymään meidän ajatuksemme oli lähteä takaisin ruovedelle, vaan kun pääsimme ruoveden maantien haaraan tuli eräs lähetiksi itseään nimittävä mies ja ilmoitti, että ruoveden maantie on tukossa, että siellä on lahtarit herroina ja kun. En saanut sinne lähtemään tiedustelijoita, lähdimme tulemaan toikolle, jonne pääsimme kello puoli yhteentoista illalla, siellä tapasin kurun punakaartin päällikön toveri Jokisen, jolta yritin saada tietoja, vaan ei ollut aikaa pitkiin keskusteluihin, sillä tuli taas tieto, että lahtarit tulevat toikolle ja miehet, kun sen kuulivat alkoivat marssimaan Tampereelle, sillä katsoimme sen paikan puolustamat omaksi, varsinkin sellaisten miesten joilla ei ollut ampumavaroja eikä muonavaroja ainakaan pitempää taistelua varten. Pääsimme kello viisi aikaan Tampereelle sunnuntai aamuna, tämän kuun 17. Jonne majoituimme kasarmille. Rintama oli siis murtunut pohjoishämeen punaisten päävoimien kummallakin puolen. Satakunnassa oli punaisten sen sijaan onnistunut jälleen asettua puolustukseen Viljakkalan järvenkylän linjalle. 17. päivänä oli työmiehen sotauutisten joukossa hiukan totuuttakin vaihtelun vuoksi lahtarit aloittaneet hyökkäyksen läntisen rintaman pohjoisosissa. Toimivan armeijan yleisesikunta Tampereella ilmoittaa tämän kuun 16. päivänä kello 10 aamupäivällä. Valkokaartilaiset ovat ryhtyneet hyökkäykseen viime yön ja tämän aamun kuluessa eri paikoilla läntisen rintaman pohjoisosissa. Asiat alkoivat olla punaisten puolella jo varsin huonolla kannalla. Tampereelle tuotiin suuria määriä haavoittuneita. Rintamalta paineita virtasi kaupunkiin niin ikään runsaasti kertoen kauheita juttuja, lahtarien, suunnattomasta ylivoimasta ja punaisten hirvittävistä tappioista. Valkoiset lähestyivät länkipohjan suunnasta orivettä. Rata alkoi olla uhattuna, punaisten päävoimien perääntymistie vaarannettuna. Karjalainen ryhtyi 17. päivän iltana oma-aloitteisesti vetämään voimiaan lylyn, Väärinmajan seuduilta Korkeakoskelle. Kun Vilkmanin voimat olivat hyökänneet 18. päivän aamuna Orivedelle, antoi Salmela karjalaiselle nimenomaisen perääntymiskäskyn. Salmelan aikomuksista ei ole varmaa tietoa, mutta näyttää siltä, että hän oli aikonut ryhmittää voimansa uudelleen puolustukseen Kuhmalahden, Oriveden, Muroleen, Toikon, Viljakkalan, Järvenkylän, Suodenniemen linjalle. Tämä osoittautui joka tapauksessa mahdottomaksi, sillä punaiset joukot olivat jo pakokauhun vallassa, ainoana ajatuksenaan päästä Tampereen turviin. Salmela sai kuitenkin kokoon sen verran käyttökelpoisia joukkoja, että orivesi panssarijunan tukiessa saatiin vallatuksi takaisin ja karjalaisen voimien perääntyminen turvatuksi. Hyökkäys eristettynä olevaa Vilkmanin osastoa vastaan ei sen sijaan voinut tulla kysymykseenkään. Seuraava merkillinen asiakirja antaa jonkinlaisen kuvan mielialasta punaisten joukkojen keskuudessa. Pöytäkirja tehty Malmin ensimmäisen rykmentin ensimmäisen pataljoonan toisen komppanian kokouksessa Hyrylässä Ruovedellä 18. päivä maaliskuuta 1918. Puheenjohtajana oli Jukarainen ja kirjurina allekirjoittanut. Ensimmäinen komppanian päällikkö A. Lehtinen kysyi. Onko komppania tyytyväinen rintamapäällystöön? Kokous antoi täyden epäluottamuksen ei ainoastaan paikalliseen rintamapäällystöön, vaan myöskin päällystöömme suuressa kokonaisuudessaan. Rintamapäällystön suhteen kokous lausuu mielipiteensä, että A-paikallinen rintamapäällystö on aivan kykenemätön johtamaan sodan teknillistä puolta. B. Että johtajisto on lähetellyt joukkoja taisteluun aivan umpimähkään antamatta minkäänlaisia välttämättömiä tietoja vihollisen asemasta ja ilman minkäänlaisia karttoja ja muita välttämättömiä tietoja. C. Koska rintamapäällystö on esiintynyt yksinvaltiasti ja pöyhkeästi ja muuten herättänyt epäluuloa petokseen niin kokous vaatii, että paikallinen rintamapäällystö on pidätettävä toimestaan ja vangittava tutkimista varten. Suurin toivein aloitettu yleishyökkäys oli päättymässä hirvittävään luhistumiseen. On kieltämätöntä, että lukuisat yksityiset punakaartilaiset, jopa jotkut kokonaiset komppaniatkin olivat osoittaneet urhoollisuutta ja neuvokkuutta, mutta kunnollisen päällystön puutteissa ei mikään voinut loppujen lopuksi onnistua. Kurjasti käyttäytyivät nytkin, turmion hetkellä, useimmat päälliköt ja törsäilevät esikunnat viisi joukoista, kunhan vain oma nahka saadaan tästä leikistä ehjänä pois. Suurin oli sekasorto Lylyn, Korkeakosken ja Oriveden asemilla. Mukana olleiden kuvausten mukaan pakokauhuiset joukot ryntäsivät juniin, jotka olivat niin täynnä, että miehiä roikkui rykelminä vaununportailla, katotkin olivat täynnä väkeä. Ankaran sanomalehtisen suurin avulla koetettiin tappiota salata. Kuvaava on seuraava 18. päivänä muun muassa työmiehessä julkaistu rintamatiedoitusina pohjoinen rintama. Ankarat taistelut käynnissä pitkin rintamaa. Suomen punaisen kaartin esikunnan raporttiosasto Tampereella ilmoittaa, että läntisen rintaman pohjoisosalla ovat joukkomme kuluneen viikon ajalla tehneet useita hyökkäyksiä. Seurauksena on ollut, että monin paikoin on edetty. Muun muassa Vilppulassa horjutettiin porvarikaartia huomattavasti. Yrittäen voittaa takaisin menettämiään asemia porvarikaartilaiset alkoivat vuorohyökkäyksen viime lauantaina. Hyökkäyksessään he hävisivät pitkin koko pohjoista rintamaa. Tämän jälkeen annetaan pitkälti muita läpeensä valheellisia tietoja eri rintamilta ja vasta aivan lopussa on seuraava tieto, Längelmäen länkipohjassa ovat porvarikaartilaiset myös tehneet suuria hyökkäyksiä tykein ja kuularuiskuin. Täällä ovat joukkomme jättäneet muutamia asemapaikkoja. Porvarikaarti teki jossain määrin onnistuneen saartoliikkeen. Mutta pakokauhu jatkui rintamalla, viimeinen puolustusasema Pohjois-Hämeessä, Murole, jätettiin 19. päivän aamuna. Osa kurussa olleita voimia pääasiassa venäläisiä, oli Sorinin johdossa perääntynyt Muroleiseen, minne myös osa ruovetta vastaan hyökkäileitä punaisia voimia oli vetäytynyt Smirnofin johdossa. Nämä kaksi venäläistä upseeria ryhtyivät johtamaan puolustusta Muroleissa. Heillä oli Sangen hämärä kuva yleistilanteista, mitä osoittaa muun muassa se, että kun Jalmarsonin tykistö 18. päivänä pommitti Muroletta, Ryssät soittivat Tampereelle ja kysyivät, kummatko ampuivat, valkoiset vai punaiset. Vasta 19. päivän aamuna Soria ja Smirnov saivat tietää yleisestä perääntymisestä ja päättivät silloin sen varmistamiseksi pitää toistaiseksi hallussaan Muroleen puolustusasemat, joihin muun muassa kuului venäläisten rakentamia betonivarustuksia. Mutta punainen miehistö alkoi olla toista mieltä. Kun Hämeenlinnan ensimmäisen rykmentin ensimmäisen pataljoonan toinen komppania lähetettiin asemiin Hjalmarsonin osaston lähestyessä kurusta päin, käytti komppania tilaisuutta hyväkseen ja puikki pakoon pysähtyen vasta Tampereella. Tampereen ensimmäinen rykmentin toisen pataljoonan neljäs komppania kieltäytyi palveluksesta. Eräs punainen kirjoittaja kuvaa Muroleen tapahtumia seuraavasti, paitsi sitä, että venäläistä upseeria epäiltiin jo sellaisenaan, lisäsi tuota epäilystä myöskin se, että venäläisen upseerin määräykset joskus näyttivät niin käsittämättömiltä, että kartilaiset katsoivat niiden tarkoittavan heidän saattamistaan suoraan vihollisen käsiin. Niinpä valittivat muroleen rintamalla olleet kartilaiset, kuinka venäläinen päällikkö muka tahtoi antaa lahtarien valloittaa asemat, koska kielsi miehistöä ampumasta rintamaa lähestyviä lahtareita, vaikka ne jo olivat ampumamatkan päässä. Siksi, kuten kartilaiset selittivät, he eivät pysyneet taistelurintamassa, vaan tahtoivat pelastaa itsensä lähtemällä Tamperetta kohti. Tosiasia kuitenkin oli, että venäläinen upseeri oli menetellyt aivan oikein. Hän kielsi hyvin juoksuhautoihin asettamaansa miehistöä ampumasta, vaikka lahtarit, jotka aukeaa maastoa myöten hyökkäsivät juoksuhautoja kohti, olisivat olleet kiväärin kantomatkan. Päässä sillä hän tahtoi antaa vihollisen lähestyä niin lähelle, ettei se aivan pian pääsisi jälleen kiväärin kantaman ulkopuolelle, koska hänellä oli hyökkäävään joukkoon nähden ylivoimainen miehistö juoksuhaudoissa ja riittävä määrä kuularuiskuja, joilla olisi voinut sopivan hetken tultua lakaista hyökkäjäin rivit hangelle mutta tuota eivät kartilaiset käsittäneet, eikä päällikkö kielitaidon puutteen vuoksi voinut sitä edes selittää, jos sellaiseen yleiseen selitykseen vihollisen hyökätessä olisi ollut tilaisuuttakaan. Muroleen joukot eivät siis ryhtyneet tekemään valkoisille vastarintaa, vaan lähtivät hurjan pakokauhun valtaamina Tamperetta kohti. On helppo kuvitella Tampereella maaliskuun 19.20. päivänä vallinnutta kauhua, ja sekasortoa. Varmaa on, ettei kaupungin puolustamisesta olisi tullut mitään lähipäivinä. Punaisten tosiasialliset tappiot, kaatuneet, haavoittuneet ja vangit sekä menetetty materiaali, olivat suhteellisen pienet, mutta ratkaisun olikin aiheuttanut punaisten joukkojen moraalisen voimanta ydellinen murtuminen. Erään ranskalaisen filosofin huomautus, ettei kuolleiden lukumäärä taistelua ratkaise, vaan eloon jääneiden kauhu soveltuu erityisen hyvin silloiseen tilanteeseen punaisten puolella. Jos valkoiset olisivat voineet käyttää hyväkseen tilannetta 19.20. ensimmäisenä päivänä ja tunkeutua yhtä mittaa punaisten jäljessä Tampereelle, ratkaisu olisi todennäköisesti muodostunut helpoksi, sillä niin järkyttynyt ja taistelukyvytön vihollinen oli silloin mutta valkoisten puolella ei oltu tietoisia vihollisen vaikeasta asemasta, eikä käytettävissä olisi myöskään ollut tarmokkaaseen takaa ajoon vaadittavia vereksiä voimia. Punaisten lujatahtoinen johtaja Salmela sai siten muutaman päivän hengähdysajan, jota hän käytti tarmokkaasti hyväkseen. Hyökkäysliikkeen toinen vaihe 21-28.3 suunnitellessaan 20. päivän iltana hyökkäysliikkeen jatkamista, ylipäällikkö arvosteli tilannetta seuraavasti. Satakunnassa punaiset pitivät sitkeästi puoliaan, Linderin voimat eivät päässeet eteenpäin. Radan ja Päijänteen välisellä alueella vastustaja oli keskittänyt osaksi vereksiä, osaksi kuhmoisissa ja länkipohjassa taistelleita joukkoja Kuhmalahteen, Pohjaan ja Padasjoelle. Näsijärven kummallakin puolen sekä Kurun, Ruoveden, Vilppulan, Mäntän rintamaosalla toimineet punaiset voimat perääntyivät paontapaisesti Tampereen suuntaan. Oli otaksuttavaa, että vihollisen päävoimat ryhtyisivät puolustukseen Tampereen seuduilla. Nämä voimat oli nyt pyrittävä saamaan saarroksiin. Tätä silmällä pitäen oli tärkeää katkaista mahdollisimman nopeasti yhteydet Tampereelta länteen ja etelään samalla kuin takaa-ajoa jatkettaisiin radan vartta koillisesta päin kaupunkia kohti. Vetserin ryhmän tehtäväksi tuli eteneminen Tamperetta kohti vihollisen jäljessä radan suunnassa. Vilkmanin ryhmän piti, varmistaen Padasjoen ja Luopioisten suuntiin, edetä päävoimineen Lempäälään ja katkaista Tampereen yhteydet etelästä. Vilkmanin ryhmää vahvistettiin kahdella aikaisemmin Vetserin käytettävänä olleella pataljoonalla. Linder sai käskyn ryhtyä uudelleen hyökkäykseen, edetä Tampereen, Porin radalle ja sulkea Tampereen länsirintaman. Hänen käytettäväkseen asetettiin Jalmarsonin noin tuhannen miehen vahvuiset päävoimat, jotka suunnattiin Viljakkalaan. Ylipäällikkö ja päämaja siirtyivät 20. ensimmäisenä päivänä Vilppulaan. Sotatoimien johto muodostui nyt erittäin vaikeaksi ja vaati ankaraa työtä. Viestiyhteydet olivat sangen huonot ja huoltovaikeudet erittäin suuret, mikä johtui pitkistä operatiolinjoista ja vaatimattomista huoltoelimistä. Yleishyökkäyksen jatkuessa ylipäällikön hermot joutuivat useammin kuin kerran kovalle koetukselle. On huomattava, että lukumääräisesti ylivoimaisen vihollisen lopullinen murtaminen näytti käytettävissä olevin voimin muodostuvan äärimmäisen vaikeaksi, ja lisäksi oli etelästä päin odotettavissa voimakkaita avustushyökkäyksiä. Ylipäällikkö varasi tosin itselleen jatkuvasti uusia reservejä sitä mukaan kuin hyökkäysjoukkoja vahvistettiin, mutta uusien reservien taistelukelpoisuus oli hyvin pieni. Asevelvollisiin jääkärijoukkoihin, niihin, joita parhaillaan koulutettiin Karjalan rintamalla suoritettavaa lopullista ratkaisuhyökkäystä varten, ylipäällikkö ei tahtonut toistaiseksi koskea. Jännitystä lisäsi se, että vihollinen valmistautui taas ilmeisesti hyökkäykseen Karjalassa. Kuva 83, kartta Tampere. Karjalan ryhmän komentaja ilmoitti 21. päivän iltana, koko meidän tykistömme on tänään illalla ilman panoksia, jonka vihollinen tietää. Eilen ampui vihollisen tykistö 1200 laukausta Ahvolaa ja Hannilaa vastaan. Vihollisen jalkaväki työntäytyy lähemmäksi ja tykkipanoksien puute lamauttaa meidän jalkaväkemme toimintaa. Joutsen on on saapunut viholliselle 1600 miestä apuväkeä. Saanko pyytää avukseni neljännen jääkärirykmentin? Sihvo Andrea. Neljännen jääkärirykmentin pataljoonia järjesteltiin ja koulutettiin parhaillaan Savonlinnassa, Sortavalassa, Elisenvaarassa ja Kurkioella, joten ne olisivat olleet lähinnä käytettävissä Karjalan ryhmän tukemiseen. Mutta ylipäällikkö ei tahtonut vielä, kuten jo huomautettiin, heittää jääkärijoukkoja aivan puolivalmiina taisteluihin, eikä hän näin ollen katsonut voivansa lähettää toistaiseksi Karjalaan apua. Ampumatarpeitakaan ei voitu sillä hetkellä lähettää, kaikki liikenevät voimat oli nyt käytettävä ratkaisun aikaansaamiseksi Hämeessä ja Satakunnassa. Savon ryhmän komentajalle annettiin käsky suorittaa hyökkäyksiä Savitaipaleen suuntaan vihollisvoimien sitomiseksi ja Karjalan ryhmän rintamaan kohdistuvan paineen keventämiseksi. Osa Vetserin voimia lepäsi 20. ensimmäisenä päivänä Orivedellä, Eversti V. Forsellin johtama osasto, kaksi pataljoona, patteria kotitekoinen, panssarijuna, valtasi Siitaman pysäkin ja Suinulan. Punaiset yrittivät kahden panssarijunan tukemina vallata Suinulaa takaisin. Vaihtelevien, kiivaiden taistelujen jälkeen, Suinula joutui välillä pariksi tunniksi punaisten haltuun, vihollisen hyökkäys saatiin torjutuksi, Forsellin voimat saivat taistelujen aikana avuksi Eversti G., Londonin johtaman osaston, pataljoona ja puolitoista patteria. Yksi pataljoona ja patteri siirrettiin päivän kuluessa Orivedeltä Teiskoon varmistamaan Teiskon, Tampereen tie, jota Jalmarsonin osaston päävoimien piti marssia seuraavana päivänä Viljakkalaan. Jalmarsonin osaston päävoimat olivat 20. ensimmäisenä päivänä Teiskossa ja sen eteläpuolella etujoukko, kaksi Vöyrin pataljoonan komppaniaa ja yksi patteri jääkäriluutnantti B. Petöeliuksen johdossa, valtasi reippaalla hyökkäyksellä Teiskosta noin 15 kilometriä etelään sijaitsevan Sorilan, jota yksi komppania venäläisiä puolusti. Kuva 84 kartta hyökkäyksen kehitys. Vilkmanin päävoimien etujoukko kohtasi ensimmäisenä päivänä väksyn kapeikossa sitkeätä vastarintaa. Väksyä ei saatu vallatuksi, Vilkman päätti suorittaa sitä vastaan seuraavana päivänä hyökkäyksen päävoimineen. Varmistus etelään päin järjestettiin niin, että Majuri G. Ahrenbergin johtama osasto, Uudenmaan rakuunarykmentti, vahvistettuna kahdella komppanialla ja patterilla – suunnattiin Kuhmalahtea ja pohjaa kohti, kun taas kapteeni Kalmin pataljoonan tehtävänä oli vallata Padasjoki. Ahrenbergin osasto iski lukumääräisesti ylivoimaiseen viholliseen Kuhmalahden, pohjan linjalla. Sitkeätä taistelua käytiin pimeän tuloon saakka, ja valkoisten asema alkoi jo näyttää uhkaavalta, kun kahden eskadroonan saarrostava vaikutus vihdoin mursi puolustajan vastarinnan punaiset pakenivat luopioisten suuntaan. Kalmin pataljoona työntyi Padasjoelle asti, mutta sen ei onnistunut vielä saada kirkon haltuunsa. Vilkmanin ryhmän vasen sivusta oli varmistettu, päävoimat saattoivat turvallisesti iskeä seuraavana päivänä väksyn kautta kaakkoa kohti. Linder oli ylipäällikön 20. päivänä antaman käskyn mukaisesti ryhtynyt valmistelemaan uutta hyökkäystä, jonka oli määrä alkaa niin pian kuin Hjalmarsonin osasto saapuisi Viljakkalan seuduille. Linderin tarkoituksena oli tuhota kaksipuolisen saarrostuksen avulla Kyröskosken seuduilla olevat punaiset voimat avatakseen siten tien Tampereen, Porin radalle, jonka katkaisemisen ylipäällikkö oli antanut satakunnan ryhmän tehtäväksi. Jalmarsonin myötävaikutus näytti välttämättömältä, sillä satakunnan ryhmän aikaisemmat hyökkäykset olivat kilpistyneet auttamattomasti, ja punaisten tiedettiin saaneen 20. päivästä lähtien lisävoimia, punaisten tykistöylivoima oli erityisen huomattava. Jalmarsonin osasto lähti 22. päivän aamuna liikkeelle teiskosta viljakkalaa kohti. Huonojen viestiyhteyksien vuoksi ei voitu seurata tilanteen kehitystä Kyröskoskella, Välitöntä yhteyttä Linterin esikuntaan ei ollut, tiedoitukset kulkivat päämajan kautta. Iltapäivällä Jalmarsonin etujoukko joutui taisteluun viljakalaa puolustavan punaisen osaston kanssa. Taistelua käytiin ratkaisutta yöhön saakka vasta seuraavan aamupäivän kuluessa, kun Jalmarson saattoi heittää kaikki voimansa taisteluun, vihollisen oli pakko perääntyä ja Viljakkalan kirkonkylä joutui puolen päivän tienoissa hyökkäjän haltuun. Sillä välin oli Linder käynyt hyökkäykseen. Kolmesta komppaniasta muodostettu osasto lähetettiin kapteeni A. Pellin johdossa saarrostavaan hyökkäykseen lännestä päin Järvenkylän eteläpuolitse. Kun tämä saarrostus alkoi vaikuttaa, pantiin päävoimien hyökkäys käyntiin Järvenkylästä Kyröskosken suuntaan. Lähetin välityksellä oli saatu sillä välin yhteys Jalmarsoniin. Sitkeä ja verinen oli maaliskuun 23. päivän taistelu Kyrösjärven länsirannalla. Vain askel askeleelta väistyivät urhoollisesti taistelevat punaiset. Valkoisten puolella kunnostautui taistelussa muun muassa Turun pataljoona, entinen uuden kaupungin suojeluskunta. Vasta puolen yön jälkeen punaisten vastarinta murtui. Kyröskoskelle tunkeutuivat ensimmäisinä Turun toinen ja kolmas komppania sekä Oulun molemmat komppaniat, kertoo Eversti Linder ylipäällikölle lähettämässään ilmoituksessa. Linder oli lähettänyt Jalmarsonille käskyn jatkaa hyökkäystä viljakalasta etelään päin, mutta käsky oli saapunut perille vasta kello kahdeksan illalla, eikä Jalmarson katsonut voivansa enää hälyttää väsyneitä joukkojaan öiseen marssiin. Yleistilanteen kannalta oli joka tapauksessa saavutettu erittäin tärkeä voitto. Tampereen länsisivustaa varmistanut noin 3000 miehen vahvuinen punainen osasto oli kärsinyt musertavan tappion. Täydellisen pakokauhun selvimpinä todistuksina olivat ne taistelukentälle jätetyt 11 konekivääriä, jotka joutuivat valkoisten saaliiksi. Nyt eteenpäin Porin radalle. Linderin taistellessa Kyröskoskella olivat Vetserin ja Vilkmanin voimat jatkaneet tunkeutumista Tamperetta kohti. Vetserin ryhmän oikeanpuoleinen rivistö, jota johti jääkäri Majurial Malmberg, valtasi 22. päivänä Nurmin, kun taas radan vartta etenevien päävoimien etujoukko otti haltuunsa Frantsilan, pari kilometriä Suinulan asemalta Lounaaseen. Vilkmanin päävoimat mursivat samana päivänä vakavassa taistelussa punaisten vastarinnan väksyssä ja valtasivat Kangasalan kirkonkylän. Sieltä käsin niiden piti olla valmiina ottamaan osaa Vetserin voimien vasemman siiven taisteluihin 23. päivänä. Mutta ylipäällikön antama käsky edellytti myöskin Tampereen, Riihimäen radan katkaisemista. Tätä varten lähetettiin majuri T. Aminoffin johdossa kaksi pataljoonaa, patteri, rakunajoukkue ja räjähdyskomennuskunta 23. päivän aamuna lempäälään katkaisemaan rata. Uudenmaan rakunarytmentin piti edetä samanlaisin tehtävin luopioisista Toijalaan. Kummankin tehtävän suoritus epäonnistui, voimat osoittautuivat liian heikoiksi. Aminoffin osaston oli pakko pysähtyä lähelle rataa Lempäälän aseman koillispuolelle, Ahrenberg pääsi rakuunoineen Sääksmäelle asti, mutta hänen oli pakko sittenmin, 24. päivänä, vetäytyä takaisin laitikkalaan. Vetserin voimien etenemiskaista pieneni jatkuvasti lähestyttäessä Tamperetta. Radan vartta etenevien päävoimien etumaiset osat tunkeutuivat vehmaisiin asti samalla kuin Malmbergin joukot mursivat punaisten asemat nurmin eteläpuolella. Osa Malmbergin joukkoihin kuuluvaa Vöyrin pataljoona lähti jääkäriluutnantti Armas Kohosen johdossa punaisten takaa-ajoon lounaaseen päin Messukylän suuntaan. Oli jo yö, kun Kohosen johtama sisukas joukko hurraata huutain ja laulaen jääkärimarssia hyökkäsi takahuhdin kylään työntäen vihollisen pakosalle. Joukkoon kuului kolme Vöyrin pataljoonan komppaniaa ja lisäksi erään toisen pataljoonan yksi komppania oli kirkas kuutamo. Edessä, muutaman kilometrin päässä, näkyi korkealla harjanteella Messukylän kirkko. Urhoolliset vöyriläiset olivat suorittaneet jo raskaan ja kunniakkaan päivätyön, mutta he olivat virroilta lähdettyään päättäneet olla ensimmäisinä Tampereelle hyökättäessä. Eteenpäin kajahtaa hurjan rohkean jääkäriluutnantin käsky, ja eteenpäin, yli laajan, kuutamoisen aukean seuraavat nuorukaiset jumaloimaansa johtajaa. Tuhatlukuisen puolustajan tuli kiihtyy, konekiväärisuihkut lakaisevat lumikenttää, tykistö ja panssarijuna syöksevät granaatteja. Punaiset ovat hermostuneita mielettömästi, umpimähkään he tuhlaavat ammuksiaan. Mutta eteenpäin käy vöyriläisten hyökkäys kuoleman piirissä, ja kuin ihmeen avulla he pääsevät rautatielle asti, Jokunen ryhmä tunkeutuu vielä edemmäs, kohti kirkonharjua jatkuu rynnistys, johtaja etumaisen ryhmän edessä. Mutta pian sankari saavuttaa matkansa pään, miehestä mieheen alkaa kulkea viesti, kohonen kaatunut. Raskaasti iskee tämä ilmoitus vöyriläisten mieliin, ja samassa he huomaavat asemansa vaarallisuuden. Punaiset ovat todenneet hyökkääjän vähälukuisuuden, yhä tiheämmin viuhuvat luodit. Joukko harvenee peloittavasti, moni rohkea nuorukainen taistelee sinä yönä viimeisen taistelunsa. Perääntymistie on uhattuna, tuho uhkaa. Silloin komentaa jääkäriluutnantti G. Holmqvist itsekin haavoittuneena joukon perääntymään. Joukkueenjohtaja Urho Raevuori suojaa pienen osaston kanssa sankarillisesti taistellen uhattua sivustaa, ja vasta aamun valjetessa kun päävoima on pelastettu, jälkijoukko jättää asemansa perääntyen murhaavan tulen seuraamana. Kuva 85 Armas Kohonen Tämä ensimmäinen hyökkäys Messukylään voidaan jälkeenpäin arvostellen ehkä leimata liian uhkarohkeaksi yritykseksi. Mutta siitä kuvastuu toiselta puolen erityisen voimakkaana vastuksia ja vihollisen ylivoimaa tuntematon hyökkäyshenki, rohkea yrittelijäisyys, nuorekas innostus, juuri ne tekijät, jotka painoivat niin monessa näennäisesti toivottomassakin tilanteessa vaan jääkärien johtamien valkoisten joukkojen puolelle. Hiuskarvan varassa oli sitä paitsi yllättävän aikeen onnistuminen, messupylän puolustajien pääosa oli jo pakokauhun vallassa, johto lakkasi kokonaan, Tampereella vallitsi suuri hämminki. 24. päivänä Vilkmanin ryhmä saavutti tärkeän menestyksen vallatessaan Lempäälän. Ryhmän päävoimat olivat lähteneet aamun sarastaessa kangasalta neljän pataljoonan, yhden eskadroonan ja patterin vahvuisina, ja saavuttivat puolen päivän aikana Lempäälän itäpuolella olevat ankeat. Täällä oli jo ennestään kahden pataljoonan ja patterin vahvuinen etujoukko, joka oli yrittänyt Majuri Aminoffin johdossa vallata Lempäälän 23. päivänä, mutta kohdannut liian vahvaa vastarintaa. Punaisten puolustusasemat rautatien varrella Moision pysäkin ja Lempäälän aseman välillä olivat Sangen edulliset, mutta Vilkmanin suorittama kaksipuolisesti saarrostava hyökkäys vastarinnan yöhön mennessä. Hurjan pakokauhun vallassa punaiset pakenivat länteen päin jättäen valkoisten saaliiksi yhden kolme tykkisen patterin. Moision pohjoispuolella suoritettu radan räjäytys oli estänyt punaisten Tampereelta lähettämän panssarijunan osanoton taisteluun. Kuva 86 kartta tilanne. Jätettyään kahden pataljoonan ja patterin vahvuisen osaston kapteeni H.J. Ingelbergin komennossa varmistamaan etelään päin Vilkman aloitti ylipäälliköltä saamansa käskyn mukaan 25. päivänä päävoimineen etenemisen Tamperetta kohti. Mutta punaiset heittivät häntä vastaan kaikki liikenevät voimansa panssarijunan tukemina, ja näin ollen eteneminen muodostui erittäin vaikeaksi. Vasta myöhään illalla uupuneen ryhmän etumaiset osat saapuivat kahden kilometrin päähän Tampereelta etelään, hatanpään aukeita rajoittavan metsän reunaan asti. Sillä välin olivat Vetserin ryhmän päävoimat joutuneet kiivaihin taisteluihin Tampereen itäpuolella. Aukea maasto oli hyökkäjälle erittäin epäedullinen punaisilla, oli Messukylän harjulla erinomaiset puolustusasemat. Konekiväärejä ja tykistöä heillä oli lukuisasti, minkä lisäksi panssarijuna oli puolustusta tukemassa. On luonnollista, että valkoiset hyökkäysjoukot joutuivat erittäin kovalle koetukselle. Nehän olivat aivan tottumattomia taktilliseen toimintaan suurissa puitteissa ja alkoivat lisäksi nyt olla lopen uupuneita. Vain askel askeleelta päästiin ankarasti taistellen eteenpäin, mutta 25. päivän iltana saatiin kuitenkin messukylä vallatuksi jääkärikapteeni ja Nordensvanin johtaessa. 25. päivän taistelujen päätyttyä Vilkmanin ja Vetserin voimat olivat sellaisissa asemissa, että välitön taktillinen yhteistoiminta näytti käyvän mahdolliseksi seuraavana päivänä. Kunnollisten viestiyhteyksien puute tuli kuitenkin olemaan esteenä. Vetserin voimat valtasivat 26. päivänä vain vähän maastoa eivätkä Vilkmanin pataljoonat päässeet urhoollisesta taistelustaan huolimatta eteenpäin hyökätessään Tampereen etelärintamaa vastaan. Punaisten edullisista asemistaan kehittämä tuli oli toistaiseksi liian ylivoimainen. Vilkmanin ja Vetserin päävoimien ponnistellessa Tamperetta kohti puolusti kapteeni Ingelbergin osasto sisukkaasti lempäälää etelästä päin hyökkäileviä punaisia apujoukkoja vastaan. Tilanne alkoi näyttää siellä vakavalta. Sivusta varmistus padasjoen ja luopioisten suuntiin uskottiin Eversti-luutnantti Albergströmin johtamalle osastolle, Kalmin pataljoona ja yksi reservipataljoona, joka tuli suoraan päämajan alaiseksi. Kapteeni Kalm oli tarmokkaasti hyökkäillen pakottanut punaiset jättämään 25. päivänä padasjoen, jonka valkoiset nyt ottivat haltuunsa. Uuden maan rakunarykmentti saapui 26. päivänä pälkäneelle paluumatkallaan Toijalan suuntaan tekemältään retkeltä. Linderin voimat valtasivat 25. päivänä Ylöjärven ja 26. päivänä Siuron aseman, minkä jälkeen etenemistä jatkettiin Tamperetta kohti. Tampereen yhteydet oli siten katkaistu myöskin länteen päin, saartorengas oli sulkeutunut. Ylipäällikkö oli arvellut, että samankeskisesti Tamperetta kohti hyökkäävät ryhmät voisivat keskeytyksittä yhtä mittaa tunkeutua kaupunkiin ja pakottaa sinne sulkeutuneet punaiset, arviolta noin 12 000 miestä, antautumaan. 26. päivän taistelut osoittivat kuitenkin, ettei kaupunki ollutkaan vallattavissa niin helposti kuin ensin oli otaksuttu. Joukot kuluivat nopeasti, kaupungin valtaus ei näyttänyt onnistuvan ilman lisävoimia, eikä ylipäälliköllä ollut välittömästi käytettävänään reservinä muuta kuin 350 miehinen ruotsalainen prikaati Vilpulassa. Ylipäällikkö joutui 26. päivän iltana vaikeaan ratkaisuun. Savon ja Karjalan rintamilta oli jo aikaisemmin saapunut huolestuttavia tietoja ylivoimaisen vihollisen painostuksesta – omien voimien heikkoudesta ja ampumatarpeiden puutteesta. 26. päivän iltana Karjalan ryhmän komentaja ilmoitti ylipäällikölle, ettei hän enää katsonut voivansa vastata rintamasta, ellei hän saisi apuvoimia. Mutta ylipäällikön kannalta oli ennen kaikkea tärkeää aikaan saada nopeasti ratkaisu Tampereella voimien vapauttamiseksi muihin tehtäviin. Tätä varten oli osa jääkärijoukkoja asetettava taisteluihin Tampereella huolimatta siitä, että aikomuksena oli ollut kouluttaa niitä edelleen ja säästää ne Karjalassa myöhemmin suoritettavaa ratkaisevaa hyökkäystä varten. Ylipäällikkö antoi käskyn lähinnä olevan toisen jääkärirykmentin kuljettamisesta vehmaisiin, minne myöskin ruotsalainen prikaati siirrettiin. Karjalaan samoin kuin Savoon lähetettiin vain yksi tykistöpatteri vahvistukseksi. Tämä ylipäällikön 26. päivän iltana äärimmäisen vaikeassa tilanteessa tekemä päätös oli rohkea ja johdonmukainen. Ylipäällikkö oli syvästi vakuuttunut puolinaisen työn turmiollisuudesta. Vapaussodan taistelujen painopiste oli sillä hetkellä Tampereella sinne oli kaikki liikenevät voimat heitettävä ratkaisun aikaansaamiseksi mahdollisimman nopeasti. Karjalan rintamallekaan ei ilmeisestä tappion vaarasta huolimatta riittänyt apuvoimia. 27. päivän kuluessa ei tilanteessa Tampereen ympärillä tapahtunut mitään mainittavia muutoksia. Saapuneista vereksistä reserveistä asetettiin toinen jääkärirykmentti Vilkmanin ja ruotsalainen prikaati Vetserin käytettäväksi. Lempäälästä ja Bergströmin osaston varmistuslohkolta saapui huolestuttavia tietoja. Punaiset näyttivät valmistelevan suurta avustushyökkäystä Hämeenlinnasta käsin. Tämän johdosta lähetettiin viimeksi perustetuista kahdesta reservipataljoonasta toinen Lempäälään ja toinen Luopioisiin. Ensimmäinen jääkärirykmenttikin oli vedettävä mukaan, sillä ylipäällikkö katsoi välttämättömästi tarvitsevansa oman reservin ratkaisutaistelun alkaessa. Maaliskuun 20.8, kiirastorstaista, tuli verinen päivä Tampereen liepeillä. Vilkmanin voimat suunnattiin hyökkäykseen kaupungin etelärintamaa, vetserin voimat-itärintamaa vastaan verekset joukkoosastot. Toinen jääkärirykmentti ja ruotsalainen prikaati heitettiin taisteluun vetserin voimien vasemmalla siivellä. Ne saivat Ankaran tulikasteensa taistelun polttopisteissä kankaan maastossa. Jääkärirykmenttiin, jota komensi jääkärimajuri G. von Bonsdorf, kuului kolme pataljoonaa: neljäs jääkärikapteeni E. F. Hanel, kuudes jääkärikapteeni P2V. Silljakus ja 12. jääkärimajuri MLH Savonius. Ruotsalaisesta prikaatista oli muodostettu kaksi komppaniaa käsittävä pataljoona ja sen komentajana toimi luutnantti F. V. Bennis Björkman. Varsin puutteellisen tykistövalmistelun jälkeen oli hyökättävä vahvoja puolustusasemia vastaan. Kiivaana ratkeaa lukuisten edullisesti sijoitettujen konekiväärien tuli Peloittavasti se alkaa jo heti hyökkäyksen alkaessa harventaa ruotsalaisten ja jääkäripataljoonien ketjuja. Hyökkäjä puskee hitaasti eteenpäin, punaiset taistelevat urhoollisesti. Otamme tuon konekiväärin, huutaa ruotsalaisten rohkea päällikkö Bennis Björkman ja lähtee, mukanaan kaksi miestä, juoksemaan parin sadan metrin päästä ampuvaa konekivääriä kohti, mutta samassa hän kaatuu. Punaisten tuli kiihtyy yhä raivokkaammaksi, ruotsalaisten hyökkäys pysähtyy. Sillä välin rynnistää jääkärirykmentti eteenpäin. Piittaamatta joka silmänräpäys uusia uhreja vaativasta tulesta osoitti päällystö kaikissa arvoasteissaan loistavaa urheutta ollen tässä kohden suorastaan esikuvallinen aivan liian lyhyen aikaa koulutetulle miehistöllensä, kertoo eräs näiden taistelujen ulkomainen kuvaaja. Monessakin tilanteessa ankara koe näyttää käyvän miehille ylivoimaiseksi, siellä täällä hyökkäys pysähtyy, jokin joukko virtaa taaksepäinkin. Mutta hellittämättömän tarmokkaasti jääkäripäällystö palauttaa aina järjestyksen, valaa uutta rohkeutta miehiinsä, johtaa heidät jälleen rynnäkköön. Loistavan henkilökohtaisen esimerkin avulla jääkärit tempasivat puutteellisesti koulutetun asevelvollisen miehistönsä mukanaan eteenpäin mutta tämä tuli nuorille johtajille kalliiksi, jo puoleen päivään mennessä olivat etulinjan pataljoonat menettäneet kuolleina ja haavoittuneina noin puolet päällystöään ja alipäällystöään. Hyökkäystä ei silti päästetty pysähtymään. Reippaalla rynnäköllä vallattiin venäläiset kasarmit, joiden alueelta vihollinen raskaita tappioita kärsien heitettiin länttä kohti. Hurraahuudot kantautuivat ruotsalaisten luo. Ne valoivat uutta hyökkäysintoa mieliin, joita raskaat tappiot ja ennen kaikkea mainion päällikön kuolema olivat päässeet painamaan. Nyt suomalaiset hyökkäävät, huutaa joku, Vänrikki Berg nousee ylös, huutaa yksi, pojat, seuraatteko, ja taas jatkuu ruotsalaisten hyökkäys, yli kaatuneiden toverien. Jääkärirykmentti ponnistaa sillä välin yhä eteenpäin punaisten sitkeästi puolustaman hautausmaan kautta aina varsinaisen kaupungin kakkoisreunaan asti. Huolimatta siitä, että muuallakin saavutettiin yleensä menestystä, rajoittui päivän taistelujen tulos kaupungin vahvasti varustetun etumaaston valtaamiseen, ja tämäkin tulos oli vaatinut erinomaisen raskaita uhreja. Useat jääkärirykmentin komppaniat olivat menettäneet yli 50 prosenttia vahvuudestaan. Majuri Savoniuksen pataljoonaan oli kuulunut taistelun alkaessa 11 upseeria, 32 aliupseeria ja 513 miestä illalla, kun pataljoona irroitettiin. Siinä oli jäljellä kaksi upseeria, 10 aliupseeria ja 208 miestä kapteeni Hanellin 550 miehen vahvuisen pataljoonan tappiot kaatuneina ja haavoittuneina olivat yhteensä 258 miestä. Kapteeni Tsiliakuksen 650 miehen vahvuisesta pataljoonasta kaatui ja haavoittui 318. Nämä numerot puhuvat järkyttävää kieltä. Kalliisti ostettiin 28. päivän menestys. Toinen jääkärirykmentin hyökkäys verisenä kiirastorstaina kuuluu vapaussotamme kaikkein kunniakkaimpiin muistoihin. Ylipäällikkö lähetti jääkärirykmentille seuraavan sähkösanoman. Toinen jääkärirykmentti. Majuri von Bonsdorf. Vehmainen. Lausukaa jääkärirykmentillenne minun lämpimät ja hartaat kiitokseni heidän ensimmäisen uljaan taistelunsa johdosta isänmaan vapaussodassa. Jääkärien maine on kansalle kallis ja Tampereen verinen taistelu on todistus siitä, että se maine vain tulee kasvamaan. Valitan niin monen jalon urhon kuolemaa ja sitä, että isänmaan vapaus on ostettava sen parhaiten poikien verellä. Mannerheim. Verisenä kiirastorstaina päättyi myöskin ruoveden taistelujen sankarin, jääkärikapteeni Paul Valleniuksen ura. Hän kaatui pataljoonansa edessä. Ylipäällikön toivomaa lopullista ratkaisua ei ollut saavutettu. Edessä oli vielä ankaria taisteluja, hyökkäjän oli pakko hieman hengähtää ja koota voimiaan. Kenraali Mannerheim arvosteli 28. päivän iltana tilannetta seuraavasti. Vihollisen päävoimat olivat Länsi-Suomessa, ja näiden voimien huomattava osa oli Tampereella saarroksissa. Toinen osa, jonka vahvuus oli vaikeasti arvioitavissa, toimi Kokemäen joen varrella. Viimeksi mainittujen voimien taholta oli odotettavissa hyökkäys Linderin voimien selkään Tampereen punaisten joukkojen avustamiseksi. Melkoisia punaisia voimia oli keskittymässä Hämeenlinnan, Lempäälän alueelle sekä Linjan Lempäälä, Luopioinen, Padasjoki eteläpuolelle näidenkin voimien taholta oli odotettavissa. Jatkuvasti avustushyökkäyksiä jo 26. päivänä oli hyökkäys etelästä päin lempäälää vastaan alkanut. Satakunnassa ja Hämeessä toimivien valkoisten voimien pääosa piiritti Tamperetta. Pieni osa Linderin voimia, noin tuhat miestä, varmisti porin suuntaan ahlaisten porin linjalla. Lempäälässä varmisti etelään päin kaksi pataljoonaa ja patteri, yhteensä 800 miestä ja neljä tykkiä. Osasto Bäriström, noin 1500 miestä, varmisti etelään päin Roineen ja Päijänteen välisellä alueella. Tamperetta piirittävät joukot olivat pahasti kuluneet ja uupuneet, niiden jatkuva taistelukelpoisuus edellytti muutaman päivän lepoa ja järjestelyä. Ampumatarvehuollon järjestämiseksi oli pieni keskeytys niin ikään välttämätön. Vaasaan oli juuri saapunut Saksasta kauan odotettu suurehko ampumatarvelähetys. Ylipäällikkö joutui 28. päivän iltana jälleen vaikeaan ratkaisuun. Kun saksalaisten maihin nousu oli odotettavissa aivan lähiaikoina, Otettiin päämajassa harkittavaksi suuria uhreja vaativien hyökkäysten keskeyttäminen ja turvautuminen piiritysmenetelmään. Täten olisi avautunut mahdollisuus ryhtyä viipymättä siirtämään päävoimia Karjalaan ratkaisevan hyökkäyksen aloittamiseksi siellä. Mutta tällaisessa tapauksessa olisi toiselta puolen ollut pakko sitoa melkoisia voimia pitkäksi aikaa piiritystehtäviin samoin kuin punaisten jo aloittamien avustushyökkäysten torjumiseen. Aktiivinen yhteistoiminta saksalaisten kanssa olisi myöskin täten vaikeutunut ja vihdoin olisi Tampereen hyökkäyksen keskeyttämisen moraalinen vaikutus ollut erittäin epäedullinen. Ylipäällikkö päättikin jatkaa hyökkäystä. Uusi reservi, ensimmäinen jääkärirykmentti, vedettiin Kangasalle. Valkoiset joukot valmistautuivat nyt entistä huolellisemmin suureen hyökkäykseen. Punaisten korkein sodanjohto oli sillä välin uusittu. Maaliskuun 22 p. julkaistiin punaisten lehdissä tiedoitusina sota johdon järjestämisestä osittain uudelle kannalle. Eero Haapalainen oli näytellyt loppuun osansa Suomen kaikkien sotajoukkojen ylipäällikkönä, hänen strategiseen neroonsa ei enää luotettu. Hallinto ja varsinainen sotatoimien johto erotettiin nyt toisistaan hallintopuoli jätettiin Eerolle, josta siis nyt tuli sotaministeri, hieno virka kieltämättä sekin, ja Sannen hyvätuloinen, kun taas sotatoimien johtoon tuli kolmimiehinen ylipäällikkökunta, mihin määrättiin kansanvaltuuskunnan jäsen Adolf Taimi, rykmentin päällikkö Eino Rahja ja kansanvaltuuskunnan jäsen Evert Eloranta. Eversti Svetsnikov oli syrjäytetty. Kuva 87 punaisten ylipäällikkökuntaa. Tiedoituksessa ylijohdon uudestijärjestelystä huomautettiin varmuuden vuoksi, että on päätetty hankkia ylipäällystölle entistä enemmän sota-asioita tuntevaa avustusta. Triumviraatti ei kyennyt kuitenkaan hitustakaan parantamaan asioita, ja epäilemättä Svetsnikovon on oikeassa huomauttaessaan, että vaikka tämä vaihto olikin sotaministeriön etujen mukaista, niin jo itse tämä tosiasia, jossa kuvastui ryhmien johtajien välinen taistelu, teki kansanjoukkoihin erittäin epäedullisen vaikutuksen. Ylijohdon arvovalta oli kerta kaikkiaan romahtanut täydellisesti koko punaisen armeijan silmissä, oli aivan samantekevää, ketkä olivat pitelevinään ohjaksia käsissään. Sitä, miten ylijohtoon suhtauduttiin punakaartilaispiireissä, Kuva sattuvasti erään isen päällikön huomautus niiltä ajoilta. Me roikumme kohta hirressä joka mies, kun Mannerheim joukkoineen tulee. Nyt meitä komentavat miehet rintamalla ja kaiken näköiset valtuutetut, ja näin nyt asiat ovat menneet. Määräyksiä antaa joka mies, eikä kukaan niitä seuraa. Jos kaikki Eeron ja kansanvaltuutettujen määräykset muistaisi, niin hulluksi tulisi. Mihin toimenpiteisiin ryhtyi nyt kolmimiehinen, ylipäällikkökunta pelastaakseen Tampereelle vetäytyneen Pohjoisarmeijan. Mitä toimitteli punainen yleisesikunta joukkojensa hyväksi? Suunsoitolla koetettiin yhä vain suoriutua. Päätettiin perustaa agitacióni yleisesikuntaan ja hyväksyttiin päiväkäsky provokatooristen aineisten pidättämisestä ja tuomitsemisesta. Lisäksi päätettiin perustaa hyökkäyspataljoona lähetettäväksi Tampereelle. Tämä tapahtui 20.3. päivänä, kun yhteydet Tampereelle olivat vielä selvät. Ei minkäänlaista käskyä tai ohjetta joukoille, jotka olivat joutumassa satimeen. Taistelujen polttopiste läheni sillä välin peloittavasti Tamperetta. Kaupungissa sijaitsevat lukuisat esikunnat olivat aivan voimattomia, Kaikilta tahoilta saapuvien onnettomuusviestien perusteella oli tietenkin aivan mahdotonta muodostaa selvää kuvaa tilanteesta. Niinpä rintamalta suinulasta soitettiin Tampereelle, sanokaa esikunnalle tai Perkele vieköön sen, ei se mihinkään pysty. Pankaa kaikki naiset ja lapsetkin Tamperetta puolustamaan, sillä täällä ei enää mitään voida tehdä. Kurittomia läpeensä järkyttyneitä joukkoja virtasi lakkaamatta kaupunkiin täyttäen kaikki kasarmit ja koulut. Eikä näitä laumoja ollut enää syytä mennä pahasti komentelemaan. Tampereen esikunnasta soitettiin yleisesikuntaan Helsinkiin, miehissä vallitsee yleinen pakokauhu. Ne tulevat komppanioittain. Jos heille puhutaan, niin he sanovat, että heillä on kiväärit, kyllä he näyttää diktaattoreille. Ei heitä uskalla uhatakaan. Eräs tamperelainen, joka noina jännittävinä päivinä kuunteli innokkaasti punaisten puhelinkeskusteluja, kertoo, kurun katastrofin jälkeen, silloin, kun muijat maitojonossa kertoivat päälliköiden myyneen miehiänsä lahtareille 40 markkaa kappale, sai samansuuntaista kuulla puhelimessakin. Hajannus ja pakokauhu oli ollut niin yleistä, Ettei päälliköillä eikä esikunnalla ollut pienintäkään sananvaltaa joukoissaan. Samaan aikaan olisi mitä ripeimmin tarvinnut järjestää kaupungin puolustus, jota ei vielä kukaan ollut ajatellutkaan. Näsijärvi oli puhtaana lahtea myöten, ei missään esimerkiksi tahdottu saada kahta viittä miehen patruulia Lapinnokan ja Särkänsahan välille, puhumattakaan katuvartioista. Kuulin, miten jostakin maaseudulta tiedusteltiin asemaa. Paikallisesikunnasta ilmoitettiin sen olevan kerrassaan toivottoman ja ettei enää ollut muuta tehtävää kuin vetää miehet kaupunkiin kahdelta suunnalta, pohjoisesta ja idästä. Panin erikoisesti merkille, että yöllä maaliskuun 19. ja 20. päivän välillä Tampereen olisi voinut valloittaa kourallinen valkoisia aivan hajalla olivat punaisten joukot, vallankumous heidän esikuntainsa ja johtajainsa uusimiseksi oli kiivaimmillaan käymässä, eikä kaupungin puolustukseksi ulkorajoillakaan ollut pantuna niin korttaristiin. Esikunnissa oli siihen asti ollut virkailijaa jos jonkinlaista, nyt vahvuudet alkoivat nopeasti pienentyä. Esikunnissa oli suurelta osalta sosiaalidemokraattisen puolueen toimihenkilöitä, sanomalehtien toimittajia, ammattijärjestöjen johtomiehiä. Näistä ilmoitti yksi toisensa jälkeen kovin tärkeiden asiain vaativan matkustamista Helsinkiin tai muualle. Moni näistä raukoista hävisi mitään ilmoittamatta muina miehinä. Rottien pako uppoavasta laivasta oli alkanut. Mutta nyt, tuhon ollessa ovella, nousi punaisten johtaja ja esikuntasurkeuden keskeltä mies toisenlainen kuin ne rivosuiset, räyhäävät ja pelkurimaiset huligaanit, jotka yleensä antoivat leimansa punakaartin päällystölle. Hugo Salmela ammatiltaan metallityömies oli toiminut jo kuukauden päivät läntisen rintamalohkon ylipäällikkönä ja tehnyt sen, minkä kokonaan sotilaskoulutusta vailla oleva johtaja ylipäänsä saattoi moisissa olosuhteissa tehdä. Vasta nyt, äärimmäisen vaaran hetkellä, Salmela kuitenkin osoitti olevansa mies ja johtaja. Hän ryhtyi tarmokkaasti järjestelemään uudelleen joukkoja, huolimatta siitä, että asema näytti herättävän varsin vähän toiveita tässä suhteessa, ja samalla hän alkoi muodostaa uutta puolustusrintamaa. Puolustusta ei voitu työntää kauas Tampereelta, käyttökelpoisia joukkoja oli toistaiseksi sangen vähän. Kangasalle, Suinulaan ja Aitolahteen oli saatu joitakin komppanioita pysähtymään. Kangasalle varmistamaan Lempäälään johtavaa tietä oli lähetetty Helsingin A-komppania, valiojoukko, joka yhä oli Sangen hyvässä taistelukunnossa. Kangasalan, Suinulan, Aitolahden linjalle lähetettiin osa Tampereelle eteläsuomesta suomesta 20. päivänä saapuneita apujoukkoja huomattavan osan näitä vereksiä joukkoja samoin kuin konekiväärejä, ja tykistöä salmella kuitenkin lähetti Kyröskoskelle antaen samalla käskyn ryhtyä siellä tarmokkaaseen hyökkäykseen. Nämä toimenpiteet vastasivat epäilemättä täydellisesti silloista tilannetta. Jotta Tamperetta ylipäänsä voitaisiin puolustaa pohjoisesta ja koillisesta päin hyökkääviä valkoisia vastaan, oli vasen sivusta varmistettava tehokkaasti ja säilytettävä yhteydet poriin. Salmelan oikeata sotilaallista vaistoa osoittaa se, että hän tahtoi suorittaa tämän varmistuksen aktiivisesti hankkimalla tilaa ikaalisten suuntaan. Salmela ryhtyi muihinkin toimenpiteisiin puolustuksen tehostamiseksi. Niinpä hän antoi julistuksen, missä muun muassa käskettiin lopettamaan työt tehtaissa – kaikki 18-50-vuotiaat miehet, jotka eivät kuuluneet punakaartiin, määrättiin riippumatta yhteiskuntaluokasta saapumaan 21 ensimmäisen päivän aamuna kello 9 Tammelan torille. Asevelvollisuus koetettiin siis ulottaa porvareihinkin. Helsingistä Salmela tiukkasi lisää apua, ja kehoitti kansanvaltuuskunnan herroja tulemaan Tampereelle auttamaan sekavien asioiden selvittämisessä. Tampereella tarvittaisiin näet myöskin muutamia suupalttimiehiä, kuten Salmela huomautti. Kahdentena kymmenentenä ensimmäisenä päivänä Tampereelle sitten saapuivatkin suuret suupalttimiehet Kullervo Manner, Yrjö Sirola ja Letonmäki, jotka valtuuttivat Salmelan toimimaan edelleenkin rintaman päällikkönä. Alipäälliköiksi sen sijaan tuli uusia miehiä, muun muassa Karjalaisen ja Stolbovin osa oli nyt lopussa. Manner kirjoitteli uljaita julistuksia kehoittain puolustamaan Hämeen sydäntä ja antaen samalla valheellisia tietoja yleistilanteesta. Samana iltana hän jo matkusti Helsinkiin, suupalttimiesten paikka ei ollut siellä, missä tuntui ruudinkäryä. Aikaisemmin rintamalla olleita joukkoja ei tahtonut saada millään uudelleen liikkeelle, joukoista oli puute, vaikka Tampereella oli jo lähes 10 000 miestä ja vaikka etelästä päin tuli jatkuvasti, tosin pienin erin, vahvistuksia. Ja kaikkialta pyydettiin apua, kahdentena ensimmäisenä päivänä murtui rintama Suinulassa, kahdentena toisena päivänä ilmoitettiin tappioista Väksyssä ja Viljakkalassa. Salmelan hermot ovat äärimmäisen kovalla koetuksella. Hän on yötä päivää toiminnassa, vaikka tilanne jo alkaa näyttää aivan toivottomalta, hän käskee, pyytää, uhkailee, yrittää loppuun asti. Viimeinen taisto on käynnissä. Tuhoa tietävien ilmoitusten virta kiihtyy, 24. päivän vastainen yö oli punaisten kannalta kaamea. Luutnantti Kohosen johtamien vöyriläisten hyökkäys takahuhdin kautta messukylään oli aiheuttanut sekä punakaartilaisten että punaisen siviiliväestön keskuudessa kuvaamat oman pakokauhun. Eräs tamperelainen kertoo, silloin oli, sen voin paikalla olleena ja asioita seuranneena todistaa, ja telefonikeskusteluista se myös kävi selville, punikkien asiat niin sekaisin, että heillä ei sen yön tienoilla ollut mitään johtoa. Ketään ei toteltu, vaan jokainen kiroili toistaan ja teki, kuten halusi. Useita tuhansia pakeni Tampereelle messukylään komennetuista punikkisotilaista, mistään johdosta välittämättä. Jos valkoisilla olisi ollut vähänkin suuremmat joukot käytettävänään jo silloin, olisi messukylä ja Tamperekin jo sinä yönä helposti voitu valloittaa. Isikunta uhkasi kauhun valtaamia joukkoja, teidän on tapeltava, Muuten ammumme teitä takaa, lahtarit ei saa tulla Tampereelle. Salmela ilmoitti Helsinkiin ylipäällikkökunnalle, ellei apua tule kello neljään huomenna amulla, emme vastaa seurauksista. Samaan aikaan kuin Valkoisten Messukylää vastaan tekemä hyökkäys oli saatu aamujoilla hädin tuskin torjutuksi, ilmoitti rintamanpäällikkö Sokolov Kyröskosken tappiosta, taistelu on monta päivää ollut ankara. Meikäläiset pitivät sankarillisesti puoliaan ylivoimaista vastustajaa vastaan, mutta eivät voineet kauemmin pitää asemaa. Tappiomme olivat 300–400 miestä, minkä ohella kuormastomme ja osa tykistöä jäi lahtarien käsiin. Salmela oli korostanut, ettei perääntymistä saa suunnata Ylöjärvelle, vaan siuroon, vihollista ei saa millään ehdolla laskea yli joen. Salmela arveli epäilemättä, että valkoiset pyrkivät siuron kautta Tampereen eteläpuolelle, Vesilahteen ja Lempäälään. Tältä kannalta hänen käskynsä oli siis aivan oikea. Siuroon perääntyneet punaiset joukot, noin tuhat miestä, eivät kuitenkaan välittäneet enää strategisista käskyistä, vaan pitivät kokouksen, päättivät perääntyä Tampereelle ja toteuttivatkin päätöksensä. 24. päivänä joutui sitten Lempääläkin valkoisten haltuun, joten kaikki yhteydet oli katkaistu. Yritykset pysähdyttää valkoisten eteneminen Lempäälästä Tamperetta kohti epäonnistuivat 26. päivänä. Samana päivänä punaiset kärsivät Ylöjärvellä tappion ja illalla murtui vihdoin Messukylän puolustusasema. Salmelan toimenpiteet olivat yleensä osoittaneet luontaista sotilaallista arvostelukykyä. 25. päivän iltana hän oivalsi, että taistelun jatkaminen oli toivotonta. Täydellistä tappiota ei voitu välttää, sitä voitiin vain viivyttää. Turhan verenvuodatuksen estämiseksi Salmela ehdottikin 25. päivän iltana pidetyssä sotaneuvottelussa antautumista. Esikunnan jäsenet vastustivat kuitenkin ehdotusta yksimielisesti ja päätökseksi tuli taistelun jatkaminen viimeiseen asti. Salmelan miehuullista luonnetta todistaa muun muassa se, että hän seuraavina päivinä yhä edelleen tarmokkaasti johti puolustusta, huolimatta siitä, ettei taistelun jatkaminen vastannut hänen vakaumustaan. Eino Rahja oli muutamaa päivää aikaisemmin tullut Helsinkiin järjestämään apua Tampereelle. Salmelan 26. päivänä lähetin mukana rahjalle lähettämä kirje antaa käsityksen siitä, millaiseksi saarroksissa olevien punaisten voimien johtaja käsitti tilanteen. Ellette toimi ripeämmin kuin tähän saakka, on tykistöampumatarpeet lopussa, ja silloin me olemme menneitä, tai ainakin joutuneet parikaateille taisteluun lahtareiden kanssa, hän muun muassa kirjoittaa. Koeta siis murtautua, jos sinulla on jommoinenkin sakki suoraan Lempäälän kautta Tampereelle. Ensiön aikana on sinun koetettava saada tuoreilla voimillasi tie Tampereelle avonaiseksi. Muuten meiltä loppuu kuten sanoin ampumavarat ja silloin olemme menetetyt. Olemme saarretut myöskin siuron kohdalta, sillä Kyröskoskelta on joukot tulleet 50 lahtarin edellä Tampereelle. Minä olen väsynyt, kun olen yksin saanut tätä putiikkia johtaa, ei ole kukaan, joka vähänkin antaisi neuvoja minulle. Hermostoni alkaa melkein olla loppu niin kuin tästä tiedonannostakin näet, en ole koko piirityksen aikana unta silmiini saanut. Kaikki läksi mikä millekin ilman suunnalle omille asioilleen, en tiedä minkä vuoksi ja mistä syystä olin minä pakoitettu tätä vastuunalaista tointa yksin hoitamaan. Hyrskyn murrolle tuli kiire Turkuun samoin myöskin toisille juuri silloin kuin kaikkien esikuntamiesten voimaa olisi tarvittu. Suorastaan yliinhimillisiä ponnistuksia vaadittiinkin epäilemättä niissä olosuhteissa johtajalta, joka tunsi syvästi velvollisuutensa. Kaupungissa vallitsi luja sotilasdiktatuuri. Katuliikennettä rajoitettiin ankarasti, valot sammutettiin öisin kotietsintöjä toimitettiin tarmokkaasti piileskelevien punakaartilaisten pakottamiseksi takaisin riveihin ja muun miehisen väestön mobiilisoimiseksi töihin puolustuksen tehostamiseksi. Kansanlehti kiihotti kaikin tavoin. Apu etelästä päin oli tässä kiihotuksessa tärkeä väline. Lahtarien julmuudet oli toinen tuhka tiheään viljelty käsite. Joukkoihin koetettiin saada istutetuksi sellainen käsitys, että niiden kohtalo tulisi olemaan kauhea, jos verenhimoisen vihollisen onnistuisi tunkeutua kaupunkiin. Punakaartilaisten olisi joka tapauksessa paras myydä henkensä mahdollisimman kalliisti. Huomattava osa punaisia uskoikin yhä edelleen kiihottajia. Joukkojen pitämiseksi kurissa ryhdyttiin erilaisiin toimenpiteisiin. Niinpä muodostettiin erityisiä ketjuja puolustusasemien taakse tehtävänä estää etulinjan miehiä karkaamasta. Miesten kokoojat olivat yleensä ratsain, joukossa lukuisasti venäläisiä. Useat tamperelaiset saivat niinä päivinä nähdä, kuinka ryssä ajoi ruoskan avulla punakaartilaisia takaisin puolustusasemiin. Ryssä piiskaamassa suomalaista työmiestä taisteluun omia kansalaisia vastaan syvä oli alennuksen tila. Joka tapauksessa punaisten onnistui pitää hyvin puoliaan edullisissa puolustusasemissaan 26. ja 7. päivänä. Valkoisethan eivät saavuttaneet mitään mainittavaa maastovoittoa. Lempäälästä kuuluva tykkien jyrinä kohotti joukkojen mielialaa, rahja on tulossa suurine apuvoimineen. 27. päivänä Salmela lähetti viimeisen ilmoituksensa Rahjalle. Tampere 27. maaliskuuta 1918. Toveri Eino ja Saska. Pikainen apu on tarpeen ainoastaan muutamasta tunnista riippuu pelastus. Koettakaa joutua pian apuun, Lempäälän tietä ototamme auki. Hugo Salmela. Suomen punaisen kaartin pohjoisen rintaman yleisesikunta. kahdeksantena päivänä asema taas kehittyi epätoivoiseksi. Valkoisten silloin saavuttama menestys oli murtamaisillaan lopullisesti puolustajan vastarinnan. Valkoisten tunkeutuessa voittoisasti eteenpäin punaiset menettivät lisäksi johtajansa. Hugo Salmela haavoittui kuolettavasti, eikä Tampereella kukaan pystynyt häntä korvaamaan. Lamaannus oli suuri. Näin jälkeenpäin arvostellen näyttää siltä, että jos valkoiset olisivat jatkaneet hyökkäystä 28. päivän iltana, olisivat punaiset, oivaltaen taistelun jatkamisen turhaksi, antautuneet. Mutta asian laita oli sama kuin 19.20. ensimmäiseen päivään – valkoinen johto ei tiennyt, että punaiset olivat saavuttaneet jo vastustuskykynsä rajan, eikä myöskään ollut vereksiä reservejä käytettävissä. Täten punaiset saivat jälleen hieman hengähdysaikaa, vielä kerran toivo palasi. Työmiehessä selostettiin 27. päivänä pohjoisen rintaman tapahtumia seuraavasti, pohjoinen rintama. Provokaattorit aikaansaaneet hämmennystä joukkojemme keskuudessa. Pohjoisella Vilpulan rintamalla olevien joukkojen ollessa voitokkaassa taistelussa lahtarien kanssa alkoi joukoissamme levitä tietoja. Lahtarit tuhonneet oikean sivustamme kokonaan, olemme kokonaan saarrettuja, huusivat joukkojen sekaan päässeet provokaattorit. Tästä syntyi pakokauhu, kuten tunnettua, sellaisin seurauksin, että joukkomme täytyi peräytyä lähelle Tamperetta, jossa joukkomme kumminkin jälleen on asettunut vihollista vastustamaan. Nyt ovat asiat pohjoisella rintamalla taasen täydessä järjestyksessä ja painaltavat poikamme hurjalla vimmalla eteenpäin ja saavat piankin korjatuksi ne pienet vauriot, jotka lahtarien provoseeraus aikaan sai. Punaisten avustushyökkäysten torjuminen. Edellä jo viitattiin siihen, että valkoisten oli, valmistautuessaan ratkaisevaan hyökkäykseen Tampereelle saarrettuja punaisia päävoimia vastaan, kiinnitettävä vakava huomio niihin vihollisvoimiin, jotka keskittyivät Kokemäenjoen Laaksoon ja Hämeenlinnan, Lempäälän alueelle sekä Lempäälän, Luopioisten, Padasjoen linjan eteläpuolelle. Näiden voimien osittain jo alkaneet avustushyökkäykset oli ensitilassa torjuttava. Edellä on niin ikään kerrottu, että satakunnan ryhmän pienempi osa varmisti etelään päin yleisellä linjalla Ahlainen, Pomarkku, Lassila, Suodenniemi, Hämeenkyrö, päävoimien ollessa suunnattuina Tampereen länsirintamaa vastaan. Mutta päävoimien selkäpuoli ei ollut silti riittävästi varmistettu, Mouhijärven, Karkun seuduille keskittyneet punaiset saattoivat vakavasti uhata sitä ryhtymällä hyökkäykseen länttä kohti. Mainittuihin punaisiin voimiin kuului osittain Kyröskoskelta ja Suodenniemeltä perääntyneitä joukkoja, osittain vereksiä vahvistuksia. 28. päivänä ilmoitettiin joukkojen purkauksia Karkun asemalla. Apuvoimia oli jatkuvasti odotettavissa Porin seuduilta. Punaiset valmistautuivat ilmeisesti joen laaksosta käsin avustushyökkäykseen Tamperetta kohti, satakunnan ryhmän päävoimien selkään. Ylipäällikkö oli lähettänyt 28. päivänä satakunnan ryhmän komentajalle käskyn varmistaa Tamperetta vastaan toimivat joukot Porin radan suunnasta kohdistuvilta vihollishyökkäyksiltä. Eversti Linder oli juuri silloin jo ehtinyt ryhtyä ylipäällikön käskyn edellyttämiin toimenpiteisiin. Hän oli päättänyt suorittaa varmistustehtävän aktiivisesti toimien. Ensi töiksi Linder päätti sitoa Porin seudun vihollisvoimat, jotta punaisten joukkojen jatkuva siirtäminen sieltä karkkuun lakkaisi. Tätä varten piti ahlaisten, Pomarkun, Lassilan linjalla toimivien, Everstiluutnantti 2 v Berghin komennossa olevien voimien hyökätä Normarkkua vastaan. Kolmantena kymmenentenä päivänä tämä hyökkäys suoritettiinkin samanaikaisesti Ahlaisista, Pomarkusta ja Lassilasta, siis kaksipuolisesti saarrostaen, päävoimien ollessa ryhmitettyinä siiville. Ahlaisista eteni jääkärikapteeni P. Talvelan johdossa neljä komppaniaa, yhteensä noin 450 miestä ja viisi konekivääriä luoteissuunnasta Normarkkua kohti. Pomarkusta suunnattiin vain harhauttamishyökkäys Normarkkua vastaan ajutanttivuoren johdolla lähetettiin tätä tietä vain kaksi joukkuetta. Lassilan osaston, johon kuului vajaata kolme komppaniaa, hiihto ja viisi konekivääriä, yhteensä noin 400 miestä, piti jääkäri yliluutnantti Sadas, von Hertzenin johdolla vallata Harjakangas ja sen jälkeen hyökätä Kaakosta päin Normarkkuun. Talvelan osasto pääsi puolen päivän aikaan mennessä pureutumaan kiinni Normarkun kirkonkylään. Ennen pitkää hyökkäys kuitenkin pysähtyi, sillä vihollinen, joka siihen asti oli suunnannut tykistötulensa pääasiassa pomarkun suunnasta hyökkääviä joukkueita vastaan, alkoi nyt pommittaa talvelan osastoa. Tykistö ja konekivääri tuli oli niin kiivas, ettei etenemisen jatkamista ollut ajatteleminenkaan. Ajutanttivuoren osasto oli samaan aikaan taistellen vihollisen etuvartioiden kanssa päässyt puolentoista kilometrin päähän Normarkusta ja kiinnittänyt tehtävänsä mukaisesti vihollisen huomion puoleensa. Von Hertzen oli sillä välin saarrostaen hyökännyt harjakankaaseen. Vihollinen teki raivokasta vastarintaa ja vihdoin hyökättiin von Hertzenin itsensä johtaman komppanian selkään myöskin etelästä päin sekä porin suunnasta vihollinen sai vahvistuksia. Tilanne muodostui äärimmäisen tukalaksi. Mutta pelottoman päällikön johdolla siitä lopulta kuitenkin selviydyttiin. Yliluutnantti von Hertzen itse oli haavoittunut jo kaksi kertaa, mutta jatkoi siitä huolimatta tarmokkaasti taistelun johtamista. Lumeen jäi jokaisella askelella suuria verijälkiä. Kolmen ryhmän etunenässä urhoollinen yliluutnantti vihdoin suoritti hyökkäyksen Normarkun suunnasta ahdistavan vihollisen sivustaan pakottaen punaiset perääntymään. Kuva 88 kartta Normarkku. Yleistilanne muodostui iltaan mennessä siksi arveluttavaksi, että Everstiluutnantti Berg antoi pimeän tullen perääntymiskäskyn. Tappiot olivat 22 kaatunutta 62 haavoittunutta ja viisi kadonnutta. Normarkku oli jäänyt valtaamatta, mutta hyökkäyksen tarkoitus oli silti täydellisesti saavutettu yleistilanteen kannalta. Vihollisen tappiot olivat olleet erittäin suuret. Apujoukkoja oli taistelun aikana pyydetty eri tahoilta, Porin seudun punaiset joukot tulivat tiukasti sidotuiksi, ei ollut enää puhettakaan apuvoimien siirtämisestä sieltä karkkuun. Linder saattoi siten kolmantenakymmentenä ensimmäisenä päivänä panna käyntiin hyökkäyksen kahdelta taholta mouhijärveä vastaan. Päivän kuluessa voitiin kuitenkin todeta, että voimat, yhteensä kuusi komppaniaa, olivat aivan liian heikot vihollisen vastarinnan murtamiseen. Linder ryhtyi nyt rohkeasti irroittamaan voimia Tampereen länsirintamalta, yhteensä lähes kaksi pataljoonaa ja huhtikuun ensimmäisenä päivänä alkoi näiden voimien marssi Mouhijärveä kohti. Toisena päivänä voitiin sitten kootuin voimin suorittaa hyökkäys, joka mursi vihollisen vahvat puolustusasemat häijässä, Mouhijärven itäpuolella. Seuraavina päivinä taistelut vielä jatkuivat Mouhijärven ja Karkun välillä, neljäntenä päivänä Kristiinan kaupungin krenatööripataljoona valtasi Karkun aseman. Satakunnan ryhmän varmistustehtävä oli siten onnellisesti suoritettu, joten ei tarvinnut enää pelätä punaisten avustushyökkäyksiä Tamperetta kohti lännestä päin. Lempäälässä oli sillä välin käyty tuimia taisteluja. Eino Rahja, joka oli lähtenyt Tampereelta ennen Saartorenkaan sulkeutumista, oli muodostanut esikunnan Toijalaan ja ryhtynyt sieltä käsin tarmokkaasti järjestämään avustushyökkäystä pohjoiseen päin. Etelä-Suomen punaisiin esikuntiin ja intendentuurivirastoihin saapui Niinä päivinä jyrkkäsanaisia sähkösanomia, joissa vaadittiin kiireisti apua pohjoiselle rintamalle, ennen kaikkea miehiä, mutta myöskin panssarijunia, tykkejä, konekiväärejä ja ampumatarpeita sekä erilaisia varusesineitä. Rahja oli siitä lähtien pohjoisen rintaman todellinen päällikkö hänen arvovaltansa näyttää olleen tavattoman suuri punaisten leirissä. Viipurin ja Kouvolan esikuntien uudistuneiden avunpyyntöjen johdosta oli yleisesikunta lähettänyt vahvistuksia itäänpäin, mutta rahjan vaatimuksesta nämä käännytettiin matkalta takaisin ja kuljetettiin Toijalaan. Hänen toimestaan pakotettiin myöskin lukuisia Tampereelta kotipaikkakunnalleen paenneita helsinkiläiskomppanioita uudelleen pohjoiselle rintamalle. Yhden viikon kuluessa Rahjan onnistui kiristää Helsingistä 21 komppaniaa, joista yhdeksän oli uusia. Muualtakin Uudeltamaalta kiristettiin melkoisia voimia. Muun muassa Porvoosta otettiin kaksi komppaniaa. Esikuntamiehiäkin kovistettiin lähtemään rintamalle. Lounais-Suomesta Rahjan sen sijaan ei onnistunut saada mainittavia voimia – sillä ahvenanmaalle maihin nousseet saksalaiset ja korppooseen hyökänneet valkoiset, saariston vapaa sitoivat kaikki liikenevät voimat rannikolle. Oli luonnollista, että Etelä-Suomen kaupungeissa ja tehdasyhdyskunnissa oli edelleen aivan tarpeettoman suuria määriä aseistettuja punaisia, mutta näitä ei ilman muuta voitu siirtää toijalaan hyökkäystoimintaan käytettäviksi niiden järjestely ja koulutus olivat liian alkeellisella kannalla. Ensimmäiset hyökkäykset lempäälää vastaan maaliskuun 25.8. päivään suoritettiin häthätää kootuin, suhteellisen heikoin voimin panssarijunan lukiessa. Vasta kolmantena kymmentenä päivänä alkoi vakavampi, suunnitelman mukainen hyökkäys. Suunnitelmana oli sitoa valkoiset sekä radan varrella että länsisiivellä Vesilahden suunnassa ja samalla suorittaa saarrostus Itäsiivellä Valkeakosken kautta. Punaisia voimia oli kolmantena kymmentenä päivänä, hyökkäyksen alkaessa, vähintään 2000 miestä ja näillä käytettävänään lukuisasti konekiväärejä, tykistöä ja kaksi täydellisesti aseistettua panssarijunaa, mutta seuraavina päivinä tuli etelästä päin jatkuvasti lisävoimia niin että valkoiset arvioivat jo huhtikuun toisena päivänä punaisten vahvuudeksi noin 3700 miestä, 30 konekivääriä ja 15 tykkiä. Tähän oli luettu myös panssarijunien aseistus. Yksistään Vesilahden siivellä oli, siellä toimivien punaisten joukkojen päällikön antaman tiedon mukaan, 1300 miestä. Valkoisilla oli Lempäälän puolustukseen käytettävissä maaliskuun 30. päivänä kaikkiaan kymmenen kompaniaa, kaksi eskadroonaa ja yksi patteri, yhteensä noin 1300 miestä ja neljä tykkiä. Ylipäällikön määräyksestä oli Eversti Vilkman ottanut nämä voimat komentoonsa 30. päivän vastaisena yönä, ja jo seuraavana päivänä alkoi punaisten hyökkäys. Punaisten painostus oli koko sen päivän ja vielä seuraavan yön niin ankara, että Eversti Vilkman katsoi välttämättömäksi pyytää apuvoimia. Ylipäällikkö lähettikin kolmantena ensimmäisenä päivänä Kangasalta Lempäälään ensimmäisen jääkärirykmentin, lukuun ottamatta yhtä pataljoonaa ja yhden patterin. Nämä apuvoimat saapuivat kuitenkin vasta myöhään illalla perille, ja sillä välin olivat Lempäälän puolustajat saaneet kestää kovan koetuksen. Iltaan mennessä punaiset olivat päässeet itäsiivellä niin kauas eteenpäin, että saarrostus jo alkoi peloittavasti uhata keskellä, radan varrella olevia joukkoja. Mutta punaiset eivät pystyneet käyttämään saavuttamaansa menestystä hyväkseen yöhön mennessä, hyökkäys pysähtyi, jääkärirypmentti saapui valkoisten avuksi. Ensimmäistä jääkärirykmenttiä komensi jääkärimajuri E. Jernström. Pataljoonien komentajina toimivat jääkärikapteenit G. Tauther, ensimmäinen pataljoona, ja O. Lagus, toinen pataljoona. Lempäälän taistelut saivat nyt, huhtikuun ensimmäisestä päivästä lähtien, uuden käänteen. Itäsiivellä, missä tilanne oli edellisenä päivänä ollut äärimmäisen uhkaava, tuotti laguksen pataljoonan ripeä hyökkäys punaisille perinpohjaisen tappion, ja länsisiivellä otti jääkäriratsumestari P. Ljungbergin johtama eskadroona haltuunsa Vesilahden kirkonkylän. Seuraavana päivänä, huhtikuun toisena, menestystä täydennettiin työntämällä asemia eteenpäin Vesilahden ja Rautatien välisessä maastossa. Punaisten hyökkäys oli ehtynyt toistaiseksi, taistelut jäykistyivät asemasodaksi. Tamperetta vastaan hyökkäävien voimien selkäpuoli oli varmistettu. Olosuhteista punaisten puolella näiden taistelujen aikana antaa erinomaisen sattuvan kuvauksen helsinkiläinen rakennustyöläinen K.E. E. Jaakkola, joka maalis ja huhtikuun vaiheessa oli saapunut Lempäälän rintamalle toimittuaan siihen asti Uudenmaan piiriesikunnassa. Jaakkola joutui toimimaan punaisten vesilahden siiven päällikkönä. Menin Vesilahden puolelle, hän kertoo, jossa oli Turun ratsuja sekä muutamia hajanaisia pikkujoukkoja. Näillä ei ollut erikoista päällikköä, kukin komppanian päällikkö komensi miehiään ilman ylijohtoa. Viialassa oli, tai oli olevinaan, jokin yleisesikunta sitä rintaman osaa varten, mutta sen toiminta ei ollut minkään arvoinen. Jaakkola kertoo edelleen katselleensa muutaman päivän taistelujen kulkua, mutta pian hänet pakotettiin ryhtymään aktiiviseksi tekijäksi. Huonon sodankäynnin vuoksi ehdottivat kompanian päälliköt, että valittaisiin rintaman komentaja, jota kaikkien on toteltava ja joka saa itse valita itselleen pari apulaista. Monien estelyjen ja kieltäytymisien jälkeen valittiin siihen puoliväkisin allekirjoittanut. Selitykset, etten ole ikinä sodassa ollut enkä ymmärrä sodan johtamisesta mitään, eivät auttaneet. Päätös lyötiin pöytään ja niin olin rintaman ja siellä olevien 1300 miehen komentaja. Jokainen arvaa sanomattakin sen sodan käynnin, jota kaikkea sotilasopetusta vailla oleva johtaa, mutta lukian huviksi siitäkin jokunen sana. Ensiksi nimitin itselleni kaksi apulaista, ne, jotka olin havainnut rohkeimmiksi. Toisen määräsin oikealle ja toisen vasemmalle siivelle rintama, kun oli 17 kilometriä pitkä. Itse otin keskustan. Tykkimiesten, ratsumiesten, kuularuiskujen ja tiedustelijain päälliköt nimitin niin ikään. Huomasin jo heti alussa, ettei Turun ratsuilla ollut mitään virkaa. Aamulla lähtivät he täyttä laukkaa ajamaan ja illalla tulivat samalla tavalla hevoset vahtoisina takaisin mitään tietämättä. Sain kuulla, että he viettivät päiviään torpissa kahvia juoden ja korttia pelaten, jonka vuoksi soitin viialaan, että ottavat ratsunsa pois. Jätin heistä 50 miehestä, vain yhden, joka näytti olevan tunnollinen toveri. Tiedustelijoille tein samoin erotin useimmat ja annoin heidät kotipuolensa kartiin, he, kun olivat aina lomaa pyytämässä, vaikka rintamallakaan eivät olleet mitään tehneet. Punaisten päälliköt näyttävät täällä yleensäkin olleen vain tavallisia miehiä, niinpä Jaakkola mainitsee putkityömies Ville Vainion toimineen Lempäälän siiven joukkojen päällikkönä. Oli luonnollista, että taktiikka pyrki olemaan niissä olosuhteissa hieman kankeanlaista. Mutta yrittelijäisyys oli kieltämättä tunnustuksen arvoinen. Oli vahva aikomus mennä vielä Tampereelle, mutta menemättä se jäi, Jaakkola huomauttaa lopuksi. Kiihkeästi odottivat Tampereelle sulkeutuneet punaiset pelastusta etelästä päin. Kansan lehdessä maaliskuun 30. päivänä julkaistu päiväkäsky Tampereen varusväelle ja siviiliasukkaille päättyi sanoihin, meillä on vielä voimaa, kuulia ja ruokaa. Meitä avustavien joukkojen kanuunien suista jo tuli näkyy. Voitto on oleva meidän. Vimmatusti kiihottajat yrittivät loppuun asti saada miehiä taistelemaan puolestaan. Provokatioksi leimattiin valkoisen armeijan ylipäällikön julistus, jota heitettiin kaupunkiin lentokoneesta. Tässä julistuksessa sanottiin, vastustus on toivoton. Nostakaa valkoinen lippu ja antautukaa. Kylliksi on jo kansalaisverta vuodatettu. Me emme tapa niin kuin punaiset vankejamme. Lähettäkää edustajanne valkoisen lipun kanssa. Mutta punaisten johtajat uskottelivat joukoilleen, että lahtarit, jotka olivat petoja ihmishahmossa, yrittivät pettää Tampereen puolustajia päästäkseen helpommin työväestöä teurastamaan. Kuva 89 Tamperetta kohti, kuva 90 Ylipäällikkö, kuva 91 Verkatehdas, kuva 92 Neuvottelijat. Edellä mainitussa Kansanlehden numerossa oli myös seuraavat uutiskukkaset. Olemme saaneet tietää, että Lahtarien rintamalla on useampia kiinalaisia. He ovat asetetut hyökkäysjoukkoihin ja useimmat lienevät kaatuneet viime päivien taisteluissa. Myöskin täällä sokaisevat lahtarit alkoholihuumauksella sotivia joukkojaan saaden siten usein esimerkiksi hyökkäykset mielettömän raivokkaiksi. Punaisiin joukkoihin tällaisetkin valheet näyttävät menneen täydestä. Pitkälti ei ollut kuitenkaan enää Tampereen punaisen vallan kukistumiseen. Tämän tunsivat kaupungin valkoiset asukkaat jotka olivat viime päivinä saattaneet seurata taistelun jyrinän lähestymistä kaikilta tahoilta. Tampereen valtaus. Huhtikuun kolmantena samana päivänä, jolloin saksalainen Itämeren divisioona aloitti maihin nousunsa hangossa, alkoi Tampereen ratkaisutaistelu. Ylipäällikkö oli yrittänyt kaikin keinoin saada Tampereelle saarretut kapinalliset vakuutetuksi vastarinnan toivottomuudesta. Hän oli useaan kertaan kehoittanut heitä antautumaan turhan verenvuodatuksen ja omaisuuden tuhoutumisen välttämiseksi, mutta kehoitukset olivat kaikuneet kuuroille korville, väkivaltainen ratkaisu oli edessä. Joukkojen oli kuitenkin ensiksi saatava lepoa. Kurjin varustein suoritettu talvisotaretki, tavattoman rasittavat marssit ja puutteellisesti koulutetun joukon hermoja ankarasti kuluttaneet taistelut olivat painaneet monen joukkoosaston kunnon siksi matalalle, ettei vaikeaa hyökkäystä voitu ajatellakaan ilman muutaman päivän täydellistä lepoa ja uudelleenjärjestelyä. Hyökkäystä varten oli suoritettava tiedustelua ja vakoilua vihollisen ryhmityksen selvittämiseksi. Saatujen tietojen perusteella oli hyökkäyskohdat valittava ja joukot ryhmitettävä. Tykistön ja jalkaväen yhteistoiminta, viestiyhteydet samoin kuin ampumatarvehuolto taas edellyttivät huolellista järjestelyä. Hämeen ryhmän esikunnassa ryhdyttiinkin tarmokkaasti suorittamaan kaikkia hyökkäysvalmisteluihin liittyviä tehtäviä. Ylipäällikkö oli näet jo 28. päivänä määrännyt Everstian vetserin, siihen asti sen Hämeen ryhmän komentajan, kaikkien varsinaisella hyökkäysrintamalla olevien joukkojen johtajaksi. Hyökkäys Tamperetta vastaan oli suoritettavissa vain itäpuolelta, Länsipuolella olevien satakunnan ryhmän voimien tehtävän täytyi rajoittua vihollisen ulosmurtautumisen ehkäisemiseen, sillä Epilän ja Pispalan lujasti varustetut asemat olivat liian vahvat, jotta hyökkäyksellä olisi ollut onnistumisen mahdollisuuksia. Suunnitelman mukainen tykistövalmistelu alkoi jo 30. päivän aamuna ja suuntautui vihollisen tärkeimpiin asemiin. Seuraavina päivinä tykistö tuli jatkui, kaupungissa syttyi lukuisia tulipaloja. Punaisten tykistö vastasi saamatta kuitenkaan aikaan mainittavia vaurioita. Valkoiset suorittivat tarmokkaasti tiedustelua vähitellen saatiin suurin piirtein oikea käsitys vihollisen asemista ja voimien ryhmityksestä, ja samalla hyökkäyssuunnitelma kiteytyi. Hyökkäysalue jaeltiin kolmeen lohkoon. A-lohko, Jääkärimajurial Majurial Malmberg, ulottui Lapinniemestä Tampereen takahuhdin maantiehen, B-lohko, Eversti E. Ausfeld, mainitusta maantiestä Iidesjärven vesistöön ja C-lohko, Eversti G. Grafström, Iidesjärvestä Pyhäjärveen. Lopullista hyökkäyssuunnitelmaa lukkoon lyötäessä otettiin huomioon eräät Eversti Ausfeldin tekemät ehdotukset. Hänen mielestään olisi edullisinta suorittaa yllättävä hyökkäys siten, että jo heti alussa vahvoin suljetuin joukoin päästäisiin keskikaupungille, ennen kuin vihollinen ehtisi räjähdyttää kosken yli johtavia siltoja. Etumaiset osat muodostaisivat pohjoisesta etelään kulkevan leveän esplanadin varrelle puolustuslinjan länttä kohti, sillä aikaa kuin puhdistus jatkuisi itäisissä kaupungin osissa. Huhtikuun toisena päivänä annetun lopullisen hyökkäyskäskyn mukaan piti majuri Malmbergin joukkojen tunkeutua koillissuunnasta kaupunkiin ja puhdistaa kosken itäpuolella olevan alueen pohjoispuoli, eteläisenä rajana olivat Puolimatkan katu ja Hämeenkatu. katu. Eversti Ausfeldin joukkojen oli hyökättävä kaupunkiin sen kakkoiskulmasta ja puhdistettava Esplanadin itäpuolella oleva alue lukuun ottamatta majuri Malmbergille määrättyä aluetta. Eversti Grafströmin joukkojen ensimmäisenä tavoitteena oli Ratinan niemi. Kuva 93. Lauri Malmberg. Lopullinen tykistövalmistelu oli määrätty alkavaksi huhtikuun kolmantena päivänä kello 02.30 aamulla. Jalkaväkihyökkäyksen oli määrä alkaa puolta tuntia myöhemmin. Kunkin lohkon päällikkö laati oman yksityiskohtaisen hyökkäyssuunnitelmansa, mihin kaikki upseerit saivat tarkoin tutustua. Kaikki valmistelut suoritettiin niin huolellisesti kuin niissä olosuhteissa yleensä oli mahdollista. Ylipäällikkö siirtyi lähimpine apulaisineen vehmaisiin seuratakseen sieltä käsin hyökkäyksen kulkua. Päätäistelu oli alkamassa. Pystyisikö Suomen valkoinen armeija saavuttamaan omin voimin vapaussodan ratkaisevan voiton? Ylipäällikkö oli tästä vakuuttunut, hän luotti joukkoihinsa, rauhallisena hän odotti ratkaisun hetkeä. Kello puoli kolme aamulla alkoi 26 tykillä suoritettu tykistövalmistelu, jonka kiihkeys ylitti kaiken siihen mennessä vapaussodassa koetun. Hyökkäysjoukot odottivat lähtöasemissaan valmiina ryntäämään eteenpäin. Täsmälleen kello kolme vaikeni hyökkäystykistö kertoo eräs Tampereen taistelujen kuvaaja ja viimeisen laukauksen äänen vielä kaikuessa kohosi kalevan kankaalta raketti, merkki rynnäkön alkamiseen. Nyt saattoi selvästi kuulla jalkaväen ammunnan ja konekiväärien voimakkaan räiskinän yhä vielä harvakseen jatkuvan tykistöammunnan keskeltä, joka ammunta kuului vihollisen kanuunista taikka niistä pattereista, jotka nyt suuntasivat tulensa pyynikkiä kohti. Mutta äkkiä kaikuivat aina vehmaisiin asti hyökkääjien hurraahuudot. Jalkaväen rynnäkkö oli alkanut. Kuva 94 Gunnar Melin Malmbergin hyökkäys pääsi alusta alkaen hyvään vauhtiin, kortteli korttelilta vallattiin vimmatusti taistellen Kyttälän ja Tammelan pohjoisosat. Ausfeldin ja Grafströmin hyökkäysryhmien yllätysyritys sen sijaan epäonnistui muutaman odottamattoman seikan vaikutuksesta. Hyökkäys kaupungin kaakkoisosassa pysähtyi ennen pitkää ja lisäksi varsin epäedullisiin asemiin, joissa tappiot kasvoivat suuriksi. Vain yksi komppania jatkoi muista välittämättä hyökkäystä. Jääkärikapteeni Gunnar Melinin johtama komppania, joka kuului kuudenteen jääkäripataljoonaan, oli toiminut Ausfeldin hyökkäysryhmän kärkikomppaniana. Heti kun sovittu merkki oli ammuttu valopistoolilla, oli Melinin komppania alkanut rientää juosten kaupunkiin. Edessä juoksi komppanian päällikkö, ja häntä seurasi lähinnä kahdeksan käsikranaateilla, kirveillä ja hakuilla varustettua miestä. Tätä kärkeä seurasivat kaikki kolme joukkuetta, joiden edessä ja sivuilla jääkärialipäällystö valvoi joukon koossa pysymistä. Viimeisenä seurasi jääkäriluutnanttisten Holmin johtama jälkijoukko. Rynnäkkö sujuu reippaasti, vaikka joku vähän väliä kaatuu rivistä, muun muassa jääkäriluutnantti Harry von Essen. Komppania pääsee suuritta tappioita muutamien vaarallisten viholliskonekiväärien ohi, jokin vihollisryhmä vaimennetaan käsikranaateilla ja taas eteenpäin. Pataljoonan pääjoukko jää jälkeen, pian siitä ei enää ole tietoa, mutta komppania Melin jatkaa. Se on saanut käskyn ylittää kosken verkatehtaalta kattohuopatehtaalle johtavaa porrasta, niin sanottua neulapatoa pitkin, jatkaa sen jälkeen läntiselle kadulle – kääntyä sitä pitkin pohjoiseen päin ja vallata punaisten miehittämän Näsilinnan, joka sijaitsee lähellä Näsijärven rantaa kaupungin pohjoispuolella. Konekiväärit jäävät jälkeen nopeassa vauhdissa, mutta niitä ei ehditä jäädä odottamaan, nopeasti vain eteenpäin. Komppania ylittää porrasta myöten kosken. Punaiset puuhaavat lähellä kenttäkanuunaa ja konekivääriä ampumakuntoon, mutta jääkärit tekevät muutamalla hyvin tähdätyllä laukauksella kummankin miehistön vaarattomaksi. Pian ollaan onnellisesti Kosken länsipuolella, komppania on nyt keskellä Tamperetta. Älkää saatanat peräytykö, huutaa joku punakaartilaispäällikkö nähdessään komppanian juoksevan, luulee punaiseksi, asemilta pakenevaksi joukoksi. Pian komppania painaa läntistä katua pitkin suoraan näsilinnaa kohti, Silloin tällöin varsinkin kadunkulmauksissa tulee vastaan punaisia osastoja, käydään pistintaistelua, käsikranaatit räjähtelevät. Jääkärit juoksevat sivuilla pitäen kompaniaa koossa. Silloin tällöin kuuluu huuto, "Melin, melin, tuolla punikkeja, tai älä perhana ammu, se on melin." Vihdoin saavutetaan Näsilinna, joka vallataan lyhyen, mutta verisen käsikähmän jälkeen. Komppanian päällikkö kiipeää rakennuksen katolle ja koettaa saada yleissilmäyksen tilanteesta. Hän toteaa tällöin, että taistelua käydään vielä Kosken itäpuolella. Komppania on siis täydellisesti eristettynä ja samassa punaiset avaavat kaikilta tahoilta tulen. Piiritystaistelu alkaa komppanian puolustaessa koko kolmas päivän uliasti linnaansa ja sitoessa melkoisia punaisia voimia. Taistelu oli sillä välin jatkunut kiivaana kosken itäpuolella. Malmbergin joukkojen saavuttama menestys auttoi puolen päivän aikaan muita eteenpäin, niin että koko kosken itäpuolella oleva kaupungin osa oli joutunut yöhön mennessä hyökkäjän haltuun. Päivän taistelujen tulos ei ollut odotusten mukainen, mutta joka tapauksessa erittäin huomattava. Seuraavana päivänä menestystä oli laajennettava. Mutta Melin oli komppanioineen vielä illan hämärtyessä näsilinnassa. Tilanne alkoi muodostua epätoivoiseksi. Ampumatarpeet olivat lopussa, mistä johtuen muun muassa ainoa konekivääri oli poissa toiminnasta, ruokaa ei ollut, ei myöskään vettä. Miehet olivat niin uuvuksissa, että silloin tällöin nukahtivat paikoilleen kivääri kädessä. Muista valkoisista joukoista ei ollut tietoa taistelun kuultiin yhä riehuvan kiivaana kosken itäpuolella. Kuva 95 kartta Melinin retki. Pelastaakseen komppaniansa tuholta kapteeni Melin päätti murtautua yöllä omien joukkojen luo lyhyintä tietä rautatiesillan yli. Pimeän tullen alkoi ulos murtautuminen. Peloton komppanian päällikkö juoksi taas edessä, komppania seurasi rivistössä yllättäen suoritettu yritys onnistui, reippaasti murtauduttiin punaisten linjojen läpi ja päästiin onnellisesti omien luo. Komppania oli tietenkin kärsinyt tämän ainoalaatuisen retkensä aikana sangen raskaita tappioita. 34 miestä oli kaatunut ja 50 haavoittunut. Melinin komppanian retki on vapaussodan loistavimpia urotöitä, mutta sillä oli myöskin Tampereen taistelun yleistilanteen kannalta sangen huomattava merkitys. Se aiheutti punaisten puolella suurta hämminkiä ja sitoi koko kolmannen päivän ajan melkoisia vihollisvoimia. Tämä helpotti välillisesti päävoimien toimintaa. Mutta välittömästikin tuettiin Näsilinnasta käsin kosken itäpuolella hyökkääviä valkoisia joukkoja antamalla tulta punaisten puolustusjoukkojen selkään. Melin oli siis poikineen saapunut jo takaisin kosken itäpuolelle, kun Everstien Ausfeldin ja Grafströmin johtamat joukot aloittivat neljännen päivän aamuna hyökkäyksensä tykistön tukiessa. Tämä hyökkäys oli sangenvaarallinen myöskin siitä syystä, että punaiset olivat järjestäneet sillat räjähdyttämisvalmiiksi, eikä kaikkia räjähdyspanoksiin johtavia sähkölankoja ollut saatu katkaistuiksi. Eversti Ausfeldin hyökkäysryhmä ryntäsi kaupungin pohjoisosassa kosken yli johtavaa rautatiesiltaa pitkin, ensimmäisenä tavoitteenaan Näsilinna. Linnasta oli tarkoitus saada pohjoissivustan tukikohta hyökkäyksen jatkuessa etelään päin. Ausfeldin joukot alkavat kello yhdeksän juosta sillan yli, etumaisena jääkärikapteeni E. B. Skaumanin komentama eteläpohjanmaan pohjanmaan jääkäripataljoona. Räjähdyspanosten sähköjohdot saadaan katkaistuiksi, rynnäkkö jatkuu punaisten konekivääritulessa, mies toisensa jälkeen kaatuu riveistä, mutta hyökkäyksen vauhti pysyy yhä samana. Jääkärikapteeni J.A. Mäkiniemen johtama kärkikomppania valtaa reippain ottein näsilinnan, mistä hyökkäjiin on suuntautunut tuhoisa konekivärituli. Joukot valmistautuvat suunnitelman mukaisesti jatkamaan hyökkäystä etelään päin, mutta silloin porhaltaa näsilinnan ohi kulkevaa porin rataa pitkin paikalle panssarijuna levittäen tykeillään ja konekivääreillään kuolemaa valkoisten keskuuteen. Tilanne muodostuu äärimmäisen tukalaksi, osa joukkoja joutuu jo sekasorron valtaan, mutta vihdoin panssarijuna perääntyy ja pian sen jälkeen valkoisen patterin täysosuma tekee sen vaarattomaksi. Hyökkäys jatkuu, veriset katutaistelut alkavat. Näiden taistelujen aikana joutui eräs osasto, pääasiassa kauhajokellaisia, rohkeasti edetessään erilleen muista joukoista. Monien seikkailujen jälkeen punaisten saartama osasto ryhtyi puolustautumaan erässä kivitalossa, Kuninkaan katu 24, ja torjui kokonaisen vuorokauden ajan ylivoimaisen vihollisen kaikki hyökkäykset. Kauhajoen pojat pitivät puoliaan kunnes apua tuli seuraavana päivänä, mutta 19 urhoa oli kaatunut ja useita kymmeniä haavoittunut. Eversti Grafströmin joukot olivat ylittäneet Kosken sen eteläpäässä, samaa verkatehtaalta kattohuopatehtaalle johtavaa porrasta myöten, jota Melinin komppania oli käyttänyt kolmannen päivän aamuna. Mutta Kosken ylittäminen ei sujunut täällä yhtä mutkattomasti kuin Ausfeldin joukoilta. Ennen yrityksen aloittamista oli täytynyt saada selvyys siitä, oliko Kosken länsipuolella sijaitseva kattohuopatehdas punaisten miehittämä vai ei. Ensin mainitussa tapauksessa ei rynnäkkö kapeata porrasta myöten ollut ajateltavissakaan. On lähetettävä tiedustelijoita porrasta myöten Kosken länsirannalle. Samalla on mahdolliset sytytysjohdot katkaistava, sillä on todennäköistä, että porras on räjähdyttämisvalmis. Pohjoishämeen hämeen rykmentin kolmannen pataljoonan komentaja Majuri A. Vinge antaa ylioppilas Eero Borgille käskyn valita pari mistä ja suorittaa tehtävä. Mutta kun Borg huomaa, ettei kukaan miehistä ole erityisen halukas lähtemään tälle retkelle, joka näyttää varmasti johtavan kuolemaan, hän päättää suorittaa sen yksin ja lähtee juoksemaan porrasta pitkin. Kuolema vaanii joka askelella. Mutta mies näyttää onnistuvan saavuttaa jo itärannan. Silloin vihollinen avaa tulen, käsikranaatti räjähtää jossakin sankarin lähellä, hän tuupertuu maahan, teittyy savuun ja häviää vastarannalla olevien toveriensa näköpiiristä. Kattohuopatehdas näyttää siis olevan punaisten miehittämä, pataljoonan komentaja ei katso voivansa antaa hyökkäyskäskyä. Minuutit, tunnit kuluvat, luoteissuunnasta kuuluu kiivasta tulitaistelua, Ausfeldin joukot ryntäävät jo kosken länsipuolella. Vihdoin alkaa vastarannalta kattohuopatehtaan luota näkyä huiskutusta, Eero Borg antaa sovitun merkin siitä, että tie on selvä. Hän on kuin ihmeen ansiosta säilynyt pahemmitta vaurioitta, maannut jonkin aikaa tainnoksissa ja toivuttuaan todennut, ettei lähistöllä ole punaisia. Nyt alkaa hyökkäys porrasta pitkin, Hämeen sillan suunnasta tuleva konekiväärisuihku tervehtii samassa hyökkääjää. Tykistö ja granaatin heittäjät yhtyvät leikkiin, siellä täällä kaatuu mies ja häviää alhaalla kohisevaan koskeen. Mutta hyökkäysryhmä pääsee yli ja pian jatkuu hyökkäys täälläkin kosken länsipuolella. Ankarasti taisteltiin neljäntenä päivänä kosken ja esplanadin välisellä alueella, vimmatusti puolustautui kapinallisten joukko epätoivoisessa tilanteessa. Monessa talossa taisteltiin kellareista ullakkoon asti, jokainen askel vaati uhreja. Iltaan mennessä oli tavoitteeksi määrätty esplanadi saavutettu vain kaupungin pohjois- ja eteläosissa. Keskellä oli punaisilla vielä hallussaan muun muassa kaupungintalo, jonka puolustajista villiintyneet naiskaartilaiset taistelivat erityisen rohkeasti. Näiden taistelujen aikana oli jääkärimajuri Malmbergin hyökkäysryhmä jatkanut kosken itäpuolella kaupungin koillisosan puhdistamista. Kaupungin länsirintamalla taistelevat satakunnan ryhmän voimat olivat sillä välin tehtävänsä mukaisesti pyrkineet ensisijassa sitomaan punaisia voimia ja tykistöllään tukemaan muiden joukkojen taistelua. Taistelu läheni ratkaisuaan, yksi verinen päivä oli enää jäljellä kuva 96 Tampere, kuva 97 haavoittuneita, kuva 98 kaatuneita, kuva 99 vankeja, kuva 100 haupitsi, kuva 101 konekivääriasema, kuva 102 Lempäälä, kuva 103 Marssi, kuva 104 kaatuneita, kuva 105 Savon puolustajia Punaiset olivat taistelleet huhtikuun neljännestä päivästä lähtien ilman minkäänlaista johtoa. Esikunta oli paennut kaupungin länsipuolelle, Pispalaan, ja sinne virtasi vähitellen myöskin joukkojen pääosa. Eräs silminnäkijä kertoo. Kun Tampere pala palalta vallattiin sitkeiden taisteluiden perästä, pakkautuivat sieltä punakaartilaiset Pispalaan. Huhtikuun neljäntenä päivänä niitä tuli tulvimalla. Pispalassa anastettiin kaikki asunnot, ryöstettiin ja hävitettiin. Koko maantie Tampereelta lähelle epilää oli täynnä hevosia, rekiä, karjaa, väkeä ja kaikenlaista tavaraa. Huutoa ja kirousta oli ilma täynnä. Nähtävästi pidettiin jo kaikki menetettynä, sillä Pispalassa pantiin toimeen yleinen kommuuni. Maantiellä jaettiin viljaa, voita, kahvia, sardiineja, ryöstösaalista sekä väkijuomia, joita sai ilman maksua, kuka vain halusi tulla ottamaan, sekä sotilaat että siviiliväki. Viljasäkit vedettiin puukolla halki. Viljaa, kahvia ynnä muuta kannettiin kaikenlaisilla astioilla, kuten esiliinoissa, leikissä, pusseissa, huiveissa ja mitä kukin käsiinsä sai. Suuret määrät viljaa sotkettiin maantielle kuraan, josta nälkiintyneet hevoset söivät sitä niin ahneesti, että monet pakahtuivat kuoliaksi. Voita ajettiin kourin dritteleistä ämpäreihin ja muihin astioihin. Santalahden pysäkillä jaettiin kaksi vaunulastia Pirkkalan elintarvelautakunnan viljaa, joka oli siirretty sinne Epilän myllystä, samoin jaettiin siellä Tampereelta tuotua tavaraa ja ryöstösaalista myöskin väkijuomia sai kuka halusi, siksi oli juopuneita ja mellastajia kaikkialla. Rukoushuoneella rikottiin mellastaessa koko rukoushuoneyhdistyksen kahvilakalusto. Mitä ei jaksettu juoda, se hävitettiin, huomista päivää ei enää ajateltu. Pispalan juoksuhaudasta löydettiin suuret röykkiöt rikottuja bolsipulloja, joita ei enää oltu ehditty tai jaksettu tyhjentää koko seutu löyhkäsi väkijuomille. Panssarijuna räjähdytettiin Lielahden vaihteissa ja suuret röykkiöt kivääreitä poltettiin, toiset lyötiin rikki tai piilotettiin. Johtajat joko antautuivat mielettömiin huristeluihin tai valmistautuivat salassa pakenemaan. Viimeksi mainittuihin kuuluivat Ali Aaltonen, K. M. Erä ja Arne Orjatsalo, jotka viidentenä päivänä sitten toteuttivatkin suunnitelmansa. Mukanaan noin 300 miestä, etupäässä päälliköitä ja venäläisiä, he pääsivät hämärän ja sumun suojassa pujahtamaan Santalahdesta Näsijärven yli Ylöjärvelle, mistä jatkoivat Hämeenkyrön kautta Vesilahdelle. Matkan varrella toimeenpantiin lukuisia tihutöitä, ryöstöjä ja murhia. Saatettuaan joukkonsa epätoivoiseen asemaan johtajaroistot eivät välittäneet muusta kuin omasta pelastuksestaan. Törkeästi he rikkoivat johtajavelvollisuuksien peruslakeja vastaan. Valkoiset jatkoivat viidentenä päivänä rauhallisesti ja järjestelmällisesti kaupungin länsiosan valtaamista. Mainittavan sitkeää vastarintaa tehtiin enää vain kauppatorin varrella olevassa kaupungintalossa, mitä pääasiassa venäläiset ja naiskaartilaiset puolustivat. Mutta iltapäivällä tämä viimeinenkin tukikohta joutui verisen taistelun jälkeen hyökkäjän haltuun. Yleensä punaiset antautuivat joukoittain. Niinpä jääkärivääpeli Haktsellin johtama 15 miehen suuruinen osasto kolmannesta jääkäripataljoonasta otti vangiksi tuhat kapinallista. Kello puoli yhdeksän aikaan illalla saapui valkoisten puolelle kolme punaisten lähettämää edustajaa neuvottelemaan antautumisesta heille jätettiin seuraava Eversti Ausfeldin allekirjoittama kirjelmä. Antautumishaluisten punaisten tulee ase kädessä ja varustettuina valkoisilla lipuilla marssia Aleksanterin kirkon ja puistokadun väliselle alueelle. Aseet luovutetaan jo Hämeen kadulla, miehet kulkevat sitten Esplanadin ja kirkon väliselle istutuksilla varustetulle alueelle. Tämä tapahtuu kello kuusi ja seitsemän välillä aamulla kello 12 keskiyöllä kello kuuteen aamulla eivät hallituksen joukot tunkeudu punaisten miehittämiin kaupungin osiin. Agitaattorit, johtajat ja aseistetut venäläiset ammutaan, toisten asiaa tulkii tuomioistuin. Eversti Ausfeld. Kun punaiset eivät kuitenkaan osoittaneet halua täyttää näitä ehtoja, aloitettiin eteneminen kuudentena päivänä kello yhdeksät ajoissa. Tällöin kapinalliset näkivät parhaaksi suostua antautumisehtoihin, pyynikin näkötorniin kohosi valkoinen vaate. Punaiset alkoivat kokoontua antautuakseen vangeiksi. Aseet heitettiin, punaiset merkit revittiin pois. Pohjoismaiden sotahistorian suurin taistelu oli päättynyt. 25 000 miehinen armeija oli saatettu taistelukyvyttömyyden tilaan, lähes 2000 punaista oli kaatunut ja noin 11 000 joutunut vangiksi. Valkoisten materiaalisa alis käsitti 30 tykkiä ja 70 konekivääriä. Valkoisia oli kaatunut noin 600, haavoittuneiden lukumäärä nousi kummallakin puolen tuhansiin. Suomen vapaussodan ratkaiseva voitto oli saavutettu. Vihollisen vahvin armeija oli saatettu taistelukyvyttömyyden tilaan, sen vahva tukikohta, Tampere, valkoisten hallussa. Tampereen taistelut olivat muodostuneet valkoisen armeijan suureksi tulikokeeksi, se oli suoriutunut kunniakkaasti mitä suurimpia vaatimuksia asettavasta hyökkäysliikkeestä, hyökäten se oli murtanut vihollisen vastarinnan. Suomen valkoinen armeija oli osoittanut vakuuttavasti, että ylipäällikön luottamus oli ollut oikeutettu. Epäilijät ja onnettomuuksien ennustajat olivat joutuneet häpeään. Tampere oli muodostunut täten myöskin ylipäällikön koetuskiveksi. Hän oli osoittanut hallitsevansa taidon vaatia mahdottomuuksia saavuttaakseen mahdollisuuksien rajoissa olevan, ja sytyttävällä tarmolla hän oli pakottanut raskaan, puutteellisen ja liitoksissaan natisevan koneiston työskentelemään niin kuin hän tahtoi. Valkoinen armeija oli tullut suuren hyökkäysliikkeen ja ratkaisutaistelun aikana tuntemaan johdossaan olevan voimakkaan tahdon. Se tiesi nyt toimivansa suuren johtajan alaisena. Voiton varmana se ryhtyi valmistautumaan toiseen suureen iskuunsa. Savon ja Karjalan puolustustaistelujen voitokas loppuvaihe. Katsaus sotatoimiin Savossa maaliskuun puolivälistä huhtikuun alkuun. Maaliskuun 15. ja 20. päivän välinen aika oli suhteellisen rauhallista sekä Savossa että Karjalassa, mutta 20. päivän paikkeilla punaiset jälleen ryhtyivät aktiiviseen toimintaan keskimmäisellä ja itäisellä rintaman osalla keventääkseen pahassa puristuksessa olevaa pohjoisarmeijaansa. Saran rintamalla oli tilanne maaliskuun 16. 20. päivänä seuraava. Lusin rintamaosan voimat, noin 750 miestä, oli Eversti G. London saanut komentoonsa. Keskellä rautatien varrella oli kapteenia Lundahlin komennossa noin 950 miestä ja Suomenniemen seuduilla olevaa noin 600 miehen vahvuista vasenta siipeä johti von Zedwitz. Maaliskuun 17. päivänä ylipäällikkö asetti kenraalimajuri E. Löfströmin käytettäväksi kaikki Savon alueella muodostetut suojeluskuntajoukot, joten Savon ryhmän rintamajoukkojen vahvuus lisääntyi melkoisesti kuun loppupuolella. Maaliskuun 20. päivänä punaiset kävivät hyökkäykseen Savon rintamalla. Vaikka heillä oli kaikissa kohdissa käytettävänään melkoinen ylivoima, he eivät saavuttaneet mitään mainittavaa tulosta. Hyökkäys suoritettiin varsin laimeasti. Huhtikuun alussa kenraalimajuri Löfström päätti ryhtyä ratkaisevaan hyökkäykseen. Käytettävissään olleista neljästä tuhannesta miehestä hän keskitti Mäntyharjun rintaman osalle noin 2200 ja pani viidentenä päivänä käyntiin hyökkäyksen, painopiste Västäräkin luona, kahdeksan kilometriä mouhusta itään, olevaa punaisten keskiryhmän oikeata siipeä vastaan. Yllätysyritys epäonnistui. Punaiset saivat ajoissa tiedon hyökkäysaikeista ja välttivät ratkaisun. Valkoisilla oli kuitenkin siitä lähtien vastustajastaan yliote. Punaiset eivät yrittäneet enää aktiivista toimintaa. Savon ryhmä oli suorittanut kunniakkaasti tehtävänsä, se oli estänyt vihollisen tunkeutumisen pohjoista kohti ja sitonut melkoisia punaisia voimia, joiden siirtäminen muille rintamille, nimenomaan Tampereelle oli siten ehkäisty. Ryhmän komentaja, kenraalimajuri Löfström, nimitettiin huhtikuun seitsemäntenä päivänä itäarmeijan komentajaksi. Raudun ratkaisutaistelu. Sen jälkeen kuin purraryssien vaaralliset hyökkäykset olivat päättyneet maaliskuun 12. päivänä Ahvolassa ja Valkijärvellä viimeiseen turhaan voimainponnistukseen, oli Karjalan rintamalla suhteellisen rauhallista maaliskuun 20. päivään asti. Karjalan ryhmän komentaja käytti tämän rauhallisen kauden joukkojensa vahvuuden huomattavaan lisäämiseen asevelvollisuuden pohjalla sekä niiden uudelleenjärjestelyyn. Huhtikuuhun mennessä oli ryhmän vahvuus kohonnut 7000 mieheen, joista oli muodostettu kolme rykmenttiä. Kolmannen Karjalan rykmentin komentaja jääkärimajuri A. Stolberry lohko ulottui Saimaasta jääsken pitäjän Lottolan kylään, toisen Karjalan rykmentin, komentaja ratsumestari O. Kuula, lohko Lottolasta Heinjoelle, ja ensimmäisen Karjalan rykmentin, komentaja ratsumestari G. Elfenren, lohko Heinjoelta Laatokkaan. Vihollisen ylivoima ei ollut enää huomattava, ja lisäksi valkoiset olivat varustustöiden avulla lisänneet melkoisesti puolustuksensa voimaa. Erityisesti oli keskilohkolla esteiden vahvistamia yhtenäisiä puolustusasemia. Punaryssät eivät enää yrittäneetkään hyökkäystä Andrean suuntaan, vaan sijoittivat toimintansa painopisteen siiville. Joutsenon rintaman osalla jääkärimajuri Stolberg teki tyhjäksi vihollisen aikeet riistäen siltä aktiivisen toiminnan avulla aloitteen. Taistelujen polttopiste tuli kuitenkin olemaan raudussa. Hyvin järjestetyn vakoilutoiminnan avulla oli maaliskuun 20. päivän vaiheella saatu varmoja tietoja siitä, että Pietarissa puhattiin uutta suurta hyökkäystä Kiviniemen suuntaan. Venäläiset antoivat varsin suuren merkityksen raudun taisteluille. Todettuaan ylävuoksen valkoisen rintaman murtamisen mahdottomaksi, he olivat siirtäneet toiminnan painopisteen itäsiivelle, rautuun. Kiviniemen kautta oli tarkoitus iskeä valkoisten sivustaan ja selkään. Pietarin piirin ja pohjoisen rintaman ylipäällikkö kenraali Jeremejev sekä yleisesikunnan päällikkö kenraali Patapov Molemmat tsaarin armeijan kenraaleja kävivät raudussa tutustumassa tilanteeseen. Molemmat toveri, kenraalit samoin kuin heidän esikuntaukseerinsäkin olivat sitä mieltä, ettei raudun valkoisen rintaman murtaminen tulisi suuria ponnistuksia vaatimaan. Hyökkäyksen piti alkaa yllättäen maaliskuun 26. päivänä. Puolustaja oli murskattava yhdellä iskulla. Hyökkäysvalmisteluihin ryhdyttiin maaliskuun loppupuolella. Yleisesikuntaupseerit olivat vilkkaassa toiminnassa, joukoilla, sotatarpeilla ja muonalla kuormattuja junia kulki lakkaamatta Pietarista rautuun. Uhkaavan lähellä pääkaupunkia sijaitsevan valkoisen rintaman murtaminen näytti tärkeältä myöskin Bolseviikkihallituksen arvovallan kannalta, raudussa saavutetulla lopullisella voitolla olisi ollut moraalisesti ja sisäpoliittisesti tavattoman suuri merkitys Venäjällä. Värvätessään vapaaehtoisia raudun rintamalle oli venäläisten sodanjohto muun muassa selittänyt, että suomalaisten porvarikonnien maat tullaan jakamaan punasotilaille sitä mukaan kuin tsuhnien maata saadaan vallatuksi. Maatahan ryssäparoille sitten Suomen puolella annettiinkin mutta kovin vähän miestä kohti. Valkoiset saivat, kuten jo mainittiin, ajoissa tiedon vihollisen aikeista. Uhka näytti niin suurelta, että ryhmän komentaja sai ylipäälliköltä luvan vetää voimiensa vasemman siiven hätätilassa vuoksen pohjoispuolelle. Mutta Laatokan ja Heinjoen välisellä lohkolla toimivan ensimmäisen Karjalan rykmentin komentaja ratsumestari Georg Elfenren oli rohkean aloitteen mies. Hän päätti ryhtyä itse hyökkäämään. Suunnitelma, jonka ryhmän komentaja hyväksyi, perustui Raudun ja Pietarin välisten yhteyksien katkaisemiseen rajan Venäjän puolella sekä vihollisen keskittymässä olevien päävoimien saartamiseen Raudun aseman alueelle. Kuva 106H Lindberg. Maaliskuun 25. päivän vastaisena yönä rohkea yritys pantiin alulle jääkäriluutnanttien Walter Astranin ja Henrik Lindbergin sekä jääkärivän J. E. Sainion johdossa lähetettiin kolme erillisosastoa Palkealan kylän kautta Venäjän puolelle. Aluksi oli onnea mukana, Sahajoen ja Viisjoen rautatiesillat sekä Lempaalan asema hävitettiin 25. ja 6. päivänä. Mutta Raasulin asemaa ei vähälukuinen hyökkäjä saanut haltuunsa ja muutenkin Onni lakkasi seuraamasta valkoisia maaliskuun 26. päivänä. Kuolemaa halveksiva johtaja, Henrik Lindberg, rynnisti Raasulin taistelun aikana liian hurjasti miestensä edellä, ryssien konekivääritulen tapaamana hän vaipui hangelle. Johtaja on pelastettava, arvelevat lähinnä olevat miehet, ja juoksevat eteenpäin kiivaassa luotiryöpyssä pääsevät hangella verissään makaavan luutnantin luo. Mutta sankari selittää rauhallisesti, että hänen kohtalonsa jo on ratkaistu, tiukasti hän käskee miehiä palaamaan ketjuun, pistoolissani on vielä muutamia luoteja vihollisen varalle ja viimeinen itseäni varten. Henrik Lindberg taisteli viimeisen taistelunsa, hangella maaten, veren punatessa lunta hänen allaan mahtoiko hän säästää itselleen viimeistä luotia, hänen alastomaksi ryöstetty ja silvottu ruumiinsa löydettiin myöhemmin Raasulin valtauksen jälkeen. Toinenkin rohkea, miestensä ihailema johtaja, jääkäriluutnantti Askan, tapasi maaliskuun 26. päivänä kohtalonsa. Raskain mielin joukot palasivat loistavasti suorittamaltaan retkellä joskaan tämä rohkea saarrostusyritys ei johtanut vihollisen yhteyksien pysyvään katkaisemiseen. Se kuitenkin aiheutti vihollisen puolella voimien hajoitusta ja suurta hermostumista. Sillä välin oli Elfenren pannut käyntiin päähyökkäyksen raudun aseman alueella olevia venäläisiä joukkoja vastaan. Ryssien parhaillaan keskittymässä olevat hyökkäysjoukot pakotettiin puolustuskannalle valkoisten puolikaaren muotoisesti asema-aluetta idän, pohjoisen ja lännen puolelta ympäröivät ketjut vedettiin yhä tiukemmalle, mutta venäläisten täydellinen saartaminen ja tuhoaminen ei näyttänyt käyvän mahdolliseksi omien voimien heikkouden takia. Vihollisen vahvuus oli noin 2000 miestä, niihin luettuna pienehkö määrä punaisia, tykkejä oli 15. Valkoisia oli noin 500 miestä ja näillä käytettävänään vain yksi pieni kanuuna. Kuva 107K50 OS. Ryssien saaminen Satimeen näytti kuitenkin niin houkuttelevalta, että olisi ollut suorastaan synti jättää yritys kesken. Lisäksi täytyi ottaa huomioon, että venäläiset tulisivat Saarnaan jatkuvasti vahvistuksia Pietarista, vaaka saattoi kallistua vihollisen puolelle ellei ratkaisua pian saataisi aikaan. Elfenren ryhtyi kiireesti hankkimaan apuvoimia, ja Karjalan ryhmän komentajan esityksestä ylipäällikkö antoikin käskyn sortavalassa muodostetun kahdeksannen jääkäripataljoonan siirtämisestä rautuun. Jääkärikapteeni K. L. Esin kornentama jääkäripataljoona saapui maaliskuun kolmantena ensimmäisenä päivänä vuoksen eteläpuolelle, Petäjärven asemalle. Pataljoonan tehtäväksi tuli sulkea maanselän kautta saartorengas eteläpuolelta. Rautuun saatiin myös erinäisistä harjoitusleireistä sekä Mälkölän rintaman osalta täydennysmiehistöä, niin että lopputaistelun alkaessa oli käytettävänä 1000-1200 miestä. Tykistöä saatiin niin ikään, muun muassa kaksi ajanmukaista raskasta haupitsia käsittävä patteri, päällikkönä saksalainen tykistöukseeri, Majuri K. Schlitkeutker. Jo ennen kuin kaikki vahvistukset olivat paikalla, ryhtyi ratsumestari Elfenren, ehkä hieman hätiköiden, hyökkäilemään maaliskuun kahtena viimeisenä päivänä ja huhtikuun ensimmäisenä. Hyökkäykset jäivät suurin piirtein tuloksettomiksi. Huhtikuun ensimmäisen päivän hyökkäyksessä sai kahdeksas jääkäripataljoona tulikasteensa, sen kunniakas osanotto raudun taisteluihin oli alkanut. Seuraavana yönä pataljoona valtasi raasulista rautuun matkaavan junan, saaden saaliiksi muun muassa viisi konekivääriä ja sata tykinammusta. Toisen päivän aamuna torjuttiin raasulista rautuun suunnatun vahvan venäläisen apujoukon hyökkäys. Tukalasta asemastaan huolimatta ryssät pysyivät suurin piirtein toimettomina huhtikuun ensimmäisinä päivinä. Perääntymisaikeita ei näyttänyt olevan. Ilmeisesti he luottivat lukumääräiseen ylivoimaansa, vahvaan tykistöönsä ja Pietarista odotettuun apuun. Tuho oli kuitenkin jo lähellä. Huhtikuun neljäntenä päivänä alkoi suomalaisten ratkaiseva hyökkäys. Kuva 108 kartta raudun taistelu. Hyökkäyksen taktillisessa suunnittelussa saattaa arvostelija huomata erinäisiä heikkouksia, joihin ei kuitenkaan ole syytä lähemmin puuttua tässä yhteydessä. Huomautettakoon vain siitä, että hyökkäys pantiin käyntiin liian myöhään, vasta kello viisi iltapäivällä. Sangen puutteellisen tykistövalmistelun jälkeen alkoi silloin sisukas rynnistys samankeskisesti kaikilta puolilta asema-aluetta kohti. Raudun taistelujen sankari, uljas jääkärivän rikki Veikko Läheniemi, oli taas mukana johtamassa poikiaan syvästi vihaamaansa ryssää vastaan. Hän poti paria viikkoa aikaisemmin saamaansa haavaa, mikä oli pakottanut hänet pysyttelemään jonkin aikaa poissa mielityöstään. Pahasti ontuen hän häiri joukkonsa edessä, mutta luonto oli entinen, eteenpäin vain. Pojat, annetaanpa nyt kerran ryssälle kunnon rapsaus. Kuolemaa halveksien karjalaiset ponnistivat yhä lähemmäksi vihollisen varustuksia. Tappiot kasvoivat tavattoman suuriksi. Vaikeimpaan koetukseen joutui kahdeksas jääkäripataljoona. Peloittavasti venäläisten tuli Harvensi sen rivejä. Jääkärikapteeniam Koskenalho ja jääkäriluutnantti Matti Hakkarainen kaatuivat, useimmat muut jääkäriukseerit ja aliukseerit haavoittuivat. Kuva 109 Valkijärvi, kuva 110 Rautu, kuva 111 Rautu, kuva 112 Rautu, kuva 113 Maaselkä, kuva 114 Tykistöä. Vihollisen vastarintaa ei saatu yöhön mennessä murretuksi, mutta venäläiset olivat joka tapauksessa todenneet tilanteensa toivottomuuden ja päättäneet perääntyä. Huhtikuun viidennen päivän aamuna he aloittivat läpimurtoyrityksensä. Ryssien etujoukko pääsi murtautumaan asema-alueen länsipuolitse heikon saartoketjun läpi, kiteeläisten ketju ei voinut kestää suurta ylivoimaa. Kun venäläisten etujoukko ja sitä seurannut tiheä rivistö olivat saapuneet Maanselän kylän luoteispuolella olevaan syvään, Aukeaan notkoon, noin puolentoista kilometrin päähän asemalta lounaaseen päin, se joutui tuliylätyksen alaiseksi. Maanselän kylässä oli ollut pieni joukko suomalaisia jääkäripataljoonan kuormastomiehiä, keittäjiä, käsityöläisiä, kirjureita ja lievästi haavoittuneita sekä joitakuita suojeluskuntasotilaita, jotka olivat kiiruhtaneet paikalle saatuaan tiedon ryssien perääntymisestä. Kaikkiaan suomalaisia lienee ollut maanselässä 50-75 miestä, mutta näillä oli käytettävänään kaksi konekivääriä ja kaksi kylmäveristä johtajaa jääkärivääpeli Erkki Kovera ja ratsuvääpeli Trautman. Nämä järjestivät pienen joukkonsa maanselän talon luo Raasuliin johtavan maantien länsipuolelle. Pian alkoivat konekiväärit kyntää vakoja venäläisten rivistöön. Heidän etujoukkonsa hyökkäsi useat kerrat suomalaisten pientä joukkoa vastaan, mutta se torjuttiin yhä uudestaan. Ryssät joutuivat pakokauhun valtaan ja koettivat hajanaisina osastoina kiertää surmaa syytävän aseman päästäkseen ehin nahoin takaisin isänmaahansa. Sillä välin oli kuitenkin ehditty lähettää apuvoimia paikalle, ja ryssien suurimmalta osalta katkesi kotimatka raudun kuoleman laaksoon. Taistelu päättyi valkoisten loistavaan voittoon. Venäläisiä oli kaatunut vähintään 400, vankeja otettiin lähes 700. Saaliina saatiin 15 tykkiä, 49 konekivääriä, 4 granaatinheittäjää, yli 2000 kivääriä ynnä muuta. Valkoistenkin tappiot olivat erittäin suuret, yksinomaan kahdeksas jääkäripataljoona oli menettänyt 104 kaatunutta, 156 haavoittunutta ja kahdeksan kadonnutta. Muut joukot menettivät yhteensä 120 kaatunutta ja 265 haavoittunutta. Ryssät varoivat lähettämästä tämän jälkeen joukkojaan rajan yli. He olivat saaneet verisen huomautuksen siitä, ettei ollut enää asiaa Suomen puolelle. Hannilan ja Joutsen on taistelut huhtikuun 13 ja 14. päivänä. Raudun taistelu lamautti lopullisesti venäläisten ja punaisten toimintahalun Karjalan rintamalla. Valkoiset saivat kaikkialla aloitteen käsiinsä. Suuri yleishyökkäys oli pian alkava, mutta siihen valmistauduttaessa Karjalan rintaman eri lohkoilla suoritettiin paikallisia hyökkäyksiä pääasiassa edullisempien asemien haltuun saamiseksi. Tällaisia olivat muun muassa kolmantena toista, ja 14. päivänä Antrean ja Joutsenon lohkoilla suoritetut hyökkäykset. Hannilan luona oli punaisten hallussaan pitämä kukkula 56 eli Pullilanmäki muodostunut valkoisille erittäin kiusalliseksi kohdaksi. Se oli punaisille oivallinen tukikohta ja lisäksi mainio tykistön tulen johtopaikka. Valkoiset päättivät tästä syystä vallata kukkulan ja tekivätkin huhtikuun kolmantena toista päivänä hyökkäyksen, joka on luettava kuuluvaksi vapaussodan maineikkaimpiin urotekoihin. Yritys suoritettiin pataljoonan suuruisin voimin jääkärivän rikki V. Hämäläisen johtaessa. Samanaikaisesti järjestettiin muualla harhauttamishyökkäyksiä. Tykistövalmistelu jäi varsin puutteelliseksi, mikä johtui kahden haupitsin epäkuntoon joutumisesta. Tykistön toiminnasta tuli olemaan ainoastaan vahinkoa, sillä punaisten vankien kertomusten mukaan se aiheutti kukkulaa 56 puolustavien voimien vahvistamisen sadasta miehestä kolmeen sataan. Kello seitsemän aamulla lähtivät päähyökkäykseen määrätyt kaksi komppaniaa liikkeelle, päällikköinä J. Uski ja E. Emberg. Käsikranaatteja heitellen valkoiset ponnistelivat eteenpäin punaisten puolustautuessa vimmatusti. Inbergin komppanian hyökkäys vihollisen vasempaan sivustaan sattui asemiin, jotka olivat huonommin varustetut kuin muualla, ja tätä kautta punaisten vastarinta saatiinkin lopulta murtumaan. Ripeästi ja sisukkaasti suoritettu hyökkäys johti Kukkula 56 valtaukseen. Se oli suoritus, joka olisi tuottanut suurta kunniaa hyvinkin koulutetuille joukoille niin johtajat kuin miehetkin suorittivat ikimuistoisia sankaritekoja. Niinpä konekiväärin johtaja Jaska Kiljunen syöksyi yksinään pistooli kädessä vihollisen ampuvaa konekivääriä vastaan, ampui ja hajoitti sen miehistön saaden siten uuden konekiväärin oman epäkuntoon joutuneen kukkonsa tilalle. Hyökkäjä menetti 22 miestä kaatuneina, joiden joukossa muun muassa olivat uskin komppanian kaikki kolme joukkueen johtajaa. Tässä taistelussa kuolema tapasi myöskin 16-vuotiaan sankaripojan pullilalaisen antipullisen, joka oli vapaaehtoisesti kulkenut uskin komppanian edessä näyttäen tietä kukkulalle. Vihollisen tappiot olivat erittäin suuret, taistelukentälle oli jäänyt 27 kaatunutta, minkä lisäksi punaiset veivät mukanaan lukuisia ruumiita. Punaiset yrittivät vielä samana päivänä vallata kukkulan takaisin ja uudistivat seuraavinakin päivinä raivokkaasti hyökkäyksensä, mutta tuloksetta. mäki pysyi valkoisten hallussa. KUVA 115. Armas Stolberg. Karjalan rintaman länsilohkolla toimi, kuten edellä jo on mainittu, kolmas Karjalan rykmentti, komentajanaan alaistensa rajattomasti ihailema jääkärimajuri Armas Stolberg suuri johtaja ja sotilas. Taitavasti johdetun aktiivisen toiminnan avulla Majuri Stolberg oli tehnyt tyhjäksi punaisten kaikki yritykset lohkon alueella. Huhtikuun 14. päivänä hän johti hyökkäystä lähinnä Saimaata olevalla alueella, tarkoituksenaan Joutsenon kirkonkylän valtaaminen. Ensimmäiseksi tavoitteeksi oli valittu noin kaksi kilometriä Joutsenon kirkolta luoteeseen sijaitseva Honkalahden Sahayhdyskunta, jonka joutuminen valkoisten haltuun olisi katkaissut punaisten päävoimien suoran yhteyden Lappeenrantaan. Stolberg ei ollut koskaan tuntenut sellaisia esteitä ja vaikeuksia, joita ei olisi voinut voittaa. Vain yhden komppanian suuruisin voimin hän nytkin pani käyntiin rohkean yrityksen suoritettuaan edellisenä päivänä henkilökohtaisesti tiedusteluretken vihollisen puolelle. Hyökkäyksen aloitti Hjalmar Raatikaisen johtama joukkue, tehtävänään vallata Joutsenon pappilan luona olevat vihollisasemat, joista punaiset kehittivät tuhoisaa tulta. Tarkoituksena oli valtaamalla nämä asemat helpottaa toisten joukkueiden etenemistä Honkalahtea kohti. Me otamme pappilan, sanoo Stolberi tapansa mukaan lyhyesti ja tiukasti. Raatikainen huomauttaa, että hyökkäys avointa maastoa pitkin tulee vaatimaan paljon uhreja, mutta Stolberi sanoo, me otamme sen, maksoi mitä maksoi. Ja rohkeasti Raatikainen lähteekin johtamaan miehiään tulta syöksyvää vihollisasemaa kohti. Maasto ei tarjoa minkäänlaista suojaa, tappiot kasvavat suuriksi, punaiset saavat uusia konekiväärejä vahvistukseksi. Stohbergin määräämä maastokohta saavutetaan, mutta joukko harvenee yhä peloittavasti. Raatikainen lähettää Stohbergin luo lähetin saadakseen lähempiä ohjeita. Mutta lähetti haavoittuu vaikeasti eikä voi toimittaa asiaa, raatikainen lähettää toisen, mutta tämäkin jää sille tielleen. Jäljellä on enää vain 14 miestä, ja yhä kiihtyy vihollisen tuli, eikä Stolberilta tule mitään käskyä tai tietoa. Asema käy kestämättömäksi, raatikainen antaa perääntymiskäskyn. Itse hän juoksee viimeisenä, haavoittuu vaikeasti, mutta jatkaa juoksua ja saa joukkonsa rippeet pelastetuiksi. Saavuttuaan perille hän saa selityksen Stolbergin vaikenemiseen. Johtaja on kaatunut. Välittämättä vihollisen kiivaasta tulesta sen enempää kuin muiden varoituksistakaan Stolberg oli noussut kivelle tähystämään kiikarilla vihollisen asemia. Tällöin luoti oli osunut suoraan hänen sydämeensä. Hyökkäyksen jatkamisesta ei tullut enää mitään, valkoisia oli kohdannut ankara isku. Suomi menetti miehen, jota suuret tehtävät olivat odottamassa. Karjalaisten raskas puolustustaistelu oli päättymässä. Ne miehet, jotka olivat estäneet ylivoimaisen vihollisen pääsyn vuokselle, olivat läpäisseet vapaussodan vaikeimman kokeen, mutta he olivat myöskin lisänneet sotahistoriaamme uuden loistavan luvun. Lopullinen voitto kajasti jo kirkkaana, valkoisen armeijan päävoimien hyökkäys oli pian ylittävä Karjalan puolustuksen taistelukentät. Saksalaisten maihin nousu. Vapaussodan valmisteluja kuvattaessa mainittiin, että Suomen hallitus oli edustajansa Valtioneuvos EDR. Heltin välityksellä jo vuoden 1917 joulukuun alussa anonut saksalaisten apujoukkojen lähettämistä Suomeen. Saksalaisten taholta oli tällöin selitetty, että kysymyksen ratkaisu tulisi riippumaan siitä, miten Saksan ja Venäjän välillä Brest-Litovskissa parhaillaan käydyt rauhanneuvottelut tulisivat kehittymään. Helmikuun puolivälissä nämä neuvottelut keskeytyivät, asellepo loppui helmikuun 18. päivänä, ja samalla saksalaiset ryhtyivät välittömästi jatkamaan sotatoimia itärintamalla. Yhdessä viikossa Liivinmaa ja Viro joutuivat saksalaisten haltuun, Tallinna vallattiin 25. päivänä. Helmikuun 14. päivänä Saksan päämaja oli kehoittanut valtioneuvos Hieltiä jättämään uuden pyynnön saksalaisten apujoukkojen lähettämisestä Suomeen, ja vielä samana päivänä Hieltin ja professori R. Erisin laatima kirjelmä jätettiin päämajalle ja valtakunnan kanslerille kymmenenneksi ensimmäiseksi päiväksi Helt kutsuttiin päämajaan Kreuznasiin neuvottelemaan asiasta sotamarsalkka von Hindenburgin ja kenraali Ludendorffin kanssa. Ja tässä tilaisuudessa Saksan korkein sodanjohto lupasi ensi tilassa aloittaa sotatoimet Suomen alueella. Aluksi lähetettäisiin pienempi osasto Ahvenanmaalle valtaamaan tämä tärkeä saariryhmä tukikohdaksi. Myöhemmin laskettaisiin suurempi osasto maihin Suomen länsirannikolle, mahdollisesti Raumalle. Suomen hallituksen puolivirallinen äänenkannattaja, Vaasassa ilmestyvä, valkoinen Suomi, saattoi tiedoittaa maaliskuun kuudentena päivänä muun muassa seuraavaa, Tukholmasta, maaliskuun kolmantena päivänä. Virallisesti. Täkäläinen Saksan lähettiläs ilmoittaa, että Saksa aikoo täyttää Suomen hallituksen esittämän pyynnön joukkojen lähettämisestä Suomeen kapinan kukistamiseksi, sekä että saksalaiset joukot Suomen hallituksen antamalla myönnytyksellä tulevat käyttämään sotatoimissaan myöskin Ahvenanmaan saaria. Saksan hallituksen äänen kannattaja, Norddeutsche algemeinet Zeitung taas julkaisi hieman myöhemmin asiasta muun muassa seuraavia lisätietoja. Suomi on pyytänyt meiltä apua sekä järjestyksen palauttamiseksi että taistelua varten Venäjältä tulevia anarkistijoukkioita vastaan. Saksan oikeutta auttaa Suomea ei kukaan ole vakavasti kieltänyt. Ei Ruotsillakaan ole tässä suhteessa minkäänlaisia epäilyksiä esitettävänä, Saksan sotatoimia ei ole mitenkään pidettävä sekaantumisena Suomen sisäisiin asioihin, koska Saksa ainoastaan tahtoo tukea hallitusta jonka sekä Saksa että Venäjäkin virallisesti ovat sellaiseksi tunnustaneet. Aikaisemmin on mainittu, että Suomen valkoisen armeijan ylipäällikkö oli ollut alkuaan sitä mieltä, että suomalaisten oli omin voimin taisteltava vaikea taistelunsa loppuun. Kun kuitenkin hallitus oli katsonut sodan nopean päättymisen olevan monessa suhteessa välttämättömän ja saksalaisten apujoukkojen Suomeen lähettäminen oli saanut ratkaisunsa, ylipäällikkö oli ryhtynyt jouduttamaan hyökkäysvalmisteluja johtaakseen suomalaiset ratkaisevaan voittoon ennen saksalaisten saapumista maahamme. Lisäksi ylipäällikkö oli lähettänyt kenraali Ludendorfille seuraavan sähkösanoman. Suomen armeijan ja suomalaisen talonpoikaissotajoukon nimessä pyydän teidän ylhäisyyttänne lausumaan hänen majesteetilleen keisarille syvän kiitollisuutemme meille lähetetystä avustuksesta jota ilman emme nyt voisi lujasti ja voimakkaasti suorittaa Suomen vapaustaistelua. Teidän ylhäisyydellenne lausun henkilökohtaisesti vilpittömän kiitollisuutemme ja rohkenen samalla esittää seuraavat näkökohdat, jotta saksalaisen sotilasretkikunnan maalle tuoma apu tulisi todelliseksi ja tehokkaaksi. Pyydän saada ehdottaa seuraavaa. Ensimmäinen, että saksalaiset joukot sinä hetkenä jolloin ne astuvat Suomen maaperälle, asetetaan suomalaisen ylijohdon alaisiksi. Toinen, että retkikunnan päällikkö Suomen kansalle osoitetussa julistuksessaan selittää, etteivät saksalaiset joukot ole tulleet Suomeen sekaantuakseen Suomen kansan sisäisiin taisteluihin, vaan auttaakseen Suomea sen taistellessa maallamme omavaltaisesti tunkeutuneita vieraita murhaajajoukkioita vastaan. Ellei näin tehdä, voisi suomalaisten kansallistunne tulla helposti loukatuksi, ja monet Suomen kansankerrokset voisivat saada aihetta vuosisatoja kestävään katkeruuteen ja luokkavihaan. Ylempänä mainittujen olosuhteiden vallitessa katson olevani oikeutettu Suomen armeijan nimessä tervehtimään voitokkaita, urhoollisia saksalaisia joukkoja ja lausumaan heille Suomen kansan lämpimän kiitoksen vapaustaistelumme avustamisesta. Mannerheim Sähkösanomaan saapui seuraava vastaus. Kenraali vapaaherra Mannerheimille. Vastaus kenraali Ludendorffille lähetettyyn sähkösanomaan. Olen välittänyt hänen majesteetilleen keisarille teidän ylhäisyytenne kiitoksen. Teidän ylhäisyytenne toivomuksia noudatetaan siinä muodossa että ensimmäinen saksalainen ylipäällikkö siitä hetkestä lähtien jolloin hänen joukkonsa nousevat Suomen maaperälle, sotatoimiin nähden alistetaan noudattamaan teidän ylhäisyytenne määräyksiä. Toinen saksalainen ylipäällikkö tulee antamaan teidän ylhäisyytenne toivomullisen mukaisen julistuksen. Olen näin ollen varmasti vakuutettu siitä, että suomalaisten ja saksalaisten joukkojen kesken tulee vallitsemaan uskollinen aseveljeys ja että heidän yhteinen työnsä tulee koitumaan kansojemme onneksi. Jälkikuljetukseen nähden pyydän, että saksalaisia joukkoja käytettäisiin etupäässä oikealla siivellä. Sotamarsalkka von Hindenburg. Kuva 116 von Hindenburg. Tunnemme syvää ja vilpitöntä kiitollisuutta Saksaa kohtaan siitä suuriarvoisesta avusta, mitä se antoi meille taistellessamme olemassaolostamme. Vapaussodan asiallisen tarkastelun yhteydessä emme voi kuitenkaan olla huomauttamatta siitä, ettei saksalaisten Suomen retki johtunut suinkaan pohjaltaan epäitsekkäistä auttamisen halusta, vaan ensisijassa pyrkimyksestä estää Murmanin rannikolla maihin nousseiden englantilaisten voimien eteneminen Pietariin. Oli pelättävissä, että venäläinen sotapuolue pyrkisi englantilaisten avulla muodostamaan uudelleen rintaman Saksaa vastaan tai uhkaamaan Kronstadtista käsin Saksan Itämeren rannikkoa. Saksan sisäisten olojen kannalta taas oli tärkeää estää bolsevismin leviäminen länteen päin. Suomalais-saksalainen aseveljeys lepäsi näin ollen yhteisten etujen luonnollisella pohjalla. Saksalaiset valitsivat ensimmäiseksi tavoitteekseen Ahvenanmaan, jonne oli järjestettävä huoltokeskus ja tukikohta Rauman seuduilla suoritettavaksi suunniteltua maihin nousua varten. Ekkerön redille ankkuroikin maaliskuun viidentenä päivänä amiraali miljoonaa euroa erin johtama saksalainen laivastoosasto mihin muun muassa kuului kaksi linjalaivaa, Westfalen ja Arheinland. Mutta Ahvenanmaallahan oli jo ennestään Ruotsin hallituksen lähettämiä sotavoimia amiraali Ehrensvärdin komennossa. Miljoonaa euroa erin ja Ehrensvärdin välillä saatiin kuitenkin aikaan sopimus, jonka mukaan saksalaiset käyttäisivät Ahvenanmaan koillisosia tarkoituksiinsa, ja niin saattoi pataljoonan vahvuinen saksalainen joukko nousta maaliskuun seitsemäntenä päivänä maihin Ahvenanmaalla. Samana päivänä se jo riisui aseista noin tuhat miestä käsittävän venäläisen joukon, joka oli juuri lähdössä Turkuun. Samana päivänä saksalaisten luo saapui saaristossa muodostetun suojeluskuntaosaston, niin sanotun saariston vapaajoukon, edustajana luutnantti O. Valruus, ja pyysi saksalaisten apua osaston järjestämiseksi, aseistamiseksi ja kouluttamiseksi. Vördöhön oli jo kokoontunut parisataa miestä. Saksalaiset ottivatkin joukon huostaansa ja se otti sittenmin kunniakkaasti osaa sotatoimiin Lounais-Suomessa vapaussodan loppuvaiheessa. Saksalaiset ryhtyivät nyt valmistelemaan Suomeen määrätyn divisioonan kuljetusta ja maihin nousua, jonka oli määrä alkaa huhtikuun alussa. Minkä vaikutuksen teki tieto saksalaisten saapumisesta Ahvenanmaalle punaiseen sodanjohtoon? Eräs Helsingin valkoisten sieppaama sähkösanoma antaa kiintoisaa valaistusta asiaan. Kööpenhaminalaisen sosialdemokraten lehden Helsingin kirjeenvaihtaja Marius Wolf sähkötti maaliskuun neljäntenä päivänä lehdelleen muun muassa seuraavaa. Tänään kokoontuivat hallituksen päämies Sirola ja Manner, punakaartin päällikkö Turkia ja Haapalainen, ruotsalainen valtuusto ja minä. Kokouksen alussa Manner sai sähkösanoman saksalaisten maihin noususta Ahvenanmaalla ja se herätti suurta hämminkiä. Manner selitti, tämä merkitsee taistelua elämästä ja kuolemasta. Koko suomalainen osa väestöä tulee nousemaan saksalaisten sekaantumista vastaan. Työläiset tulevat taistelemaan viimeiseen mieheen. Koetimme selittää, että tilanteen oli nyt katsottava muuttuneen valkoisten eduksi. Mutta sotaministeri Haapalainen ei uskonut tätä ja selitti, että joka tapauksessa Suomen aluesuhteet panevat suuria esteitä vieraiden joukkojen etenemiselle. Manner arveli, että jos Saksa todella heittäisi painonsa vaakakuppiin punaisia vastaan, oli asia ratkaistu, ei uskonut saksalaisten pyrkivän suoranaisesti sekaantumaan Suomen oloihin. Kuva 117 Venäjän laivastoa, kuva 118 saksalaisia. Näyttää siis siltä, kuin kapinanjohtajat olisivat suhtautuneet kaikesta huolimatta sangen toiveikkaasti tulevaisuuteen. Varmuuden vuoksi Suomen kansanvaltuuskunta lähetti kuitenkin ympäri Eurooppaa sähkösanoman, missä Saksan esiintymistä vastaan pantiin jyrisevä vastalause. Sähkösanomassa esitettiin täysin järjettömiä ja naurettavia väitteitä, muun muassa – ettei Suomen senaatilla ollut oikeutta tehdä vieraan valtion kanssa sopimuksia ilman eduskunnan suostumusta. Eduskunnan avullako kansanvaltuuskunta punaista Suomea hallitsi. Sähkösanoma päättyi sanoihin: Toivomme, että Saksan hallitus luopuu hyökkäämästä kansamme kimppuun, tai ellei se luovu, että Euroopan maiden työväenliike, ja valistunut yleinen mielipide tuomitsee sellaisen hyökkäyksen ja suo voimakkaan siveellisen kannatuksensa Suomen kansanvallan itsepuolustus- ja vapaustaistelulle. Ahvenanmaalle saapuneita saksalaisia sotilaita kansanvaltuuskunta tervehti julistuksella, jossa pyydettiin mairitellen, etteivät saksalaiset sotilaat auttaisi Suomen verenhimoisia pyöveleitä masentamaan siunauksia tuottavaa vallankumoustamme. Kun tämä yritys jäi tehottomaksi, lähetettiin Ahvenanmaalle saksalaisten puheille lähetystö, johon kuuluivat tohtori Georg Bolt, toimittaja R. V. Österman ja kansanvaltuuskunnan sihteeri Y. Laine. Lähetystö nolattiin täydellisesti, sillä saksalaiset eivät ryhtyneet sen kanssa minkäänlaisiin keskusteluihin, huomauttivat vain kylmästi, ettei Saksassa tunnettu mitään, Mannerin hallitusta, eikä Suomen kansanvaltuuskuntaa. Kapinanjohtajat eivät kuitenkaan ilmeisesti pitäneet vaaraa vielä toistaiseksi suurena, sillä maaliskuun puoliväliin mennessä ei ryhdytty minkäänlaisiin toimenpiteisiin saksalaisten mahdollisen maihin nousun varalta. Vasta maaliskuun 14. päivänä lähetettiin Lounaissaaristoon seitsemän komppaniaa rannikkovartioon. Maaliskuun 24. päivänä punaisten sodanjohto näyttää kuitenkin oivaltaneen, että vaara oli uhkaamassa, sillä silloin lähetettiin yksi yleisesikunnan sotilasasiantuntijoista virolainen R. Kiiman Hankoon järjestämään kaupungin varuskuntaa taistelukuntoon. Punaiset olivat silloin todennäköisesti saaneet tietoja niistä valmisteluista joihin Saksassa oli ryhdytty niin sanotun Itämeren divisioonan lähettämiseksi Suomeen, 27. päivänä yleisesikunta antoi salaisen käskyn Hangon dynamiittitehtaan koneiden siirtämisestä viipymättä Helsinkiin. Huhtikuun kolmannen päivän aamuna tuli vihdoin tieto Hangosta, että saksalaisten maihin nousu oli alkamassa. Yleisesikunta lähetti heti yhden panssarijunan Riihimäeltä Tammisaareen, ja kehoitti Uudenmaan piiriesikuntaa lähettämään kaikki liikenevät voimat Karjaalle. Mutta voimia ei ollut. Edellä on kerrottu, miten rahja oli kiristänyt Etelä-Suomesta miltei kaikki taistelukelpoiset komppaniat Lempäälän taisteluihin, Helsingistä voitiin nyt välittömästi lähettää vain yksi komppania Karjaalle. Vasta viidennen päivän aamuna voitiin lisäksi neljä komppaniaa lähettää Helsingistä länteen päin, niin että karjalla olevien punaisten voimien vahvuus, paikalliset punakaartit mukaan luettuina, kohosi noin tuhanteen mieheen. Tilanne oli kuitenkin jo toivoton, saksalaisten päävoimat olivat suorittaneet maihin nousunsa. Edellä mainittiin, että saksalaiset suunnittelivat alkuaan maihin nousun suorittamista Rauman seuduille. Kun kuitenkin jääsuhteet ja miinavaara näyttivät tekevän maihin nousun Rauman seuduilla mahdottomaksi, oli Suomeen lähetettävän avustusretkikunnan maihin nousupaikaksi valittu lopullisesti Hanko. Huhtikuun kolmannen päivän aamuna amiraali Miljoonaa Euroa erin komentama kuljetuslaivasto saapui Hankoon, minkä jälkeen saksalaisen Itämeren divisioonan maihin nousu suoritettiin kolmannesta viidenteen päivään venäläisten ja punaisten kykenemättä tekemään mainittavaa vastarintaa. Saksalaista divisioonaa komensi kenraalimajuri Kreivi R von der Goltz, ja siihen kuuluivat seuraavat joukkoosastot. Toinen kartinratsuväkiprikaati, komentaja Eversti von Tschirskirski und von Boegendorf, joukot. Ensimmäinen ja kolmas kartinulaanirykmentti ja saksilainen karabinierirykmentti, kaikki jalan, 95. reservialkaväkiprikaati, komentaja kenraali Majuri Wolf. Joukot, neljäs jääkäripataljoona ja kolmas reserviääkäripataljoona, toinen Bayerilainen vuoristotykistöpatteristo, yksi eskadroona kolmas. Kyrassierirykmentistä ratsain kolme polkupyöräkomppaniaa, vuoristokonekivääriosastoja lisäksi pioneeri- ja viestijoukkoja sekä huoltomuodostelmia. Kokonaisvahvuus oli noin 9500 miestä, tykkejä oli 18, miinan heittäjiä 10 ja konekiväärejä 165. Divisioonaan oli myöskin liitetty pataljoonaksi järjestetty 400 miehinen osasto suomalaisia suojeluskuntalaisia, jotka olivat Pellingin saaristosta tulleet jäitse Suomenlahden yli. Kuva 118 R. von der Goltz. Von der Goltzin aikomuksena oli ollut edetä Riihimäelle ja katkaista siellä punaisten yhteydet Venäjälle. Myöhemmin saatujen tietojen mukaan punaisten voimat olivat kuitenkin Riihimäen seuduilla vielä siksi huomattavat, että suunniteltu operaatio näytti liian uskalletulta. Kun suomalaiselta taholta lisäksi korostettiin pääkaupungin pikaisen vapauttamisen merkitystä, valitsi von der Goltz ensimmäiseksi tavoitteeksi Helsingin. Lähempi yhteistoiminta valkoisen armeijan johdon kanssa ei ollut käynyt mahdolliseksi Itämeren divisioonan toimintaa suunniteltaessa. Saksan suuressa päämajassa pidettiin kuitenkin tärkeänä Riihimäen Viipurin radan katkaisemista mahdollisimman aikaisin, minkä vuoksi Suomeen päätettiin lähettää lisää joukkoja, nimittäin yksi Tallinnassa muodostettava 2500 miehen vahvuinen yhdistetty prikaati komentajanaan Eversti von Brandenstein. Prikaatin johon kuului 225. reservialkaväkirykmentti, 5. polkupyöräpataljoona, puoli eskadroonaa ratsuväkeä ja kaksi tykistöpatteria, piti noustuaan maihin Helsingin itäpuolella edetä Kouvolan ja Lahden väliselle rataosalle. Sitä mukaan kuin Itämeren divisioonan voimat oli saatu maihin, ne työnnettiin Tammisaaren suuntaan, samalla kuin kolmen komppanian ja kahden tykin vahvuinen sivustavarmistusosasto lähetettiin Majuri G. Hamiltonin johdossa Karjaalle. Siellä ryhtyi noin tuhannen miehen vahvuinen vihollinen sitkeään vastarintaan, joka saatiin murretuksi vasta kuudentena päivänä lisävoimien saavuttua paikalle. Karja joutui illalla saksalaisten haltuun punaisten perääntyessä rautateitse päävoimineen saloon päin, ja pienempien osien hyvinkään suuntaan. Itämeren divisioona valmistautui jatkamaan päävoimineen kahdeksantena päivänä Helsinkiä kohti. Sillä välin oli Eversti von Brandenstein ryhtynyt suorittamaan vaikeata tehtäväänsä. Kuljetuslaivojen vähälukuisuudesta johtuen oli kuljetus Loviisaan suoritettava useassa erässä. Ensimmäinen jääesteiden suuresti vaikeuttama kuljetus saapui Loviisaan huhtikuun seitsemäntenä päivänä. Maihin nousu suoritettiin täälläkin häiriöittä. Saksalaiset olivat siten aloittaneet toimintansa Suomen maaperällä, samalla hetkellä, jolloin valkoinen armeija saavutti ratkaisevat voittonsa.